Tervetuloa Videospacein live-lähetykseen perjantaina 12.9. vuonna 2025 ja se on tämmönen kerta, että nyt on ensimmäistä kertaa kyllä paskasaavi live-lähetys. Joo! Hei, ihan ekana nyt sitten täytyy selittää, mä voimakkaasti viime lähetyksessä sanoin, että tänään olisi ollut toi TV-sarjat, huippu TV-sarjat livet, eli suosikki TV-sarjat 60, 70, 80, 90-luvuilta, nostalgia-lähetys, josta olen puhunut jo pitkään, mutta vain yksi syy esti sen, että en nyt sitten tänään tehnytkään. Muutin sen suunnitelman, että se on ensi viikolla. Mä puhuin, että ainoastaan Thermonuclear War voi estää tämän, mutta tässä oli semmoinen simppeli syy, että kun mun idea on se, että mä pistän sinne samalla viikolla sen Moukarimies-videon sitten, ja niin sitten kun mä rupesin miettimään, että ei satana siinä Moukarimies-videossa, mähän sanon ihan selvästi sen, että tule katsomaan ensi lauantaina sitten TV-sarjat liveenä. Siinä on 2-3 kertaa vissiin sanon. Niin. Mä nyt en ajatellut, mä ajattelin, että no, eikä se nyt viikon päälle sitten oo sillä lailla, että niin pitäisi pistää se tietty live, niin jos mä kertaan sanon sen siinä videossa, niin en mä nyt ala sitä muuttaa sitä videoa. Olisin mä voinut editoida sitä enemmän sillä lailla, että mä olisin leikannut sen pois sen, mutta niin kuin, hei, come on, eikä sillä nyt ole mitään väliä. Vai onko? Mitäs siellä on katsojat mieltä? Elokuvan herra, moro, Puuman yö, Make 84, Petteri Airaksinen, Mika Kivelä, Niko 75, JAA, Retribution, JT. Oliko se just JT, joka kyseli tätä TV-sarjat homma? Mutta vielä sitten TV-sarjan jutusta, niin näillä näkymin sitten ensi viikon loppuna on se. Mulla on siinä niin kuin paljon kaikkea puhuttavaa kyllä, että ei ole siitä kyse, että niin kuin olisi niin kuin feidaamassa sitä ideaa, vaan että kyllä se on tulossa, niin. No voi vattohello eli baariin, sanoo Thunderbolt. Mitä saakelia se voisi tarkoittaa sitten? Slutkehammer pilasi TV-livenkin. Joo, kyllä. Näin siinä kävi, että toi kyseinen David Rush, herra Sledgehammer, pilasi tämän TV-liven, mutta kyllähän siellä sanoo sitten, tutipuntti sanotaan, vitunko väliä pääasia, että tulee, kyllä. Yes. Miten on lähtenyt Ville syksy käyntiin ja mikä oli tämän kesän VHS-löytö vuonna 2025? Itse asiassa on tulossa video sitä varten, missä unboxailen vähän VHS. Että kyllä on tulossa video. Mä en nyt tässä videossa ala puhua siitä, mutta aika vähän kyllä on tullut ostettua VHS. Se täytyy kyllä valitettavasti myöntää. Se on meikäläisen vika. Löytyykö paskaa viskiäkin? Todellakin löytyy. Viime lähetyksestä tuttu Jamesonin loppu. Hyvä, Niko tietää. Jamesonin loppu on tässä. Pistetään oikein kunnon. Ja Ville Komonen sitten. Nyt Money aika tiukalla. Hei, jos on Money tiukalla, niin ei todellakaan. Älä pistä sitä tämmöiseen humpuukiin sitten. Että joudun ostamaan uuden 4K-soittimen, kun keskimmäinen poika otti PS5 omaan huoneeseensa. Fenomenaa odotellessa. Tää siis on ainut arvotarha. Joo, ei siis, hei, come on. Ei, kenenkään ei ole pakko mitään pistää. Ja kaikkihan on aina arvonassa mukana. Tosin vähän ehkä pienemmällä mahdollisuudella, mutta kuitenkin, hei, tsemppiä. Me hakee PS5 takaisin sieltä, että säkeli, se on semmoinen homma, että kuule, Fenomenaa täytyy mitä se tarkoittaa, niin kuin Argenton filmiä vai sitä Mel Gibsonin filmi. Mutta kiitos nyt kuitenkin Ville Komonen ja nyt mä tajuan sen Fenomena, joo. Seuraavan kerran kun voitat, niin mä pistän. Mä pidän sitä täällä tallessa, niin saat sen siinä sitten arpajaispalkinnoksi kyllä seuraava kerralla. Sitten kyllä mulla on tasan tarkkaan on kyllä niinku semmoinen kutina, että nyt varmaan Ville tässä lähetyksessä voittaa ennen mitä myöhemmin. Joo, onkohan Sledgehammeri enää hauska? Joo, mä tein siitä melkein tunnin video, niin siitä näette sitten, että oliko se mun mielestä hauska vai ei. Joo, kyllä mä sen lähetän.
Ja Samvan sanoi, että oli hyvä paketti. Samvani sai sen supermegapaketin. Siinä oli 40 DVD. Oi jumalauta, Tutipuntti lahjoitti 5 kanavan lahjajäsenyyttä ja nimi meni arpajaislistalle, kuten myös Niko, Ville Komonen ja Soja Sauce. Täällä jo supertähdet revat levällään, sanoo. Ai saakeli. Joonas Hiklander, Huokujurojaki, Tero Perklund, Vanilapuinen ja Tomni Järvensivu saa lahjajäsenyyden. Kyllä. Malauta. Sieltä hei sitten uudet jäsenet, ne jotka nyt sai jäsenyyden ja jotka liittyvät myöhemmin sitten tai ovat liittyneet, niin tulkaa sinne Discordin serverille. Se voi olla välillä vähän hankala, tiedätkö, se kirjautua. Siellä on parillakin tyypillä ollut ongelmia, mutta se ei johdu kyllä mistään muijutuista, vaan niin kuin ylipäänsä siis noita Googlen noista rekisterikirjautumisesta ja tällä, mutta kyllä sinne pääsee sitten, mutta jos on jotain outoa, niin kannattaa googlata se, että pääseekö sinne. Mutta nyt otetaan sitten se soijamakkaralle ja Tutipuntille sitten oikein viskiä. Mutta joo, hei, tästä illasta nyt sitten, eli tosiaan nythän on toista kertaa jo peräkkäin, on tällainen lauantaina tää perjantaina live-lähetys. Ja tämä johtuu puhtaasti siitä syystä, että mulla on taas huomenna menoa, että kaveripariskunnan hopeahääpäiville menee sitten niitä juhlimaan, niin sitten mä en tiedä kuinka kauan se kestää sitten, mutta halusin jättää nyt sen illan vapaaksi sitten, että ei ole sillä lailla tarvitse kiirehtiä mihinkään kotiin sitten, niin saattaa ehkä olla, että muutamat hopeahää juomakin siinä nautitaan, niin kannattaa jättää sille vähän aikaa. Niin sen takia. Mutta tämän jälkeen ei ole ainakaan pitkään aikaa, ei taida olla mitään lauantai-menoa, niin sitten se palataan sitten, että TV-sarjat tulee lauantaina, jos nyt jotain tapahtuu. Mikä se voisi olla? Ydinsota. No okei, jos joku muija sanoisi, että hei, se on lauantaina tultava, tai muuten ei tipu, niin kai sitten voisi olla. Tai mä sanon, että okei, mä tuun sitten siinä vaikka 11 jälkeen, niin sitten. Mutta jos se nyt olisi pakko olla siinä samaan aikaan, niin ei satana, se olisi kyllä paha. Montas vuotta se hopea vaatii, niin se on 20 vuotta. Niin, 20 vuotta. Miten jäseneksi ylipäänsä pääsee ilman lahjoitusta? Joo, siis siinä on liityn nappi tässä videon tässä alakulmassa. Niin. Joo. Ja hei, arvontaakin on sitten, mä oon kaikki arvontapaketit lähettänyt, paitsi Henkmeister ja Freakazoid. Mä oon huolellisesti rakentanut näitä palkintopaketteja tässä, mutta en oo unohtanut tosiaan. Mutta lähetin tosiaan The Wayneille, joka pisti hullua lahjoitusta viime lähetyksessä. Toivottavasti Krapulassa ei ollut ikävä fiilis sitten The Wayneille ja sitten Multibattery, siis multibattery lähetin pakettia tänään tulee. Jos Markot tulee kylään, niin sitten ymmärretään siirto, muuten ei. No okei, jos se syttyy ydinsota, niin sitten varmaan kanssa, mutta sovitaan, että 2 syytä, Markot ja ydinsota, niin ne on sitten hyväksyttävät lykkäyksen syyt. Mutta tänään minulla on nyt sitten ensimmäistä kertaa ilo ja kunnia nyt sitten pitää tämmönen paskasaavi-lähetys. Elikkä sitä on muutaman kerran kysytty, että voisiko vetää tällainen paskasaavia live-lähetyksen. Eikä se mun mielestä niin kuin tosiaan mikään huono idea ollenkaan ollut kyllä, että kyllä siinä on mun mielestä potentiaalia. Niin mä oon tähän, itse asiassa mun piti ensin tehdä tästä niin kuin vähän semmonen kesän parhaat julkaisut juttu, tiedätkö? Mutta sitten mä ajattelin, että ei satana, mulla on kyllä aika paljon paskaakin tuossa syrjässä sitten, niin mitäs jos tehdään tämmönen paskasaavi? Ja sit innostuin perkalle. Mä oikein aloin katselemaan näitä paskasaavileffoja sitten, ja en tiedä yhtään mitä tästä tulee sitten, että pääsenkö mä semmoselle zonelle tässä niinku live-lähetyksessä, sitten mä pääsen kunnolla oikein avautumaan sitten tosi paskoista leffoista, mutta mä yritän parhaani sitten. Nämä vähän jännittää tällä, kun on uusi aihe, että saako periaatteessa niin kuin, pystyykö täyttämään näin tämmöisen NS-ohjelmaslotin tällä sitten, mutta jos ei pysty, niin pelataan sitten vaikka Unoa loppuaikaisesti. Tuleeko Paskasaavi-livessä myös Kusilaari-live? No,
En tiedä, voidaan me sanoa, että kusilaari, mutta mulla on niin sanottu herkkusäkki tuossa myös sitten täyttämässä, että missä on vähän parempia filmejä sitten. Ei nyt vielä ihan laadusta puhuta, mutta kuitenkin voidaan me sopia, että se on kusilaari sitten. Hei, Rona Mitra, joo, kyllä Rona Mitrakin on hyväksyttävä, kyllä. Joo, ihan salvetti kyllä se. Pelataan se Uno läpi kerran, ei säätänä, siinä menee koko yö. Pitääkö Ville kauhukuuta? No siis joo, kyllä varmasti jossain kapasiteetissa. Että meillä on paljon Apassin kanssa kuvattu noita erilaisia videoita kyllä sitä varten. Tulee Crittersi, Basket Case ja toi Child's Play, mikä on tuossa mun takana, noi isot videot on tulossa. Ja muutama muukin siinä sitten kyllä. Ja sitten, tiedättekö, ootteko te kuullut juttua siitä AI Atlaksesta, se komeetta, mikä lähestyy maapalloon. Sehän on lähimmillään siinä Halloween aattona, mikä on mun mielestä fantastic. Se on kolmas maailmankaikkeuden ulkopuolelta tullut, siis aurinkokunnan ulkopuolelta tullut kappale, joka on ikinä havaittu. Ja tää satanan laite, mikä se ikinä nyt onkaan, niin sitä ei oikein tiedetä, mitä se oikein on. Niin se tulee ihan sairaan kovaa ja se ajaa sillä lailla kätevästi niin Marsin ja Veenuksen ohi. Ei kauhean lähi maapalloa. Ja niin sitten se ohittaa auringon ja sitten palaa sitten johonkin hevovittu, mistä se on ikinä tullutkaan. Niin. Se on jotenkin fascinating. Siis semmoinen tarkkuus astrologisella tasolla, miten se kiertorata menee, niin se on niinku about kerran niinku varmasti miljardissa vuodessa, mikä tommonen tarkkuus on. Ja nyt se on tulossa, se 200 000 kilometrin tuntivauhdilla lähestyy meidän kohti maata. Mutta sitä mä tarkoitin, että jos olisi UFO-aiheinen kauhulive siihen sitten. Huomio Ville, tuliaiset. Jaha, onko siellä palauduttu sitten sieltä reissusta sitten varmaan, Jaana Ville? Halloween aatto osuu sopivasti perjantaiksi. Eli mikä on Halloween aatto? Mikä päivä se on sitten? Se on Halloween aatto, niin 31. Sehän muuten on aika passeli tohon kyllä. Mutta tää oli vaan niinku ihan ajatustasolla tämmönen idea tässä, että en tiedä vielä. Mutta varmasti jotain kyllä on. Joo. Astrologinen tarkkuus on se, että katsotaan Vilhon tekemästä applikaatista vastaan. Joo, mutta siis toi on mun mielestä hirveän mielenkiintoista toi tommonen niinku astrologinen juttu. Richard Papen kysyy, että onko sen kappaleen nopeus yhtä kova kuin millä mä kiskon Alkon ovenripaa työviikon jälkeen. Ei lähellekään. Kyllä Richard Papenin nykäisy, se on huomattavasti nopeampi. Kenties lähellä valon nopeutta. Sanoinko, niin sanoinko mä astrologinen? Mä tarkoitin astronomista, en astrologista. Minä en nyt puhu mistään vittu ennustussovellusta. Niin joo, vittu mä oon tyhmä. Mä sanoin tollaan ihan paskaa saatana. Ai ihan paskaa paskalla käynti live. Hei joo, Ana de Armaskin myös hyväksytään tähän liven siirtosyyksi, että Rona Mitra, Margot Robbie, Ana de Armas tai Global Thermonuclear War, niin voidaan hyväksyä tähän siirtoon sitten. Onko Ville katsonut Hellraiser Hellbound-leffa? Kyllä olen katsonut. Kyllä se on varmaan paras Hellraiser jatkoosa. Kaikki loput on ihan pelkkää hevosen paskaa. Tässä onkin varmaan kätevä segway sitten tähän itse ohjelmaan sitten pikkuhiljaa. Onhan tässä vähän lämmitelty jo. Joonas Highlander kysyy, että mahtaako Night of the Living Dead 4K tulla CD-onilta? Mä tilasin sen CD-onilta. Se oli joka paikasta loppu. Mä otin riskin. Mä oletan, että se tulee, koska mulle tuli CD-onilta lasku jo siitä. Se on yleensä sen merkki siitä, että ne on postittanut sen. Joo, se tuli se lasku mun mielestä
eilen vai toissapäivänä, joten mä oletan, että se tulee varmaan aika lailla tässä alkuviikosta sitten kyllä. Lahjoitukset käänteen, ettei tule huussilive. Mitä? Anna de Armas on kyllä vaimoainesta, sanoi Richard Papen. No, tuleeko se sinne Richard Papenin kylille? Tuleeko se sinne kylille tänään? Iltaa kaikille sanoo Vihtori Simperg. No hei, iltaa sinne Vihtori Simpergille sitten kyllä. No niin. Mutta kyllä, eiköhän tässä sitten kannata mennä jo pikkuhiljaa itse asiaan sitten. Ja toisin kun äsken puhuin näistä paskaleffoista, niin mä kyllä ajattelin, mä muutan tästä lennosta valitettavasti tätä aihetta. Ja ajattelinkin, että puhutaan tänään Stanley Kubrickin elokuvista, eli ne on kyllä tosi hyviä. Ja kaikkihan tietää Stanley Kubrickilta esimerkiksi vaikkapa Kellopeliappelsiinin, Shiningin, Avaruusseikkailu 2001, mutta harva tietää Stanley Kubrickin ehkä sitä parasta mestariteosta, mistä on hyvin harvoin on kuultukin. Hyi vittu, paska haisee saatanasti, ei saatana, pitää juoda vähän viskiä. Hyi vittu, mikä täällä löyhkää, ei saatana. Ui vittu, se on paskasaavi. Se löytyi tuolta pöydän alta ja mä pidin jalkoja siellä, mun jalat ihan paskassa. Hirveä määrä paskaa on ei saatana mitä paskasaavi on saapunut live-lähetykseen kyllä. Niin näin. Sieltä se löytyi. 11 paskasaavi-elokuvaa odottaa tässä Pitääkö Viljelle lähettää Bengalin tiikeri? Kyllä. Kyllä tiesi, että Turtlesboxi tulee, mutta pitääkö nyt puhua näistä 11 hevon paska vilmistä, mitä meitsi poitsille löytyi tuolta paskasaavista, kyllä. Elikkä, joo, kauhea paskankärry. Ihan ensimmäisenä otetaan tässä tämmönen yksi filmi, mistä mä meinasin puhua, mutta mä muutin mielipidettäni. Se on tää Vinegar Syndromen boksi Larry Fessender-kokoelma. Mä katsoin ja voi vittu, ne oli tylsiä filmejä tällä. Mutta siis toisaalta, kun mä rupesin aattelemaan, niin kyllä näissä oli itua sittenkin. Vaikka ne oli pitkäveteisiä, ne on tämmöisiä elokuvia, mitä mä en yleensä tykkää katsella. Tämmöistä niinku independent drama, jännäri, siis vähän niinku kokeellista elokuvaa tällä. Toinen elokuva, tää No Telling kertoo tästä äijästä, joka muuttaa vaimonsa kanssa johonkin landelle ja tekee semmoisia eläinkokeita ja se on vähän tällä eläinkokeita vastaan kantaa ottava elokuva. Vähän niin kuin, siinä vähän vitutti, vaikka siis mä en ole yleensä mikään kauhean squeamish minkään eläinkokehommien kanssa tai mitään eläinrääkkäyksiä, mutta siinä oli vähän sellaisia nästejä juttuja. Siis en mä tarkoita, että tässä on mitään eläinsnuffeja, mutta tämmöisiä niin eläinten raatoja esiteltiin siinä ja muutenkin ikävämielinen elokuva kyllä. Eikä kauhean hyvä ihan oikeasti. Sitten tää toinen oli tämmönen Habit, missä on vähän niin kuin tämmönen vampyyrielokuva. Että jätkää puree semmonen muija vampyyri, se alkaa deittaileen sitä New Yorkissa, semmonen juoppuäijä. Itse ohjaaja näyttelee sitä äijää. Vähän ihan muuten Jack Nicholsonin näköinen tää jätkä. Näin. Aika tylsiä ja siis sellainen ei mua koskettavia elokuvia. Mutta sit kun mä kuuntelin näitä making-offeja ja näitä dokumentteja, niin mä rupesin kun mä rupesin miettimään, niin ne alkoi avautua vähän paremmin nämä leffat siinä. Ja mitä siinä on haettu? Niin mä ajattelin, että okei, en mä nyt näistä sitten, en ala paskantaa niiden päälle. Ja tää vaikuttaa tosi fiksulta ja siis sillain niin kuin mukavalta tyypiltä tää Jack Nicholsonin näköinen. Sen äänikin on vähän niin kuin Jack Nicholsonin, tää Larry Fessender. Joten en nyt aio siitä paskantaa kyllä näitä päälle kyllä. Tuolla jätkällä on vitusti leffa ja toivottavasti Vinegarin julkaisi kaikki. Joo, siis hei, don't get me wrong. Mä en tarvis niinku seuraavaa Larry Fessender-pakkausta kyllä. Fessenden, mä koko ajan sanon Fessenden pakkausta, mutta on tulossa ensi kuussa taas lisää Fessendeniä, niin voi. Tommy Lee siirtyi tasolle tukia, onko Tommy Leelle sukua sitten kyllä.
Ei siis ollut täyttä paskaa, no siis tavallaan joo, tavallaan ei. Että niin kuin mä ymmärrän, jos joku tykkää sellaista tosi paljon kyllä. Ne, mutta mä henkilökohtaisesti en suosittelisi näitä, mutta niin kuin sillä että teikö niin kuin, jotkut elokuvat on sillä lailla, että niin kuin, sua vituttaa, kun sä kattelet niitä, mutta sen jälkeenpäin ne saattaa olla antoisia kyllä. Jos yhtään ymmärrätte tätä mun ajatuksen juoksua tässä taustalla kyllä. Tiesitkö, että tuosta Teenage Mutant Ninja Turtlesista on tulossa Blu-ray-box? Kyllä olen tiennyt. Ja olen myös tiennyt siitä, että on tulossa myös 4K-boksia. Aion sen tilata kyllä. Naapurit ilmoittelee hajusta. Kakkahuumori on pepusta. Se on ihan totta. Haisee paska tänne asti, sanoo soy sauce. Iltalehdessä Marko Troppi läpinäkyvässä nakumekossa. Okei, stop-lähetys. Missä on Iltalehti? Minä menen nyt lukemaan Iltalehteä. Ei vaiska, kusetin saatan. Joo. Ei vitsi, hirveä. Mä otan housut pois nyt. Mä oon ihan sikakuumat. No niin, eroottinen tanssi. Siinä saatan YouTuben sensuurilaitokselle taas ihmeteltävää. Eroottinen striptease-esitys. Siinä tokaboksissa on Last Winter, joka on aika hyvä pätkä. The Thingin hengissä. Joo, no, mutta en nyt riemusta kilja. Mutta bokseista puheen ollen sitten ensimmäinen paskalle tuoksuva setti on tässä sitten. Elikkä Arrow Videon The Nico Mastorakis Collection. Ihan joka filmi tästä kuuluu kyllä paskasaaviin. Ja okei. Vähän samaa hengenvetoa voin sanoa, että hei, come on, mä tykkään myös Nico Mastorakiksesta. Se on tehnyt esimerkiksi Zero Boyn, se on tehnyt ton Island of Deathin ja sitten pari semmoista kuumaa erottista thrilleria 90-luvulla. Ja tähän boksiin on sitten kerätty varmaankin ne kaikkein paskimmat. Nämä on niinku viimeisiä vielä. Ai niin, eikä pidä unohtaa ihan loistavaa toi Nightmare at Noon -elokuvaa, kyllä. Mutta tähän boksiin on kaavittu nämä kaikkein paskimmat ilmeisesti. Tää oli se, joka, oliko se Arrow Video, kun se julkaisi viime syksynä sen, ja mä ostin tän alennusmyynnistä, ja mitähän se oli, olikohan tää nyt jotain, olisiko tää ollut 40 puntaa tai jotain, mikä ei sinänsä on niinku huono hinta, jos ajatellaan, että tässä on 6 elokuvaa kuitenkin jo. Ei kai sentäs, rokkikasari ja leffat maistuu, tämähän on parasta ikinä. No, annas kun minä selitän Tommi Lee tästä asiasta sitten, joka tuli jäseneksi, kiitos Tommi Lee. Vanskakin on pitkästä aikaa livessä, tervetuloa ja Vanska. No niin, ensimmäinen elokuva tässä setissä on tämmönen kuin The Time Traveler, ja tää olikin mun mielestä melkein tää boksin paras filmi. Tää on niinku, okei, mä nyt varmaan spoilaan tän nyt sitten, koska se on niinku hauskin asia, mitä mä spoilaan tässä. Eli filmi alkaa. Keir Dullea, muistatte 2001 avaruusseikkailusta? Eli en ihan paskaa puhunut, kyllähän nyt Kubrickistakin puhutaan. Keir Dullea saapuu, tai se löytyy meren rannalta kreikkalaisessa hienossa tämmöisessä kyläyhteisössä, ja semmonen muija sit poimii sen, oliko se peräti Meg Foster? Ei, kun tässä näytteli toi, tää sakeli, mikäs tän nimi nyt oli toi, Adrienne Barbeau, niin, jui, se on kyllä hyvä. Poimii sen sitten, ja tää äijä on ihan pihalla, se ei tiedä mistään mitään, se on niinku ihan lapsen tasolla sitten ja näin. No, käy ilmi sitten, että sillä on yliluonnollisia voimia ja pystyy parantaankin kaikki. Lapsi tippuu kalliolta ja se pystyy herättämään sen kuolesta ja näin kyllä. Joo, ja kaikkea tämmöistä tapahtuu. Sitten, okei, tässä niinku tää filmin punchline on se, että tää on toi aikamatkustaja, no okei, se ei ole niinku se salaisuus, koska elokuvan nimi on Time Traveler, mutta tämä on aikamatkustaja, joka on saapunut ajassa taaksepäin veljensä kanssa, mutta jotain siinä matkalla on mennyt pieleen ja ne on joutunut eri aikakausiin. Ja kas kummaa sen toinen veli oli nimeltään Jeesus, ja se siirtyi sitten pari tuhatta vuotta eri aikaa, ja tämä on nyt sitten siinä toisessa ajassa, ja se on sitten niin kuin nykyajan Jeesus sitten, joo. Tämä oli semmoista niin kuin, just tämmöistä niin kuin, miksi se sanottaisiin tämmöistä,
New Age, tämmöistä typerää elokuvaa, mutta siinä omassa lajissaan niin kuin ehkä miedosti viihdyttävä, joskin aivan liian pitkä. Siis tää oli olikohan tää 105 minuuttia taisi olla tää pituus. 80 minuuttia, niin kuin, mikä vittu siinä on vaikea ymmärtää. Pitäkää nää lyhyinä, nämä vittun paskafilmit, pitäkää ne lyhyenä, niin kuin saatan. Sitten seuraava elokuva tässä, Sky High. Vittu, tää oli paska, tää oli ihan vitun persestä. Tässä oli niinku joukko tämmöisiä amerikkalaisia douchebaggeja, ne näytteli. Ne oli lomalla Kreikassa sitten ja sattumien kautta ne sekaantuu tämmöiseen KGP-vakoilujuttuun ja niiden haltuun päätyy tämmönen joku tämmönen korvalappustereo sitten, missä on semmonen laite, jolla voidaan niinku ohjata ihmisen mieltä. Näin niin kuin paremman termin puutteessa mä selittäisin sen laitteen toiminnan. Ohjata ihmisen mieltä. Joo. Niin sitten tässä kuluu taas 100 minuuttia, melkein 2 tuntia kestää tää elokuva. Menee risteilyalukselle ja tää on toimintakomedia. Niin, tässä on huumoria, se ei ole hauskaa. Tässä on jonkun verran actionia, mutta se ei ole kauhean näyttävää. Ja tää on turvallisesti niin kuin, tiedätkö, sellainen. Tää tuntuu, että tää olisi niin kuin PG-13 elokuva, mutta siis tää on, kuitenkin tässä on tissejä, niin tää on varmasti R-rated elokuva. Niin se täytyy kyllä mainita, että tässä oli hyvännäköisiä muijia kyllä, että siitä ehdottomasti plussaa kyllä, että se oli se, mikä ton niin kuin pelastaa tämän kyseisen elokuvan sitten jo. Vai oliko tässä muuten, nyt mä lunttaan tuota arvostelussa, kukaan ei voi muistaa näin pitkältä ajalta tätä. Mä oon kattonut tämän toukokuussa. Niin mä oon kirjoittanut vaan tuohon, että muijat oli kuumia, mutta en mä muista, oliko tässä nyt sittenkään alastomuutta. Tässä muissa elokuvissa kyllä oli. Joo, no kansi on ihan hauska tämmönen piirretty näin, mutta joo, ei, 1,5 tähteä ja Time Traveleri, Time Traveleri 2 tähteä. Kannen perusteella jäisi hyllyyn kyllä. Joo, kyllä tää hyllyyn jää, ei siinä mitään. Totta kai kaikki Niko Mastorakikset pitää olla hyllyssä. Ja sitten on kuuma perse. Terminal Exposure-elokuva. No niin. Terminal Exposure kertoo 2 idiootista, jotka on siellä jossain Miami Beachillä, vai missä se on, Los Angelesia Beachillä, ottaa valokuvia, ja sitten ne ottaa vahingossa yhden muijan perseestä kuvan, ja siinä samaan aikaan tapahtuu semmoinen joku murha, ja kyllä siinä on taas tämmöinen agenttiseikkailuvyhti kehkeytyy siitä, ja niiden pitää etsiä sen kuvan perusteella niin kuin se hyvä perse sieltä rannalta. Kuulostaako hauskalta? No sitä tämä ei ole. Jälleen kerran, siis niin kuin vitu ontuvaa huumoria, ja niin kuin siis se on pitkästyttävää ja tylsää elokuvan kerrontaa. Ja siis, okei, mitäs mä oon tuosta sanonut tuosta? Typerää ja lapsellista ja typerää, joo. Se on se. Niin, tässä oli siis tämmönen moottorikelkalla ajelukohtaus. Se oli ihan hienosti tehty kyllä. Tai, siis semmoinen vesiskootteri, niin. Mutta niin, ja tissejä. Tässä oli tissejä. Mutta muuten oli kyllä paska. 2 tähteä, 1,5 tisseiltä. Ghost Dog heittää 6 euroa sieltä, kiitos. Jani Koskinen sanoo, moro, uusi tilaaja täällä. Videoita se on kattellut jo niin paljon perusteellisesti, pongasin sut siitä retropelikellarista. No niin, Jani Koskinen, hyvä. Hyvä, että oot tilannut kanava. Ja seuraava elokuva tässä sitten boksilla oli, Glitch. Tätä oli paska. Mä kattelin nämä kaikki boksin elokuvat, niin mä tiesin mitä odottaa. Mä kattelin näitä sellainen kävelymattofilminä sitten jo. Joo, tässä oli 2 sellaista murtovaras-idioottia. Näissä on sama kaava aina. 2 sellaista mies-idioottia. Ne tekee jotain. Ja sitten ne päätyy niin kuin, vähän niin kuin out of their depths johonkin. Tässä tapauksessa on 2 murtovaras-idioottia sitten, joka murtautuu sitten sen filmimokulin kämppään jossain Los Angelesissa, Hollywoodissa, niin Beverly Hillsissä tai jossain. Ja siellä sitten, niin kun, mä en muista miten se meni tarkkaan, mutta se filmiäijä oli lähdössä johonkin reissuun. Ja sitten ne jää niin kuin asuun sinne sen kämpille sitten. Ne tiesi sen jostain, että se on kuukausia poissa. Sitten siellä oli vahingossa joku järjestänyt sitten casting-session, eli sinne tulee alastomia muijia tulee esiintyä niin kuin elokuvaroolia varten sitten. Ja kuinka solkaan nämä äijät kyllä täysin siemauksen alkaa nauttimaan tästä tilanteesta.
No, samaan aikaan sitten siellä oli se joku huumejengi, mikä kans haluaa sitä elokuvamokeilulta rahaa tai jotain tämmöistä. Ne tulee sitten kovistelemaan näitä äijä, koska eikä ne tietenkään usko, että hei, me ei olla oikeasti näitä movie-mokuleita, että me vaan ollaan asuttu täällä muuten, vaan joo. Tästähän seuraa sitten monta hauskaa tilannetta, joo kyllä. Yksi tähti on antanut kyllä jota. Tässä toi Terry Weigel oli Playboy Bunny, mikä näyttää tissit tässä. Ja se myöhemmin tuli ilmeisesti tunnettuksi siitä, että se alkoi tekemään hardcore-elokuvia. Että ne saattaisi ehkä olla jopa parempia elokuvia kuin tämä Glitch sitten, mutta en ole vielä ainakaan nähnyt yhtäkään niistä hardcore-elokuvista sitten. Kannetkin on aika samanlaisia bikinimuija pyssiä ja sitten jotain äijä. Joo, no kyllä mun täytyy sanoa, että nämä kannet on tosi viihdyttäviä näissä kyllä. Sitten seuraavaksi oli yksi tähti tälle, se oli niin, tässä oli vielä justiin se, että tääkin oli vittu melkein 110 minuuttia. Mä en niin vittu, siis mun vittu päähän ei mahdu tommonen, että okei, siis se mikä täytyy sanoa tästä Nico Mastorakista, sehän on, tää on tää Omega-filmiyhtiö, se on sen oma firma, niin se varmaan on, sen takia se, kato, kun se kuvaa leffan, niin kun se on vähän niin kuin itse myös tuottaja, niin ei sen tarvi lyhentää mitään. Kukaan ei sano sille mitään, että hei, tää sun leffa voisi toimia paremmin, jos se olisi niin kuin 80 minuuttia. Niin ei, se pitää kaikki kohtaukset, koska ne on kuvattu ja se on maksanut rahaa kyllä. No niin, pitääpä tutkia hardcore-osastoa, koska olen leffaharrastaja. Ei voi olla huono elokuva, kun on tiss. No joo, siinä on ihan validi pointti kyllä. Mutta kiitinkö mä jo Ghost Dogia? Hei Ghost Dogi, kiitos. Vielä pari filmiä Nico Mastorakisesta. Päästään tästä lämmittelykierroksesta sitten eteenpäin. Siis ei vittu. Ninja-opisto, Ninja Academy. Ja siis tää on 3. kerta elämässä, kun mä oon kattellut tän elokuvan. Siis uskokaa tai jälkeen. Siis mulla oli sellainen, kun joskus killinä oli semmonen, jo silloin oli tämmönen perversio, että kirjastosta lainasin sen Video-opas 95 -kirje, ja mä kävin kaikki niistä läpi, ja aina kun oli Pommin filmi, niin mä aina kirjoitin sen ylös, että pitää jostain hommata, ja siitä tulikin aika pitkä lista. Ja Ninja-opisto oli yksi niistä Pommin filmeistä, ja se oli pitkään mun listalla. Mä oon, ai saatana, tää on varmaan paras filmi ikinä. Jotakuinkin niin siinä luki, että niin kun, tämä elokuva on typerä ja typerän väkivaltainen. Okei, kuulostaa hyvältä. Ja ideahan tässä on nyt sitten, että on kaksi tämmöistä kilpailevaa ninja-opistoa sitten Beverly Hillsissä. Ja sitten siellä toinen on paha opisto ja toinen on hyvisopisto. Ja sitten tämä hyvisopistoon menee sitten tämmöinen James Bond-klooni, siis semmoinen salainen agentti menee treenaan itteensä. Ja sitten pantomiimikko, nynny, seksipommi. Oliko se yksi sitten joku punkkari vielä? Siis on iso porukka, siis tämmöisiä idiootteja. Vähän niin kuin ihan sama kuin poliisiopistossa lähtökohdat. No, tämäkin saattaisi kuulostaa hauskalta, niin kuin lähtökohdalta tosi hauskalla elokuvalla, mutta jälleen kerran, tämä ei ole hauska, tämä ei kauhean hauska. Siis tämä on vaan niin kuin sekalaisia kohtauksia peräkkäin, mikä on niin kuin epähauskoja ja tylsiä. Ja siis tämä on varmaan lapsille suunnattu. Tässä ei mun mielestä ollut kiroilu eikä tisse eikä mitään kyllä. Ei mitään katsottavaa kyllä niin kuin kauheasti tässä. Ja kyllä, tämä on typerän väkivaltainen, siis huonolla tavalla kyllä. Ja typerä elokuva, niin kuin antaisin 1 tähden kyllä Ninja-opistolle ihan saletisti kyllä. Että Ninja-opisto on kyllä niin kuin... Ninja-opisto on nimenä paljon parempi. Ja hei, itse asiassa nyt kun tuli mieleen, venakkaas hetki. Ottakaas vähän, mä haen täältä. Haen ton suomalaisen kasetin, niin mä voin lukea sen. Se suomalainen kasetin kansi on paljon hauskempi kuin tossa. Joo. Elikkä Ninja-opisto on suomalainen kasetti tässä ja kaikkien pölkkypäiden ja luusereiden viimeinen toivo. Vanha ninjamestarin opit ovat tarpeen, jos vain joku on tarpeeksi pöhkö kokeillakseen. Ja sitten ehkä kaikkien aikein paras tagline. Lykkyä vaan, hemmo. Mutta joo.
Yksi tähti Ninja-opistolle ja vielä viimeinen Niko Mastorakis ja sitten mä en enää ikinä puhu ainakaan tästä boksista, se on ihan varma kyllä. Eli viimeisenä tässä oli sitten ehkä paskin elokuva Naked Truth. Ja tää oli taas niinku vittu 103 minuuttia jotain tämmöistä. Jälleen kerran 2 idioottia, nyt mä unohdan, mitä siinä tapahtuu. Ne oli lentokentällä ja ne sekaantui johonkin vitu huumedealeriin tai joku FBI:n todistaja tällä. Ja se antoi niille jonkun kasettinauhurin sen huolta pidettäväksi sitten. Ja sitten, tää on tää tuttu tämmönen MacGuffin. Se on se kasetti, mitä etsitään, ja sitten näillä 2 idiootilla ne. Ja jostain syystä ne nyt sitten pukeutuu naisiksi ja sitten osallistuu tämmöisen mafiooson missikisoihin sitten naisena. Ja jostain syystä nämä kaikki äijät on ihan lääpällään näihin 2 idioottiin, mikä on ihan selvästi äijä. Mutta ne tykkää näistä tosi paljon. Ja siitä seuraa sitten paljon tämmöisiä homo- ja transfobisia kyllä vitsejä kyllä, mikä ei sinänsä, se ei mua haittaa, mutta mä toivoisin, että nämä vitsit olisi hauskoja, saatana. Nämä ei ole taas hauskoja. Vittu, Niko Mastorakisen vittu ongelma on se, että se on varmaan fanittaa ihan vitusti just jotain vittu poliisiopistoa. Oi vittu, tää on amerikkalainen klassikko. Vittu, mä haluan tehdä tämmöisiä elokuvia. Mä haluan vittu tulla rikkaaksi näillä vittu elokuvia. Mutta ongelma on se, että vittu, hei, nämä vaatii jonkun verran taitoa tehdä näin satana tämmöisen poliisiopistotkin. Eli sulla pitää olla jonkin verran nokkeluutta siinä, kun sä teet. Se ei riitä, että sulla on tyhmä konsepti ja sit sä vaan kuvaat jotain. Vittu, vittu, tässä oli vielä sekin, että siis Niko varmaan on just katsonut yksin kotona ennen kuin se alkoi tekemään tätä elokuvaa. Siinä varmaan 5 kertaa joku hahmo on tällä. On sillä Kevin face. Ja siis ärsyttävää musiikkia sen ärsyttävää musiikkia ja vielä ärsyttäviä ääniefektejä. Teekö semmosia cartoon ääniefektejä? Oliko tässä tissejä? Mä oon kirjoittanut sen varmasti ylös, jos tässä oli tissejä. En ole kirjoittanut ylös sitten, mutta joo. Lots of good looking ladies and many nude scenes. Tässä on nudesi kenessä. Sen takia varmaan arvosana on niinkin korkea kuin 1,5 tähteä kyllä. Fobiset elokuvat on palani kakkua kyllä. No. Ei ole samoja, mun mielestä missään näistä ei ollut samoja näyttelijöitä kyllä. Ja se, mikä täytyy sanoa, että kiinnostavinta tässä Mastorakis-jutussa on se, että kun katselen tää ekstroja, siis tää Niko vaikuttaa tosi mukavalta äijältä tässä. Ja siis se on itse tuottanut, itse synnyttänyt nämä ideat ja itse maksanut kaikkia, itse jopa kokannut ruokaa. Ja tuntuu siltä sen elokuvan tekofilosofia on se, että hei, mennään hyvällä porukalla pitää hauskaa. Että otetaan, kato, mä maksan tämän kartano, me ollaan siellä kuukausi, me ollaan vähän lomalla. Kuvataan päivisin aina jotain, sitten iltaisin varmaan vähän otetaan kuppi. No en mä tiedä, ei se niin sanonut, mutta olettaisin näitä, ainakin jotain päihteitä on käytetty kyllä, ainakin osa kuvausryhmistä. Ja mikä siinä, jos Niko soittaisi mulle, että hei, tukko tänne Etelä-Italiaan, että mulla on kartano tässä. Ja mä haluan just tommosen paskanaama tuupparin sieltä, mille housuja jalassa ja puhuu paskaa filmeistä. Mä haluan sut tähän cameo-rooliin, että tuu viikoksi tänne. Niin mä maksan, niin okei, kaupat tuli kyllä. Mutta siitä huolimatta, nämä ei ole hyviä elokuvia, en voi suositella kenellekään kyllä. Paitsi vain vannoutuneille Niko Mastorakis elokuvaharrastajille. Kuka siellä edes tietää, kuka on Niko Mastorakis? Käsi ylös, sanokaa hep. Katsotaan, huomaako se tätäkään, sanoo Jani Koskinen. 2 €. Kyllä huomasin. Mitä mä nyt muuta en huomannut tässä? Anteeksi, jos mä selitän filmistä, niin mä en pysty samalla lukea kaikkia chattiviestiä sitten kyllä. Tuli viskin maku suuhun, kun avasin tämän liven kyllä. Joo. Niin mitä mun pitäisi huomata? Soijamakkara. Itse sama boksi hyllyssä katsomatta. Never heard tämä makis, ja siellä heppiä sanotaan. Heppiä heilutetaan kyllä. Hei, niin Jani Koskinen, sä oot kippis! Kippis! Kiitos Jani Koskinen, kippis. Mäpäs avaan ton katsojien toimintaan, niin sieltä on helpompi nähdä ne tossa, kun niitä menee paljon ohi, voi mennä tossa. Kiitos, mutta nyt Jani Koskinen, sinulla on arpajaislipukkeita sitten ainakin 2 kappaletta siinä sitten, ja siellä onkin pitkä litania. Ja sit kun hei, on
satku tulee täyteen, niin pelataan ensimmäinen paska-arvonta sitten, ja palkintona on pelkkää paskaa. Kyllä. Mikko ei ole ikinä kuullutkaan Mastorakiksesta ennen Vilhoa kyllä. Noniin, mutta se oli mun Niko Mastorakis lämmittelykierros, ja nyt päästään tosi elämän aiheisiin sitten kyllä. Ai. Joo. Vittu. ...2008 vuoden elokuva. Ronald Emmerich'n lahja, tai sanotaan Saksan lahja maailmalle, elokuvamaailmalle. Ronald Emmerich tuotti vuonna 2008 huippuvilmin nimeltä 10,000 BC, eli 10 000 vuotta ennen Kristusta. No niin, tämä elokuva sitten ottaa tämmöisen huiman konseptin siitä, että täällä pitäisi olla siis tosiaankin niin... 10 000 vuotta ennen Kristusta sitten tämmöisiä niin kuin luolamiehiä, ja tää alkaa jännittävällä mammutin metsästyskohtauksella. On tämmönen luolaheimo sitten, jossa kaikki näyttää tosi hyvältä ottaen huomioon, että ne elää jossain luolissa ja kaikilla on hyvät hampaat. Ja se, mikä kans pisti niin kuin sellainen kummastuttamaan, on se, että kaikki puhuu tosi hyvää englantia. Okei, vähän on sellaista murretta siinä, mutta mä en tiennyt, että 10 000 vuotta ennen Kristusta puhuttiin noinkin hyvää englantia, kyllä. No, ne metsästelee mammuttelee, sitten tää yksi jätkä vähän jänistää siitä, ja sitten, no kuitenkin ne saa mammutin metsästettyä, mutta se yksi jätkä vähän jää sinne paitsioon tällä, se on vähän niin kuin semmoinen heimon ulkopuolella näin. Sitten se on se kuuma luolatypykin sitten, ja niillä on vähän tämmöistä romanssipeliä siinä, näin. Ja ikään kuin katsoisi vähän niin kuin tämmöistä Beverly Hills 90210 luolamiesajassa, mikä ei sekään oikein kaumala huono idea ole kyllä. Ihan vaan koska luvassa on paska-arvonta, sanoo Freakazoid, ja kurapaska-arvontaa kohti, sanoo Vänskä. Sitä kyllä todellakin tarvitaan. Mä voin pistää arpajaispalkinnoksi, tämän mä oon kirjoittanut se tähän tämän tagline, oman tagline. Joo. Niin. Mutta sitten kun on tää mennyt 40 minuuttia tai mitä puoli tuntia menee tätä Beverly Hillsia luolamiesajassa, niin sinne saapuu paha tämmönen heimo sitten, joka kidnappaa sitten tämän kuuman luolamimmiin siinä sitten. Ja sitten, oliko niitä 3 kaverusta sitten, jotka pakenevat sitten täältä omasta leiristään sitten ja lähtevät sitten tämän rosvolauman perään. Ja tarkoituksena on siis pelastaa tämä kyseinen luolaneito sitten. Sitten tietysti tuttuun tapaan siellä tutut klise-hahmot on tässä porukassa, on vitsiniekka, pelkuri, ja oliko siinä semmoinen joku keksijäkin sitten oli siinä porukassa, tai sitten mä sekoitan tämän johonkin toiseen filmiin. Sä oot nähnyt sama vitun elokuva, vaikka kuinka vitun monta kertaa. Ihan oikeesti, tää on niin vitun kliseinen, tää on kliseinen jopa siinä määrin, että sä voit niin kuin arvata seuraavaksi, mitä joku sanoo. Mä niin kuin oikein naurin. Se oli joku live-lähetys, kun mä kattelin tätä sitten. Oli ehkä muutama viski verissä siinä, mutta oikein nauroin ääneen, että ei vittu, tää on niin ennalta arvattava tällä. Ja mä ensin meinasin, että mä olisin tehnyt Ronald Emmerich semmoisen tuplavideon, mutta sitten mä ajattelin, että ei vittu, en mä tiedä, keksinkö mä näin paljon sanottavaa tästä, mutta sehän nähdään nyt sitten. Sitten tässä oli hieno kohtaus, kun tää pääosa jätkä sitten, mikä on muuten täysin vitu karismatyhjiö, siis ihan vitu uskomaton vitu pallinaama. Se on ilmeisesti tämmönen äijä kuin Steven Strait. Vittu, en ole ikinä kuullutkaan ennen tätä enkä sen jälkeen, vittu, eikä syyttä niinku, siis... Ei vittu. No, joo, sillä on hyvät hampaat, niinku vähän, vittu kerrankin kun ei saisi olla hyviä hampaita, niin tällä äijällä on vitu hyvät hampaat, kyllä. Sitten se putoo sen... Niin, sitä mä vittu kans ihmettelin, kun mä katsoin, että hei vittu, mä en tajua tästä elokuvasta. Minkälainen tää niinku maantieto tässä elokuvassa on? Tai siis missä nää niinku asuu? Se alkaa niinku lumisilla vuorilla. Sitten kun ne lähtee sen porukan perään, niin yhtäkkiä ne käveleekin viidakossa, siis sademetsässä, missä on jotain satana sapelihammastiikerit, missä se tippuu semmoiseen suoluolaa, ja siellä se sitten painii semmoinen sapelihammastiikerin kanssa, ja tästähän tulee ihan vitun tyhmä kohtaus. Se tiikeri, sen päähän tippuu joku semmoinen kanto, ja sitten se niinku nostaa sen,
kannon ja se tiikeri sen naaman edessä ja sitten se tuijottaa sitä with the Eye of the Tiger ja sitten tiikeri lähtee niinku menee siitä ja sitten se sanoo se tiikeri, että älä unohda minun kasvojeni, minä pelastin sinut. Ja sitten se myöhemmin se joku ennustaja-eukko sanoo, että se on hän, joka, the one who speaks to the sabertooth. Niin siitä tuli tämmönen niinku valittu tyyppi sitten tämän tapauksen jälkeen sitten ja oh my god. Sitten ne menee, seuraa sitä, ne vangitaan, tää porukka, sitten ne karkaa, sitten ne nostaa vallankumouksen ja sitten tulee loppukähy. Mutta sitä ennen ne on valtanut tosiaan lumisten vuorten läpi sademetsään aavikolle ja sitten sinne temppelialueelle, siis se on pyramideja. Ja hei, okei, siis mä en nyt siis sitä tarkoita, en mä ala kritisoimaan niinku leffaa siitä, että niinku se ei ole välttämättä historiallisesti kauhean niinku tarkka. Koska ei nyt varmaan, siis vaikka nykyaikainen tiede ei oikein tiedä, tiiäksä, että niin kuin olisi sivilisaatioita ollut, mutta pointti on siinä, että me ei tiedetä. On paljon semmoisia selittämättömiä asioita on maailmassa, niin kuin, mikä on paljon, ne ei sovi siihen, tiedätkö, narratiiviin, mitä me nykyään tiedetään ihmiskunnan kehityksestä. On 20 000 vuotta vanhoja niin kuin, temppeliä muistuttavia tämmöisiä kivirakennelmia ja on Siperiassa on se kummallinen luolaverkosto, mikä on varmaankin niin kuin jonkun älyllisen lajin tekemä, mutta se on niin vanha, että se ei oikein voisi olla niin kuin meidän tietämään ihmisten tekemä. Ja Japanissa on se vedenalainen kaupunki, minkä ei pitäisi olla siellä. Kaikkea tämmöistä on. Ja niin kuin, siis se varmaan johtuu suurimmassa osassa siitä, että näitä asioita on vitun vaikea tietää varmaksi, näin niin kuin takautuvasti. Mutta niin, kun mä yritin sitä sanoa, että mä en ala kritisoimaan elokuvaa sen takia, mutta siis sitä mä vittu kritisoin tässä, että niinku tää ainakin noudattaa niin tarinankerronnallista niinku kaavaa, kun vaan voi olla. Tää ei yllätä, ei sitten millään tasolla tää elokuva ei yllätä kyllä, ja siis oliko mulla mitään positiivista? Mä yritän sanoa jotain positiivistakin. Sen mä sanon, että nämä 3D-efektit oli yllättävän hyvin tehtyjä. Vuoden 2008 elokuvaksi yllättävän hyvin tehtyjä, mutta sen mä sanon vastapainaksi myös, että suurimmaksi osasta tämä on niinku ihan selvästi kuvattu jossain studiossa, tiedätkö, green screenillä, ja näyttää paskalta ne. Mutta siis sinänsä nämä satanan sapelihammastiikerit, ne on niinku hienon näköisiä näin. Mikähän siinäkin on satana, että nykyään satana, nämä CGI-efektikin nykyään näyttää paskemmalta kuin mitä ne oli 20 vuotta sitten. Mikä vittu siinä? En tiedä. Paska-arvontaan mukaan tulee Someone. No niin, onko Kirppikseltä löytynyt mitään hyviä? Retro Tero, 5 € eka kertaa, kun katsoo sun liviä jallun kerran. Ei ole viskiä. Hyvää viidettä aina. Kiitos. Kiitos sinulle, Retro Tero. Ja otetaan pienet ryyvyt sitten jo. Joo. Ei, siis mä oon nytkin puhunut mun mielestä enemmän kuin tarpeeksi tästä elokuvasta kyllä, että en todellakaan suosittelisi. Ja 1 tähti, ihan vittu 1 tähti. Näitä elokuvia, sä katot tän, ja siis sun on vaikeuksia muistaa seuraavana päivänä, mitä siinä edes tapahtuu. Tää on just näitä filmejä tämä. Roland Emmerihin sakelin 10,000 biisi. Ja siis se vähän niinku sääli sinänsä. Mun mielestä toi on hyvä idea toi tommonen niinku, jos tehdään tämmöistä luolamies-elokuva. Siitä voisi saada niinku tosi kiehtovan elokuva. Jos te haluatte hyvän luolamies-elokuvan, niin ehkä kannattaisi katsoa vaikkapa se leffa toi se Jean-Jacques Anadin, oliko se Quest for Fire, toi ranskalainen filmi, missä on Ron Perlman. Se on aika hyvä luolamies-elokuva. Joo. Mutta tää ihan yhtä hyvin tää voisi olla 10,000 AD. 10,000 vuotta ydinsotien jälkeen. Niin ihan hyvin voisi olla. Mikään ei muuttuisi tässä. Hippi lukenut New Age. En ole lukenut, kun siis se oli joku mitä mä näitä arkeologisia juttuja seuraa. Tämä tieto ei ollut noista muinaiset alienit ohjelmasta.
Tätä meistä tarkoitan Make 84. Olen katsonut ton, mutta en muista siitä mitään. Siis se on just tämmönen elokuva. Niin unohdettava filmi. Jep, no niin. Tää tulee, voin pistää kans arvontaa sitten uudella taglinella. Heitetäänpäs nyt sitten vielä tähän, heitetään nimmari tähän paska. Tässä on muuten kummallinen Blu-ray, tässä on toisella puolella Bucket List. Niin en tajua, miten nämä kaksi elokuvaa liittyy toisiin. Ja sanonpa vielä sen, että mun mielestä Bucket List on pääosan näyttelijästä ja huolimatta aika paska filmi, niin siis ihan oikeesti. Mä lisäsin tänne tämmösen. Ja tähän mä heitän nimmarin. Nyt tulee huippuarvokas arpajaispalkinto sitten. Jean-Jacques Annaud. Muistatko hullu maailmalehtiä? Kyllä muistan. Joo. No niin, sitten mennään eteenpäin sitten koska show must go on. Pysytään vielä Ronald Emmerichissä. Tämä oli toinen, nämä oli katsojien lahjoituksia. Kaikki on, paitsi Niko Mastorakis boksi on ollut toistaiseksi. Mutta seuraava elokuva onkin sitten Sotavilmi. Elikkä Midway vuodelta 2019, eli 11 vuotta tehty ton jälkeen ton 10,000 BC. Joo. Eli tämähän kertoo tosielämän, jälleen kerran niin kuin historiallinen elokuva, eli tosielämän taistelusta, joskin nyt ollaan vähän lähempänä meidän aikakauttamme, eli kertoo Midwayn taistelusta, mikä sinänsä on hyvinkin kiehtova aihe sinänsä. Ensin otetaan Tommy Meuby 357, Piski Kippis, Bunahabain, 12 täällä. Mitä se tarkoittaa? Mutta joo, Cinema Spader sanota paska kiinnostaa. Kiitoksia. Ostin Ilsa-boksin. Nahkalakki check, vaseliini check. On muuten tulossa jatkoa tälle Kauhuluola-elokuvalle. Mikä on Kauhuluola-elokuva? Koska mökkivideot tulee julki. Mikä mökkivideo? No. Niin, mutta joo. Nyt siis itse aiheeseen olin sanomassa Midwaystä. Ei mennäkään vielä. Tutipuntti, eikö Iron Master olekaan paras luolamiesfilmi? Se on kans tosi hyvä. Ja mikä se oli se kreikkalainen, tai siis se, ei kreikkalainen, italialainen toinen luolamies-elokuva. Se vähän vähemmän tunnettu, mikä tuli vähän aika sitten Vinegar-syndromelta, niin sekin on kans tosi hyvä kyllä. Mutta nyt Midway. Elikkä Midwayhän on tosielämän ehkä eeppisin meritaistelu, mitä on koskaan käyty. Ja hieman historiallista kontekstia teille, koska meitsi tykkää historiajutuista. Niin se oli sen jälkeen, oliko se puoli vuotta Pearl Harborin jälkeen sitten, kun Japani oli hirveätä tuhoa tehnyt siellä kaukoidässä. Se oli melkein isoja paloja Kiinasta ja tällä, mutta niitä vitutti vielä se, että USA ei lopettanut siihen Pearl Harboriin, vaan vieläkin se oli se naval presence oli siellä Pacific Oceanilla. Ne halusi ne kokonaan vittuun sieltä. Ne oli suunnitellut USAlle, tämän japanilaiset ansan, että ne menee vallottaan tämmöisen, keskitärkeän tämmöisen sukellusvene-tukikohdan tällä pienellä Midwayn saarella sitten. Ja ne oli antanut semmoisia vihjeitä siihen sitten, ja amerikkalaiset oli kuulolla, mutta se, mitä japanilaiset ei tiennyt, oli se, että amerikkalaiset oli pystynyt murskaamaan niiden koodin jo kuukausia sitten, että ne niin kuin tasan tarkkaan tiesi, että tämä on ansa. Eli ne oli niin kuin, japsit lähetti niin kuin about koko laivastonsa sinne, ja niiden tavoitteena oli tuhota ne loput, mitä 2 tai 3 aircraft carrieria, mitä siellä oli, ja näin niin kuin koittaa saada niin kuin semmoinen taistelumoraali alas siitä sitten, mutta amerikkalaiset sitten tekikin double dumbass, ja ne tekikin ansan niille, ja
käytännössä niin kun, tämä on rajuimmat niin kun, laivastotaistelut käytiin siinä. Oli lentokonetta, sukellusvenettä ja aircraft carrieria ja aircraft näitä destroyereita. Vittu laivat räjähtä. Kaikki räjähti ihan vitusti ja lopputuloksena oli se, että erittäin iso osa Japanin laivastosta tuhottiin sitten amerikkalaisten yllätyshyökkäykseen tai yllätysansalla siinä sitten ja näin. Ja ehkä tämä on tapahtuma, joka muutti sitten maailman historiaa näiltä osin. Mutta Ronald Emmerich teki tästä elokuvan sitten ilmeisesti Pearl Harborin innoittamalla sitten, joka oli Michael Bayn elokuva. Onko se vuodelta 2005 vai, mutta about samoilla, tai siis 2000-luvun alkupäätä varmaankin oli tämä Pearl Harbor sitten. Niin. Vittu, niin. No, okei. Mä en ole nyt niin kova historia buffi, että mä tietäisin niin kuin kaikki vitu lentokoneet, mitä siellä on lentänyt ja näin, tai tiennyt ne henkilöt, mikäkin teki mitäkin siellä. Semmoinen henkilö mä en ole, mutta niin kuin, siis sen mä osaan tajuta, että siis vittu jos elokuva on paska. Tää on paska, saatan. Jälleen kerran. Siis, kun vittu, tää on just niinku, antakaa jotain kontekstia jollekin. Tässä tuntuu, että tässä on kohtauksia vaan toisensa perään ja kaikki on mukaan olevan niin hirveän dramaattista, mutta niinku, kun katsoja ei oikein ymmärrä, että miten tää nyt liittyy mihinkään. Pitäisi varmaan olla joku historiankirja, että jaa, niin tää on tää, okei, tää on tää juttu, okei, sen takia ollut. Niin, okei, mä ymmärrän, että tää on iso aihe, tiedäkö, mutta niin pitäisi olla joku punainen lanka siitä, missä niin seurataan, jotta niin se olisi huomattavasti mielenkiintoisempaa katsojalle, tiedäkö. Sitten, oliko se mikä se sana se äijä on se, joka näyttelee Batmanissa sitä Harvey Denttiä, se yksi äijä, se... Sori, mulla menee näitä viestejä nyt paljon ohi. Mä katon viestejä kohta, mutta mä koitan nyt lukea näitä juttuja. Se... Aaron Eckhart. Niin Aaron Eckhart näyttelee semmoista... Täytyy katsoa, mikä se näin. Se on meidän tärkeä historiallinen henkilö kyllä, mutta mä en tajua, mitä se tässä elokuvassa tekee. Siis se Aaron Eckhart. Hetki pieni, katson tosta. Jimmy Doolittle, eli Jimmy Doolittle oli semmoinen lentokonekapteeni, joka johti tätä Tokion palopommitushyökkäystä, ja se oli semmoinen historiallinen eventti, mikä periaatteessa niin kun johti tähän Midwayhin. Eli siitä japsit oli ihan vittuuntuneita, ja aika syystäkin kyllä, mutta sen takia ne halusi kiihdyttää tätä niin kuin amerikkalaisten ulosajoa Pacificilta. Mutta tässä elokuvassa tämä Jimmy Doolittle, se on crashannut sen lentokoneessa, kun ne oli tarpeeksi bensaa, niin crashannut sen Kiinaan, ja ne kiinalaiset auttaa sitä, mutta siis Midwayn kannalta tällä äijällä ei ole yhtään mitään tekemistä, ei sit yhtään mitään tekemistä. Mä niin mietin, että mitä vittua, miten tää liittyy mitenkään, ja siis jälkeenpäin niin mä aloin katsoa, että okei, kuka tää ei ole. Siis jälleen kerran, mä en ole niin suuri history buff, mä vasta jälkeenpäin niin kun tajusin, että mikä se on. Ja sitten mä rupesin katsoa, niin ai saatana, tässä on kiinalaista rahaa, tää on kiinalaisten tuottama, joten varmaankin sen takia, että tämä hahmo on tässä elokuvassa, että ne sai siihen tietyn osan tätä niin kun segmenttiä siinä, että ollaan Kiinassa. Vaikka se ei juuri liity tähän Midwayn taisteluun niin kun yhtään mitenkään. Se voisi sanoa sillä niin kuin, tiedätkö, sivulauseessa, että joo, vittu. Ne saatana kusipää japanilaisen, ne on varmaan vittuuntuneet siinä, kun tää yksi jätkä saatana Doolittle pommitti vittuun niiden pääkaupungissa. Se olisi voinut tollain sanoa siinä. Mutta tässä siihen elokuvassa varmasti enemmän kuin 20 minuuttia käytetään tähän Kiinan segmenttiin ja näin. Jep. Ihan turhia hahmoja, niin kuin tyypilliset hurjapäälentäjät ja sitten on semmonen. Oliko tässä joku love interestikin? Mä en nyt oikeasti muista, oliko, mutta hyvin kuuluisi tähän kuvaan. Sitten oli tämä Patrick Wilsonin näyttelemä tämä semmoinen hacker, siis tämmöinen salakuuntelija, tai niin, missä sanotaan, se koodin purkaja äijä.
Ja sitten Woody Harrelson esitti tätä kenraali Nimitsiä, siis, mikä on oikein elämä henkilö sitten. Tai no varmaan nämä kaikki on, mutta niin kuin, oikein elävän merkittävä henkilö, joka johti tätä USAn assaulttia sitten täällä Pasifikkia Japanissa vasta. Että tavallaan tämän pitäisi olla niin kuin meikäläisekin niin kuin tosi kiinnostava, siis kun tässä ollaan tällainen maailmansodassa, on sotahistoria tällä ja näin. Mutta ei tämä ole. Tämä on liian tilkkutäkki, tässä on liikaa tapahtumia, liikaa hahmoja, mikä pahinta, näin niin kuin nivoudu mitenkään yhteen. Ainakaan kauhean elokuvallisesti merkittävällä tavalla kyllä. Tai ainakaan sitä ei osata kertoa tässä. Niin kuin. Se on hyvin nopeasti putoaa mielenkiinto tässä jossain vaiheessa. Ja sitten vielä toisekseen, mikä on vielä ehkä vakavampi virhe tässä on se, vittu nämä sotakohtaukset, nämä on kaikki vittu, mä oon kirjoittanut tuohon arvostelta, hei, tää on niinku hyvin hienon näköistä, tässä leffassa on hyvät grafiikat. että niinku, kaikki nämä niinku sotakohtaukset, ne on niin vitun CGI-efektien näköisiä, ne on hyvän näköisiä, jos olisi PlayStation 5-pelissä, niin ne olisi tosi hyvän näköisiä, niinku, tiedätkö, niinku, grafiikkaefektejä kyllä. Mutta kun se on jotenkin niin kuin luotaan työntävää, tiedätkö, kun sä katsot sotaelokuvaa, niin sitten sä niin kuin yhtäkkiä katsot ihan selvästi niin kuin tietokoneanimaation välissä. Ainakin mun mielestä. Ja sitten ihan vitusti, kaikki kun on lentokonetukialusten kannella, niin ihan selvästi studiossa kuvattu green screenia vasta. Ja siis hei, mä ymmärrän sen niin kuin varsin hyvin sen. Ei voi niinku tämmöistä niinku, arsenaalia, ei voi kuvata, koska näitä vitun lentokoneita ei ole niin paljon olemassa eikä ne varmaan pysty lentämään enää tänä päivänä kyllä. Mutta niinku, se on ennenkin pystytty kiertämään semmoisen rajoituksen yli, mutta nykyään ei tarvi, koska kaikki voidaan tehdä jälkeenpäin CGI-nä sitten kyllä. Joo. Mä en tiedä. Ei. Okei, siis tosi hyvä leffa oli Tora Tora Tora. Melkein samasta aiheesta. Ja sitten 70-luvulla on tehty Charlton Hestonin elokuva, samanniminen Midway. Sitä mä en ole ikinä nähnyt. Mä haluaisin nähdä kyllä tämän Charlton Heston filmin, mutta sitä en ole nähnyt. Jos oot nähnyt Charlton Hestonin, kirjoita se chatti. Mutta yksi asia, mikä tässä oli vitu hyvä juttu. Yhdestä asiasta mä yritän aina etsiä jotain positiivista. Mun täytyy kehua äänisuunnittelu. Jumalauta, tässä oli... Tässä oli niin vitun robust ääniraita, että se repii sulle uuden persereijän kyllä. Vähän illalla ja pistä sinne niin kuin nupit kaakkoon, niin siellä varmasti niin kuin naapurikin tulee ihmettä, että ei vittu, nyt on ryssät hyökännyt saatan. Tää on meidän niin vitun persereikää repivä, auki repivä kyllä ääniraita, että niin kuin se täytyy, täydet 5 tähteä kyllä äänisuunnittelulle ja niin kuin monikanavatyöskentelylle ja kaikille bassutyöskentelylle tällä, että niin kuin, vielä jos katselisi, varmaan niin kuin jos olisi elokuvateatterissa nähnyt ton, niin olisi vielä niin kuin enemmän impressive kyllä joo. Mutta joo, hei, siitä tuli mieleen hyvä esimerkki myös niin kuin, tämän vähän samantyylistä Raid-elokuvasta, siis toi Dunkirkki. Vaikka ei se mun mielestä elokuvana erikoinen ole, mutta siinä on hyvin osattu rakentaa se jännite, että katsojen ei välttämättä tarvi ymmärtää sitä historiallista kontekstia, niin samanlaista olisi saatu tähän, niin kuin, tämä voisi olla tosi hyvä, mutta niin kuin, valitettavasti Roland Emmerihin taidot ei välttämättä, se ei ihan niinku riitä tämän tyylisen elokuvan tekemiseen. Niin näin. Onko tää parempi kuin Pearl Harbor? En osaa sanoa. Mä en ole nähnyt Pearl Harboria sitten, en mä tiedä, 20 vuoteen. Pitäisi joskus katsoa peräkanaa, Midway ja Pearl Harbor. Ei pitäisi. Mä annan tälle, kyllä mä nyt 2 tähteä annan tää mielenkiintoinen historiallinen konteksti ja niin kuin hyvä ääniraita, mutta that's it. No niin, sitten otetaan teidän keskusteluja sieltä. Onko pätkiä? Mulla ei pätki yhtään. Mulla ei ainakaan lue, että olisi yhtäkään dropped framesia täältä tulossa, että se on teidän liittymästä kiinni. Mä en pysty valitettavasti ottaa yhtään mitään tämmöiseen asiaan. Jos tää pätkisi täältä päin, niin mä näkisin, että se olisi dropped frames.
mutta mulla on 0%, 0,0% dropped frames. Joten se on jossain siellä neenkon, tiedätkö, siellä päin. The Vein! Lähetin tänään sen arpajaispalkinnon sitten. Vaikka on puhelimesta jako päällä ja live pyörii telkkarissa että kännystä. Niin mitä siitä? Olen landella ja tuulen armoilla eikä ole pätkinyt yhtään, joo. Se on jotain paikallista. Voikohan se olla jostain myrskyssä sitten? Meillä on aika huonoa keliä kyllä. Midwayssä oli pari hienoa taistelukohtaista. Iltaa vaan. No iltaa Janne S. Morjens. Kyllä. Laitan sulle Pearl Harborissa, niin voit vähän verrata. Kiitos Janne. Sitä olisinkin odottamassa kyllä. Mitä elokuvaa ei ole vielä julkaistu DVDnä? Niitä voi olla jotain ei julkaista eikä julkaista. No kuule, Mikael Wester, niitä on vaikka kuinka paljon. Mä ajattelin tehdä videotalkissa sitten videosarjan, että only on VHS. Ja oon tehnytkin, mutta jatkaa sitä kyllä vielä eteenpäin. Ja hei, joku kysyi siellä aikaisemmin tuossa chatissa, että onko semmosia paskasaavileffoja ollut, että ei olekaan ollut paskasaavi. On ollut siis semmosia, että no en mä tiedä varsinaisesti hyviä, mutta siis sanotaan niinku semmosia elokuvia, mitä okei, mä en keksi sanottavaa niin paljon. Ei tää nyt niin huono oo, mutta ei nyt kauhean hyväkään, että menisikö nyt esimerkiksi vaikka toi niinku se Total Recall, se remake? Siis, joo, ei se hyvä filmi ole, mutta niinku, en mä nyt oikein, siis se on tosi keskinkertainen. Ja siinä on jotain niinku, ihan aidosti hienosti tehtyjä juttuja, niinku, ja myös ihan hienoja niinku, ideoita. Sen ehkä suurin ongelma Total Recallin ongelma on se, että se on Total Recall-niminen. Ja Baywatch oli, no se oli oikeastaan aika hyvä, ja Baywatch taas oli sillä mun mielestä hauskalla tavalla huono, että siitä keksii paljon sanottavaa. Ja siis mä voisin kuvitella, että mä katsoisin Baywatchin joskus vielä uudestaan kyllä, se on ihan hyvä. Retrotero heittää 5 lisää, hei, musta tuli elokuvafani kun näin Auringon valtakunnan, sen jälkeen Japani, Kiina, USA, JNE-konflikti on aina kiinnostanut, ja Spielberg, Williams, jumalia. Mä en ole muuten ikinä nähnyt Auringon valtakuntaa, se täytyy sanoa. Lisäksi toi Spielbergiltä mulla on näkemättä se, mikäs se nyt on se, miten mulla tulee mieleen Aistien valtakunta? Mä tiedän, että se ei ole se. Häivähdyspurppura, ei Aistien valtakunta, jo. Hei Ville Komonen, älä lähetä nyt pieniä rahoja, kuule Ville Komonen, 2 euroa, kiitos nyt siitä, otapas ryyppy. Ei muuta kuin tuskaa paattiin, no niin otetaan vähän lisää ryyppyä. Tuleeko meillä kohta arvonta vai päästäänkö me seuraavaan elokuvaan sitten? Ja mitäs Ossi Los Angeles sanoo? Ei ole kummonen se Hestonin Midway. No, mä oon Charlton Heston fani. Kyllä se joskus pitää katsoa, kunhan se vaan tulee vastaan jossain. Niin. Siis vittu, toivottavasti tulisi toi Tora, niin tulisi 4K, niin siis sillä vielä niin samalla lailla restauroitu kuin joku, tiedätkö, Arabian Lavrense, niin ihan varmasti ostanko. Aistien valtakunnassa taisi mennä kananmunapimppi. Auringon valtakunta on hyvä, häivähdyspurppura ei niinkään. Christian Bale ja Whoopi Goldberg ensimmäisessä elokuvaosissa. Onko näin? Onko tosiaan Christian Bale eka? Okei. Jani Koskinen sanoo, että ei ole pätkinyt kertaakaan. Joo, siis tosi pahoillaan, jos siellä jollain pätkii kyllä, että koittakaa sammuttaa modemia ja pistää päälle sitten, jos se auttaisi. Joskus se auttaa. Joo, Jim Beamia täällä juopotellaan tänään. Tää oli mun mökkireissulla mukana. Tätä en mä nyt ihan näin paljon ole tänään juonut, mutta eiköhän se tänään tule tyhjennettyä sieltä. Tommi Lee heittää 5, eka ilta messissä ja eka superchat. Hei hyvä Tommi Lee, liityt vielä jäseneksi. Oi jumalauta, tervetuloa niin perkeleesti Tommi Lee. Ui. Kippis Tommi Lee ja Cinemascaperi heittää 10 vielä. Harmontaa käytiin Tuuville joskus kylään tekemään komiat kokoelmat. Hetkinen, Cinemascaperi, niin siis hetkinen. Joo, hei, nyt mä tiedän kuka sä oot. Aina ei näe noin pienestä kuvasta tossa, mutta niin kuin, joo. Voisin tullakin. Kiitoksia. Missäs päin Helsinkiä sä asut? Onko se keskustassa?
nyt sitten illan ensimmäinen arvonta, paska-arvonta sitten, joo. Kyllä nyt tulee niin paskaa pörseestä niin, että huhhuti huija. Eli kaikki on nimellä kaikki täällä ja nyt pistetään mä unohdin muuten ottaa arpajaisikkunat esiin, mutta ei se mitään. Ei siinä kauaa kestä, kun mä pistän arpajaisikkunan esiin. Joku päivä vielä. Meikäläinen tekee sen oman arpajaiskoneen sitten. Joku päivä vielä. Ei tarvi aina tätä säätää. Spin the feel you fucking kaksaka. No niin. Paskalle löyhkävä raatteen tie on peli on viritetty. Siellä on asiakkaat on pöydässä. Ville Komosta, Retrotera, Tutipontti, Tomi Meuppi ja kaikki on pistänyt enemmän kuin 2 € superchattia. Ja kaikkien nimi on tämä viimeisenä siinä sitten. Ja nyt aletaan pistää Spin the fucking raatteen tie. Ja sieltä lähtee you fucking kaksaka. Arvota lähtee. Sieltä se on käytetty paskasota. Suuri paskasota syttyy sieltä satana. On satana raatteen tie täynnä paskaa. Siellä auralla yritetään vetää paskaa tien sivuun. Mutta ei se auta satana paskaa niin vitusti satana paskamiina ja paskapommi ja paska satana konepistoli laulaa satana jätkää uppoo paskaa satana niin vitusti. Ei satana, tämä on selvää paskannusteurastusta. Kuka hukkuu paskaan vähiten? Kuka on voittaja? Kuka hukkuu vähiten paskaa? Se, joka hukkuu vähiten paskaa, saa paskapalkinnon satana paskafilmiä paskapalkinnoksi. Oi. Siellä on Niko 70, Sauma, oi Ville Komonen, Ghost Dog, Ville Komonen, Niko 70, kui satana Ville Komonen, voittaako se satana paska fenomena, voittaako? Hyvä, anna mennä Ville, anna Ville mennä, anna perkele mennä, tuleeko Ghost Dog entellä? Kuka voittaa paska-arvonnassa? Kuka kaipaa hyllyihinsä lisää vitusti paskaa, en tiedä, että kyllä siellä Ville tulee ihan satanan kovaa perässä, kyllä se tulee sieltä, ei, siellä Ghost Dog menee rohkeasti ja päättävästi, mutta oi se, miksi Ville jäät hidastelemaan, ai, se on Ghost Dog, joo, se on paskaa liukastus, Ville Komonen, perkele, ei se mitään, Ghost Dog on voittaja, ja tulee uusia mahdollisuuksia, lähtee ääni kohta. Pitää karjuessa. Sotiminen on aivan paskaa, se on todellakin jo. Mä pistän tähän tää paskavoittaja. Ghost Dog. Ghost Dog yleensä haluaa leffoja, niin mä pistän sulle paskaboksin kyllä. Paskannuskisan paskaboks. No niin. Jo riittää höpöhommat ja mennään eteenpäin sitten. Videopörissä. Katsotaan tuleeko toinen paska-arvonta sitten 200 kyllä, mutta nyt otetaan sitten paskajuomaa päälle sitten. Ja mulla oikeastaan nyt mä alan ottaa kuule ihan, mä ajattelin, että nyt olisi paras aika korkata tämä paskajuoma. Tää taisi olla Ville Veikolta sitten, eiku veli Villeltä. Tää on ollut vaikka kuinka kauan tossa gamppiina ja nyt pistetään paskaa lasiin, Miltähän tää maistuu? Mä oon joskus, tää on Blast from the Past. No okei. Joo. Tämmönen karvas jälkimaku. Mä muistan tän jälkimaun. No niin, lisää vaan paskaa lasiin. Joo, no niin. Voi. Mutta ei mitään. Ville tuli kakkoseksi siellä sitten, mutta kyllä se fenomena pysyy tässä. Ei se mitään mihinkään lähde sittenkään. Jep, mutta hei nyt sitten. Nyt sitten mennään pikkuhiljaa eteenpäin tässä jännittävässä paskaselailussa sitten kyllä. Joo, mä koitan. Toi menee aina taas päälle toi. Noin, nyt jos se on toi lukossa toi juttu tossa, niin ehkä se sitten ei vaihdo automaattisesti toi hertsimäärä, mikä ärsyttää. Mä en tiedä, ette te varmaan edes huomaa tota, mutta se alkaa välillä tällainen välkkyyn toi kuva. Se johtuu siitä, että toi kameran hertsimäärä niinku automaattisesti vaihtuu. Se on pitkään ollut sillä, että se ei ole vaihtunut ja nyt se taas alkaa tekemään sitä. Nää on just näitä saatana juttu.
Osaatko sanoa, Ville, että mikä olisi hinta koko sun VHS-kokoelma? Tukko hakee, saat 10 tonnilla, tukko hakee. Nyt olisi hajutelkkarit tarvita, kun Villellä on paskasaavilive. Todellakin. Hei, tänään on ainakin Tampereella tosi paskasää ja siis niinku tuulee helvetisti. Että siis en yhtään ihmettele, että jossain joku antenni on katkennut tai jotain semmoista. Jos jonkun netti pätkii siellä. Vilhostadiin morjestaan Sineä ja Santeria. Santerillakin voisi käydä kuvaamassa komiat kokoelmat kyllä, jos hänelle sopii tämä asia. 197 ihmistä katselee, joten nyt on aika mennä sitten aiheissa eteenpäin, ja nyt ollaan päästy Ronald Emmerikistä eteenpäin, ja voisiko sanoa kenties niin, että ojasta allikkoon sitten kyllä mennään tässä. Eli Joel Silverin tuottama, vai oliko tämä Jerry Bruckheimerin tuottama, mammutti-elokuva vuodelta 2004, King Arthur. Pääosissa on herrasmiehet nimeltä toi Clive Owen ja sitten oli toi Stellan Skarsgård näyttelee ja Peter Storman ja Ray Winstone ja sitten joukko muita. Keira Knightleykin oli tässä. Tässä on tosi kova näyttelijäkaarti, kyllä täytyy sanoa. Ja tämä elokuva alkaa sillä lailla, että näytetään silleen, että joo, tämä elokuva perustuu arkeologisiin löytöihin King Arthurista, eli King Arthurin myytti ilmeisesti perustuu sitten johonkin sitä ennen tapahtuneisiin asioihin, 300 vuotta aikaisemmin tapahtuneisiin asioihin sitten jo. Alkaa siitä, että semmoinen pikkuvesseli, mä en muista, se oli se joku kansasia, joku samaritalaiset tai joku semmoset, niin jää orvokselta ja sitten Rooma pestaa sen sitten kylän muiden poikien kanssa sitten helvetin kauas sieltä kotiseudultaan sinne. Semmoiselle joku Englannin muuri sitten. Tämä on ihan oikea juttu, mä tarkastin Wikipedistä. Eli on ollut 2 muuria siinä niin kuin Skotlannin ja Englannin välissä. Siis sillä ne on ollut joku 200 kilometrin välein sitten. Se on niin kuin ihan rannalta rannalle niin kuin erottuvat muurit, Rooman valtakunnan rakentamat, että sieltä Merlin sitten on, Merlinin jengi on siellä pohjoisessa ja ne hyökkäilee siitä. Okei, nyt mennään semmoiselle historiatietämykseltä, minä en tiedä näitä asioita kyllä, että mikä näistä on totta ja mikä ei, mutta ne muurit ainakin on ollut oikeasti olemassa. No, Clive Owen on sitten semmoinen vartioliikan tai tämmöinen vartioryhmän päällikkö sitten ja semmoinen kusipää saatana mulkku senaattori Roomasta tulee sinne sitten vittuille esille ja että sanoo, että joo, tehtävä on vittu hyvin suoritettu ja nyt on vielä yksi tehtävä, että teidän pitää hakea tämmöinen roomalainen kusipää sieltä yhdeltä outpostilta tänne takaisin, että me vetäydytään täältä. Että käytännössä te olette tehnyt niin koko elämänne turhaa työtä, kun olette suojellut tätä muuria, että me lähdetään nyt menee, että siellä nämä saksit tulee, eli entiset saksalaiset tai tulevat saksalaiset tulevat hyökkimään sieltä pohjoisesta jostain suudasta. Stellan Skarsgård näyttelee sitten tätä saksien paskapääjohtajaa, joka tappaa kaikkia. Näin. No, ne menee hakemaan sitä roomalaista kusipäätä sieltä sitten ja käykin ilmi, että ne onkin sitten käyttänyt orjina sitten näitä Englannin kansalaisia siinä sitten tekee jotain hämärähommia siinä ja näin. Eli ne ei olekaan ihan niin pyyteettömiä ajatuksissa tai arjessaan sitten nämä, tai jaloja arjessaan nämä roomalaiset, kun he olivat luulleet sitten. No, eli tämmöinen tyypillinen asetelma siitä, että sä oot niin kuin ensin ansioitunut soturi ja sitten huomaat taistelevasi väärällä puolella. Ja lopulta siinä sitten otetaan sitten se porukka mukaan ja ne matkaa takaisin sinne turvaan muurien taakse. Ja siellä sitten otetaan muurien pihassa sitten yhteen tämän saksilaisten sotajoukon kanssa sitten. Joo. Tässä ei ole mitään tässä elokuvassa. Tämä on täyttä vittu popcorn-höttö. Siis, ensin mä niin ajattelin, että ei tää ole kauhean huono. Että kun näin. Sitten kun puoli tuntia alkaa meneen tuossa, niin sitten nyt mä alan näkemään nämä elokuvaongelmat. Että tässä on niin tämmöistä tää ei oikein kerro mistään. Siis se kertoo tämmöisestä mä ymmärrän, mennään paikkaan A,
haetaan sieltä niin kuin McGuffin, tullaan paikkaan B. Tää on niin se matkaelokuva, vähän niin kuin road movien tyylinen. Mutta kun tässä ei ole mitään niin kuin sisältöä, mitään niin kuin kiinnostavaa, kelläkään sanottavaa. Kaikki puhuu koko ajan. Joo, minä uskon siihen, että ihminen haluaa olla oman kohtalonsa niin kuin mestari. Mä rupesin miettimään, vittu, varmaan keskiajalla niinku, vittu, kukaan vittu maatalon viljelijä, saatana, se on mikään niinku ajatellut, että joo, mä haluan oman kohtaloni mestari. Se on varmaan ollut joka päivä iloinen, että se ei saa vittu miakasta päähän. Ja saa jotain perunavelliä syödäkseen, tai jotain lanttuvelliä, miten ne on syödäkseen. Saanut, ja sitten ne saa ehkä joskus palaa jotain lampaanlihaa, ja tiedätkö, pystyy löhöileen, tiedätkö, niinku, koko talviajan siinä, ja sitten kesällä joutuu paiskiin töitä maaorjana. Se on ihan täysin tyytyväinen siihen joka päivä, kun on elossa. Niin kuin, minä haluan tehdä oman kohtaloni. Tehdä mitä? Tehdä vittu mitä? Et sä osaa mitään vittu. Hyvä, että sä osaat puhua, saata. Sä et osaa vittu lukea, etkä kirjoittaa. Mihin sä menisit tuossa maailman ajassa? Niin kuin, et mihinkä. Mutta kaikki puhuu tuolla, että minä tiedän, että niin kuin, tiedätkö, että sinun kohtalosi on sitä ja tätä näin. Okei, mä ymmärrän tästä vitun Clive Owenista, että okei, se haluaa palata Roomaan, se on tehnyt tehtävänsä ja se on luvannut miehille, että se palaa sinne. Mutta todellisuus onkin vähän toista siinä sitten. Joo. Sitten tässä oli Stellan, siis tässä on hirveellä ja hyviä näyttelijä, ihan hukattu. Mads Mikkelsenikin oli, olikohan sillä Mads Mikkelsen ehkä 20 lausetta, mitä se sanoo. Sekin olisi varmaan ruhtinaallisesti sanottu, niin kuin sanoo koko ajan. Ja niin, juttu. Tää on just näitä, niin kuin Niko sanoo tuolla, että en tosiaan muista mitään King Arthurista. Tai mun on vaikeuksia muistaa tästä mitään. Mä katoin tän keskiviikkona. Heti kun mä keksin ideaa, että hei, mä voin tehdä Paskasaavi-live, mä katon tän. Ja sitten mä niinku aina arvioin, että onko tää niinku Paskasaavi-filmi, niin kyllä tää on Paskasaavi-elokuva. Mutta tässä on just ongelmassa, että tässä ei mitään. Tässä ei ole mitään oikein tarttumapintaa, mihin tarttua. Okei, mä voin tarttua siihen vittu. Mä olin siitä iloinen, että tiedätkö, suurin osa elokuvasta, tää on kuvattu oikeissa lokaatioissa. Tiedätkö, että on kuvattu mettissä ja kukkuloilla, toisin kuin tuossa vitun 10,000 BC paskakasassa, mikä oli niinku about puolet oli studiossa. Niin tässä on menty oikeasti sinne vitun Skotlantiin tällään kuvaan. Se näyttää hyvältä. Paitsi se kohtaus, missä ne on siellä järven jäällä. Oi vitsi, se on niin studiossa kuvatun näköinen, ihan niin onkin. Ja okei, joo, mä ymmärrän. Olisi vähän vaikea kuvata jollain oikealla järven jäällä niin tämmöistä kohtausta, missä niin kuin, tiedätkö, joukko sotilaita tippuu sinne jäihin. Ja siis niin tämä yrittää hirveän niin kuin, tiedätkö, epätoivoisesti olla niin uusi gladiaattori tai joku tämmöinen vastaava spektaakkeli, historiallinen spektaakkeli, mikä muistetaan, mutta mä en tiedä, ei tää vaan niin kuin oo. Tää ei vaan onnistu oikein missään sektorilla ole mitenkään niin kuin näyttävä tai mitään. Ei mitään. Dialogi on ihan naurettavaa paskaa, vittu. Tapahtumat on ihan huttu höpö hommaa, vittu. Ihan täyttä, vittu. Mitään sanottu paskaa? Onks mä sanonut paskaa jo aika monta kertaa tässä lähetyksessä? En tarpeeksi, tuun sanoa vielä aika vittu monta kertaa. Ei vittu. Onko tässä mitään hyvää? Onko tässä mitään hyvää, mä mietin? No, okei, Clive Owen, ei se varmaan huonon, siis niin kuin näyttelijät oli hyviä, eikä kukaan nyt varmaan huonosti näytellyt siinä. Ainoa vaan, että niillä ei kauhean mitään niin kuin merkityksellistä tekemistä tässä elokuvassa kyllä. Niin, joo, tässä on Keira Knightley ja sekin vähän häiritsee. Okei, tää on ehkä vähän tämmöistä niin kuin nitpickiä, vähän niin kuin asiaa tikusta kyllä, mutta aina vähän häiritsee, kun joskus 10,000 BC tai sitten elokuva, kun sijoittuu pimeälle keskiajalle, niin ensinnäkin se, että siellä puhutaan just, että minä haluan olla oman kohtaloni herra ja vittu, mä haluan mennä metsiin ja vittu, perustaa oman maatilan ja vittu, kasvattaa siellä niin kuin 20 lasta ja rakentaa kirkkoja ja tämmöisiä. Näin niin kuin esimerkkinä. Ja sitten se myöskin, niin kuin, tiedätkö, kaikki näyttää tosi hyvältä. Kaikki on tosi terveen näköisiä. Kaikilla on vitu hyvät hampaat. Ja Keira Knightley, niin se on joka vitun kuvassa sillä, että se on just tullut niin kuin, tiedätkö, maskeeraamosta. Tiedätkö, se on just meikattu ja vittu käynyt kampaajalla. Top notch vittu. Just semmonen keskiaikainen niin kuin barbaarimuija, mitä mä voisin kuvitella, mikä asuu tuo mettissä, saatana, syö sammalta ja vittu heittelee kiviä, saatana, huvikseen tällä ja vittu syö jonkun satana orvan perseen. Nälkä tulee, niin just ton näköisiä ne on siinä. Ihan paska. Mitä mä oon tuohon Videospace-arvosteluun pistänyt siihen, niin. Oho, mä oon 2 tähteä pistänyt kyllä.
Nyt mä oon ollut vähän huoli. No joo, mä oon 2 tähteä pistänyt kyllä. Vihtori Simper, paska savitsatti. Live onneksi ei ole paska, kiitos. Toivottavasti ei pätki enää siellä joillakin tyypeillä. Ja ei, tätä ei ollut hauska katsoa, Johan Lustig. Tätä ei ollut hauska katsoa. Mä en ainakaan viihtynyt kauheasti tämän parissa. No sanotaan näin, että okei, tämä on Director's Cut, niin ilmeisesti tässä on merkittävästi pidempi se lopputaistelu. Se oli jokseenkin verinen, mutta ei nyt puhuta mistään Braveheartista vielä, mutta kyllä sen päitä lähti irti ja lensi käsiä irti ja tällä, että niin, kai siinä oli ihan jotain viihdyttävyyttä, mutta Dominic Sena oli ohjannut ja Antoine Fuqua. Ja sehän ohjasi mun mielestä tätä ennen ton Training Day. Mä en tiedä, oliko siinä välissä vielä joku muu. Mutta taitaa olla aika lailla väärä henkilö ohjaa niin kuin tämmöistä elokuvaa. Ja siis tämmöinen elokuva, jos mikä, se tarvii särmää, tiedätkö? Ei se voi olla tuommoista diibadaaba jutustelua, tiedätkö niin kuin vankkureissa ja hevosen selästä. Ja esimerkiksi Gladiatori, vaikka ei se mun mielestä mikään maailman paras elokuva, mutta siinä on särmää. Siinä on tosi paljon särmää kyllä. Ja niin, pahiksen pitäisi olla hyvä näissä. Braveheartissa on vitu hyvä pahis. Gladiatorissa on vitu hyvä pahis. Tässä Stellan Skarsgård, ei se saa edes kauheasti ruutuaika. Se on vaan semmonen yrmö, että joo, vittu tappakaa se tänään. Mä menen kuselle tästä, tappakaa niin satana. Mä käyn paskalla, tappakaa lisää silloin. ei se nyt noin sano, mutta ne. En mä, no armostakaa, hyvin heikko 2 tähteä annetaan tälle, joo. Mitäs siellä on sanottu? Joku jäätikkökohtaus. Joo, se oli jäätikkökohtaus, se oli naurettavasti tehty kyllä. Ne ei ampunut jäätä jouskarilla, siinä oli se yksi äijä, mikä, okei, minä menen hoitelemaan. Se taisi muuta itse olla se oli se oliko se Ray Winstone vai kuka Ray, jompikumpi niistä Raystä kuoli vähän aikaa sitten. Oliko se justiin toi Ray Winstone? Okei, tässä oli Hans Zimmerin musiikit, ne oli ihan hyvät. Joo. Ja näitä elokuvia tuli tosi paljon siinä Gladiatorin vanavedessä ja eiköhän voida sanoa, että Gladiator oli niistä paras. Jos mietitään joku, mikäs se oli se elokuva, se, missä on Brad Pitt ja sitten toi Erik Bana, se... Vittu, nyt mä unohdin sen. Mikä se leffa? Troja, kiitos. Troja. Sitten tuli se, vittu, Ridley Scottin Robin Hood. Mä haluan katsoa Robin Hoodin paskasaavien varten. Siis se on vittu niin paska, mä muistan, se oli niin paska elokuvakokemus kuin vaan voi olla. Sen mä haluan joskus paskasaavittaa kyllä, mutta siis sitä mä en ole sen jälkeen nähnyt. Mutta noita tuli paljon siihen aikaan ja tää oli yksi niistä. Eikös muuten ole toinenkin elokuva, jonka nimi on King Arthur? Se on tässä vähän tätä myöhemmin tehty. En ole nähnyt kyllä. Joo, mutta eiköhän tästä ole puhuttu ihan tarvitse. Kingdom of Heaven tuli, Aleksanteri tuli, Apokalypse. No Apokalypse ei mun mielestä ehkä kuulu samaan sarjaan. Eikös Apokalypse tullut vähän ennen kuin Gladiatori? Tarvitsisi kyllä toi Apokalyptokin nähdä uudestaan. Joo, ja hei, Come and See, se on tulossa 85 vuoden leffoissa sitten, että mä oon melkein kattonut seuraavan satsin 85 vuoden leffoja, että tulis kyllä, en mä nyt lupaa taas mitään, mutta sanotaan, että tässä ei nyt kestä niin kuin useita kuukausia seuraavaan 85 vuoden lähetykseen kyllä, että kyllä se on niin kuin aika lailla lähiaikoina tulossa sitten kyllä. Conan Barbari on kyllä kestänyt aikaa paljon paremmin kuin Gladiator. Kyllä, olen täsmälleen samaa mieltä. Ei vittu. Ei vittu. Katsojien lahjoituksista löytyi helmiäkin. Hamekyttä 3. Katselin tämän, oliko se toissa päivänä sitten aamukävelyelokuvana kyllä ja
Odotin tosi paskaa ja itse asiassa sai juuri sitä, mitä halusin. En ole nähnyt Hamekyttä ykköstä enkä Hamekyttä kakkosta, mutta olettaisin näin, että tää on niinku se de facto Hamekyttä seikkailu. Elikkä elokuvan oikeahan nimi on toi Big Mamas, Like Father, Like Son. Ja oliko se Big Mamas joku se ensimmäinen, Big Mama jotain, tiedätkö? Mutta näissä elokuvissa tämmönen niinku tää high concept idea on siinä, että Martin Lawrence on semmonen, tiedätkö, huumekyttä tai superkova etsivä, joka suorittaa vaarallisia tehtäviä sitten ja se aina jotenkin joutuu piiloutumaan sitten rikolliselta. Mä en tiedä mitä edessä osassa tapahtuu, mutta tässä käy sillä lailla ikävästi, että kun ollaan tekemässä jotain huumekauppaa ja vaihtamassa jotain muistikorttia, taas joku vitun bullshit McGuffin siinä, niin sen poika sattuu olemaan sitten, tulee pyytää sinne autoon isältään nimmaria sen sopimukseen, että se tekee levydiilin sitten levymogulin kanssa. Ja no, se samaan aikaan tapahtuva keikka menee pieleen ja se tulee ammuskelukohtaus ja näin ollen sitten tämä Martin Lawrence joutuu jälleen kerran tekeytymään Big Mamaksi ja tällä kertaa tämä poikakin sitten joutuu pukeutumaan naiseksi sitten vahvan meikkauksen alle ja nämä yhdessä sitten menevät tämmöiseen tyttöjen asuntolaan, jossa he sitten etsivät tätä muistitikkuja ja kyllä te voitte kuvitella, kuinka paljon hassuja kohtauksia tästä tulee sitten, että on tämmöinen läskimummeli, mies esittää läskiä mummelia ja sitten on tämmöinen tyttö, joka sitten onkin poika sitten siellä, 17-vuotias poika. Ei saatana. Tässä on niinku esimerkki siitä elokuvasta, joka menee niin sieltä, mistä aita on matalin. Tässä ei ole mitään tässä elokuvassa. Tässä ei ole hauskoja kohtauksia. Okei, se oli joku homovitsi, millä mä lievästi hymähdin tässä, ja se oli tosi mieto homovitsi. Tää on niinku tosi kiltti elokuva kaiken lisäksi. Tässä ei ole mitään ronskia, ei mitään räävittömyyttä. Tää on tehty lapsille varmaan tää elokuva. Niin varmaan onkin kyllä. Ja tässä oli paljon hip-hop-musiikkia ja rap-musiikkia. Ja täytyy sanoa, että niinkin paljon kuin mäkin rakastan hip-hop- ja rap-musiikkia, niin mun täytyy sanoa, että ne kohtaukset oli tämän elokuvan parasta antia. Silloin tässä oli jotain niinku svengaavaa, tiiäksä, jotain, minkä tahtiin kävellä siinä kävelymatolla näin. Mutta muuten tää oli niin vitun vaivaannuttavaa, epähauskaa vitun sanailua tällainen, niin taas ehdottomasti tämä olisi kaivannut jotain vähän ronskimpaa otetta siihen, mutta nämä on halunnut maksimoida niin kuin kaikki tuotot, että niin kuin killikin pääsee katsomaan tätä kyllä jo. Tässä on Martin Lawrence kyllä, ja sitten joku tämmönen äijä Brandon T. Jackson, mä en tiedä, onko se joku kuuluisa äijä, tää oli mulle ihan uusi tuttavuus kyllä, joo. Ja mua niinku ihmetytti siinä, kun mä kattelin tätä filmiä ja nautin täysin rinnoin, niin ihmetytti siinä, että niinku, miten ne niinku, siis nämä maskeeraukset on tosi monimutkaiset ja vaativat, miten ne niinku, teeksä, pukee itsensä niinku, nää niinku, vittu mä voisin kuvitella Martin Lawrencekin, niin tätä elokuvan kuvauksia varten, niin se on varmaan käynyt maskissa, niin ne on varmaan 3 tuntia mennyt joka päivä siihen maskiin. Mutta ne niin kuin mä käyn suihkussa, niin sitten ne tulee normaalinaamana. Ja sitten vittu, hei, meidän pitää pistää naamia tai valepuvut päälle ja sitten ne menee vaihtaa vaatteet ja se on niin kuin näin. Molemmat on niin kuin ihan täysissä niin kuin naiskuoseissaan siinä. En mä tai. Mutta niin tää nyt ei varmaan se elokuvan suurin ongelma, vaan suurin ongelma on just se, että tässä ei ole mitään. Tää ei ole hauska, tää ei ole nokkela, tää ei ole mistään mitään. Tää ainoa vetonaula on se, että vittu Martin Lawrence pukeutuu naiseksi ja tää toinen äijä kanssa, tää Brandon T. Jackson, mutta muuten nada, nothing. You're dead to me, dead. Mä en keksi mitään muuta sanottavaa tästä. En aio katsella Big Mamas 1 ja 2 elokuva. No ehkä jos joku lähettää ne siellä lahjoitusboksissa, kai mä ne sitten katon vittu. Mutta mä lupaan, että mä en nauti niistäkään. Niin kuin olisi edes jotain. Edes jotain niin kuin typeriä, huonosti tehtyjä juttuja. Mutta kun ei tässä ole. Tässä ei ole mitään. Tässä ei ole.
Mä oon sanonut tonkin monta kertaa tänä iltana, mutta ei juuri mitään mihin tarttuu. Paitsi Martin Lavreen se muhkee satana me lavastettu perse saatana. Se on jos ette kuulu, niin mä sanon, että 1 vitun tähti. Se on aivan liikaa tosta vitun paskasta. Jos ette nähnyt vielä, niin noin, saatan. Onko kukaan nähnyt noita Big Mommas 1 ja 3 elokuva? Tai 1 ja 2 elokuvaa? Onko se... En mä Okei, vittu, ei tarvi vastata. Toi oli retorinen kysymys. Niin kuin, mä en usko, että ne on niin kuin sen parempia kyllä. 1 tähti on liikaa, se on ihan totta kyllä. Tää menee vielä huonommaksi. Rest assured. Okei, ei toi seuraava elokuva, ei se nyt mun mielestä niin huono ole, mutta... Tää on, oikeastaan seuraava esimerkki on ehkä hyvä siinä mielessä, että niin kun leffa, mikä ei mun mielestä ole ansaitte niin paljon paskaa, mutta siinä on paljon pointteja, mistä mä haluan kyllä keskustella kyllä. Joo, kyllä. Niin. 3D-elokuvan suuri airue. James Cameron ohjasi vuonna 2009 elokuvan Avatar. Tää on mun ymmärtääkseni vielä tänäkin päivänä niin kun maailman historian menestyksekkäin yksi elokuva. Tienannut yli $2 miljardia lippuluukuilla. Tää on mun mielestä hämmästyttävä suoritus kyllä. Mutta mikäpä nyt olisi tarpeeksi James Cameron, hän on King of the World. Mä hommasin tän 4K editionin ja mä rupesin miettimään, että hetkinen, tää on 2009 vuoden elokuva. Tää on varmasti upscalattu nämä efektit. Tää näyttää silti aivan saakeli hyvältä, siis tää 4K. Tää on vitun tarkka, vitun terävä. Vai voisiko kenties olla niin, että ne olisi rendattu niin kuin 4K:na uudestaan ne efektit? Mä en tiedä. Mä en löytänyt näistä ekstroista mitään selitystä tälle asialle. Joo, mutta itse elokuvahan siis kertoo, se oli se Jake-niminen äijä, joka veli on sitten ollut täällä avaruudessa töissä ja on löytynyt tämmönen Pandoran planeetta sitten, jossa asuu tämmöisiä navi-inkkareita, joita sitten tämä mega-yritys sitten yrittää ryövätä sitten materiaalia siitä, että ne yrittää kolonisoida tämän planeetan ja niillä on tämmöinen tekniikka, että semmoisia avatar niin kuin klooneja, jotka näyttää näitä alieneiltä, niin pystytään ihmisen tietoisuus siirtää heidän aivoihinsa sitten. Ja nämä jotenkin vähän epäselvä se juoni, että miten ne oikeastaan yrittää tehdä sillä. Että ne jotenkin yrittää niin kuin soluttautua niihin naveihin ja niin kuin ymmärtää sitä kulttuuria paremmin, mutta sitten siellä se Steven Langin johtava palkkasoturi-armeija siellä sitten paikan päällä, joka on päättänyt sitten vähän nopeuttaa näitä asioita siellä Pandora-planeetalla ja päättää sitten jyrätä kaikki nämä navit. Ja sitten tämä Jake samaan aikaan, tai se on aikaisemmin mennyt sitten tänne navien seuraan, ja jälleen kerran sama kuvio toistuu tässä kuin tässä King Arthur-elokuvassa, eli sotilas, joka työskentelee toisen laskuun, niin sitten soluttautuu toiselle puolelle, ja sitten pikkuhiljaa huomaa olevansakin työskentelyn väärällä puolella, jolloin hänestä tulee sitten tuleekin sitten hän niin kuin kääntää takkia niin sanotusti. No. Ei, tää nyt mun mielestä, siis tää on ehkä vähän liioiteltu taas paskasaavissa tää elokuva kyllä, mutta niin kuin mun mielestä tästä kuuluu asiaan keskustella tästä elokuvasta, koska niin. Sanotaan nyt, aloitetaan näistä hyvistä asioista, siis niin kuin ottaen huomioon, että tää on 3D-elokuva ja tää on tehty vuonna 2009,
Tää näyttää todella hyvältä vielä tänäkin päivänä. Siis mä en voinut uskoa, siis kun mä kattelin 4K:lta. Tää on aivan törkeä hyvän näköinen elokuva. Harmi, että tässä Steelbookissa, mikä mulla on, niin täällä ei ole mukana siis sitä 3D-versiota. Mä en voi ymmärtää, että minkä takia ne ei pidä sitä 3D-versiota messissä tässä. Olisin voinut jopa katsella vielä 3D-versionkin sitten, koska niinku tää oli niinku kuitenkin airue tälle tekniikalle ja näin. Mä muistan, me mentiin elokuvateatteriin kattoon ihan isolla porukalla ja mä muistan, kun mä näin se oli toinen 3D-elokuva, mitä mä olin nähnyt tällä Real 3D:llä ja se ensimmäinen oli muuten se Matka maailman keskipisteeseen, mikä oli aika paska filmi. Mutta tämä mä näin, ja siis mä muistan kuinka aidosti henkeä salpaavaa tämä 3D-efekti oli. About ensimmäisen, tiedätkö sen puoli tuntia, sitten sen unohtaa se efekti. Niin. Ja siis niin nämä animaatiotekniikat, miten nämä on tehty. Siis tämä on animaatioelokuva. Mutta siis se on fotorealistista animaatioa, ja siis vielä tänäkin päivänä tämä on kyllä niin kuin todella, todella hyvin tehty elokuva. Mutta siis mä en vittu vaan ymmärrä sitä, kun on tämmöinen tekniikka käsissä, se on tosi hienosti rakennettu tämä Navi-planeetta. Siis ja siis huomaa, että James Cameron on erittäin keskittynyt ja fiksautunut kaikkeen näihin niinku fysiikkaan ja tekniikkaan ja kasvillisuuteen. Se on tosi vimpan päälle suunniteltu, miten se on niinku, tuntuu, että se olisi toimiva ekosysteemi. Ja se on hienon näköinen, siis kaikki nämä tämmöiset neon hehkuvat kasvit, mitä siellä on, ja nämä kaikki niin kuin erilaiset widgetit, mitä siellä roikkuu puista ja tällä, ja hienoja ideoita. Mutta siis periaatteessa, jos tästä poistaisi avaruusalukset ja sitten nämä navit ja vaihtaisi ne hevosiin ja sitten intiaaneihin, tämä ihan sama tarina voisi tapahtua niin kuin maapallolla kyllä. Yksi semmoinen innovaatio, mikä tässä on se, että nämä navit pystyy kytkeytymään niin kuin niihin toisiin eläimiin, niin sitä ei oikein voisi intiaanitarinassa tehdä sitten, mutta muuten kyllä oikeastaan. Mä en keksi mitään tässä. Tämä siis elokuvan suurin ongelma on se yksinkertaisesti, tämä on niin vitun kliseinen, tämä on niin vitun yllätyksetön elokuva ja myös hengetön elokuva, myös vitun hengetön elokuva. Nykyäänhän on aina muotia haukkua, että joku on Mary Sue, tiiäksä, että se niin kuin heti osaa kaikkia nämä. Hei, Jake on Mary Sue. Se on niinku, let's fucking face it. Jake, se saa jalat alleen, kun se on pyörätuolissa, se saa jalat alle. Yhtäkkiä se on ihan vitu hyvää pataa näiden navien kanssa. Sekin jää vähän epäselväksi, että onko se nyt sitten oikeasti, niinku, tai mitä ne muut navitutkijat on tehnyt siellä? Eikö ne ole niinku jutellut näiden navien kanssa? Mutta tuntuu, että jostain niinku ihan ilman syytä ne luottaa tähän Jakeen todella paljon. Ja sitten totta kai Jake rakastuu siihen yhteen, mikä se on, Mykelti Williamsonin näyttelemään Navi Muikkiliin siinä sitten. Ja niin vitun kliseinen rakkaustarina tässä. Ja sitten siinä tulee, koska tarina vaatii, niin tulee pieni särö siihen, kun se paljastuu, että okei, mikä se suunnitelma oli aikaisemmin. Niin mitä se tekee se Jake? No se menee hyppään sieltä jostain vitun vuodolta sen punaisen lohikäärmeen selkään. Se saa sen niin kuin näin koulutettua. Kukaan vittu ei siinä planeetalla ole ikinä saanut tehtyä sitä, mutta Jake sai sen koulutettua. Ja sitten se on jotenkin niin voittamaton ase, että siis kaikkia näitä supermekhejä, näitä avaruusaluksia, pommeja, vitun droneja ja rypälepommeja, vittu varmaan ydinpommeja vastaan, niin nämä navit pystyy yhtäkkiä taistelemaan tosi tehokkaasti siis niitä vastaan. Ei tää nyt ole mun mielestä huono elokuva. Tää on varmaan, siis tää niinku toimintakohtaukset on itse asiassa aika hyvin tehtyjä ja myös niinku mukaansa tempaavia, tiedätkö, että kun, varsinkin siellä lopussa, kun tää Jake tappelee sen Steven Langin, sen Mekhi-robotin kanssa, siinä on oikeasti potkua kyllä. En kiistä sitä yhtään kyllä. Mutta huono puoli vaan on tässä, että siis tää on animaatioelokuva, no sinänsä okei, kaikki tyylillään, mutta kun jos ne olisi vittu, ne olisi viittynyt vähän niin kuin nähdä vaivaa siihen, että kun on tämä tekniikka käytössä, tehdään vähän niin kuin uudenlaista maailmaa. Niin kuin halutaan tarjota myös elämyksiä myös niin kuin ihmisille, jotka ei välttämättä niin kuin ole niin kuin, tiedätkö, science fictionin ystäviä. Niin kuin jotain vielä, pieni. Kaikkien asioiden ei tarvitsisi tapahtua niin kuin, tiedätkö, jostain niin kuin käsikirjoitusmanuaalista otettuna. Näin. Ai Mykelti on vielä. No mikäs muija se tässä sitten on? Zoe Saldana oli se muija, joo, sori.
Joo. Katsoinko Dread 3D, kun joku lahjoitti sen? En oo kattonut. Mä oon nähnyt 3D:nä se kyllä elokuvateattereissa. Täytyisi kyllä katsoa se uudestaan kyllä. Ja siis mä haluaisin nähdä kyllä Avatarinkin. Voin katsoa Avatarin kyllä kun jos jostain saan sen 3D-version käteen, niin voin katsoa sen vielä uudestaan sitten. Ja nythän tulee Avatar 3 sitten, ja sitä mä halusin vielä puhua tässä, että niin kun, hei, kysymys katsojille. Tiedätkö sä ketään, joka fanittaa Avataria? Ihan oikeasti. Oletko sinä tai joku sinun tuttusi semmoinen henkilö, joka fanittaa Avataria? Tietääkö kukaan henkilö, joka fanittaa Avataria? Tai tiedätkö kukaan, joka tuntee henkilö, joka fanittaa Avataria? Okei, Niko 75 muksut. Olisiko tämä ollut parempi Niko Mastoraksen ohjelma? Aivan varmasti. Okei, Raasei Spiritwood tunnistaa yhden. James Cameron itse fanittaa Avatar. No se on kyllä suurin fani, kyllä. Ja mä en tiedä isompaa James Cameron fania kuin James Cameron itse kyllä. Niin Rauli ja Jape puhuu kyllä aina tuossa, se on kyllä ihan totta. Ne ei malta kyllä olla puhumatta Avatarista kyllä, se on joka lähetyksessä, joka ohjelmassa, että Avatari joku se on niin vitu. Mutta joo, mun pointti oli siinä, niin kuin, miksi mä kysyin, on se, että niin kuin, tämä on maailman suosituin elokuva. Tämä on about puolet niin suosittu kuin Titanic. Mä ymmärrän Titanicin menestyksen kyllä. Se on semmoinen universaali rakkaustarina kyllä, yhdistettyneen hienoon toteutukseen. Ei tietenkään mun suosikkielokuvia, mutta mä ymmärrän, miten se on menestynyt niin hyvin, mutta mä en ole ikinä ymmärtänyt, minkä takia Avatar on menestynyt niin hyvin. Ja varsinkin, kun Avatar 2 tuli enemmän kuin 10 vuotta myöhässä, 15 vuotta myöhässä, mä olin aivan varma, että se floppaa aivan täydellisesti. Ja vielä mitä? Avatar 2, onko se 3. katsotuin elokuva maailmassa? Ja nyt eletään vielä tämmöistä pandemian jälkeistä aikaa, tai vielä pandemia-aikaa. Niin kuin, miten James Cameron on tehnyt sen? Miten tämä on onnistunut niin hyvin? Mä en ymmärrä. Siis mä en vaan vittu ymmärrä. Vittu, jos joku pystyy sen selittämään mulle, niin I'm all fucking ears. Mun täytyy ottaa paskajuomaa nyt väliin. Minkälainen peli on Niko 75 Avatar-peli? Ei kyllä elokuvien ystävänä pysty ymmärtämään, miten toi vetoaa ihmisiä. Erikoistehosten lisäksi mitään vakuuttaa. Niin just. Ja voisi olla niin kuin, tiedätkö, siis sekin, että niin kuin, tiedätkö, tämä aihepiiri ei niin kuin houkuttelisi isoja ihmisiä, niin isoja määriä ihmisiä katsomaan sitä. Niin kuin mä voin ymmärtää, että miksi Titanicia käy, ihmisiä, jotka on käynyt sen 10 kertaa katsomassa, ne nauttii sitä rakkaustarinasta ja sitä dramatiikasta, ja se on oikea asia, mikä tapahtuu, mutta niin kuin, on vaikea jotenkin nähdä, että avaruusmurfeja käy kattoon niin kuin 10 kertaa joku äijä tai nainen. Retrotero heittää 10, voitko katsoa Auringon valtakunnan? Et pety. Pitää muistaa, että se on fantasia-elokuva naamioituna sotadraamaksi. Ehkä 25% leffasta on oikeasti totta. Williamsin musa alleviivaa musalla tätä. Kyllä, totta kai voin katsoa, mutta siis mulla ei ole sitä. Miltäs vuodelta muuten Auringon valtakunta on? '87. No viimeistään mä katon sen sitten 87 vuoden leffat lähetyksessä, että parin vuoden päästä viimeistä. Joo. Mutta joo, Retrotero. Kyllä, ilman muuta. Ennemmin tai myöhemmin. Niin kuulemma on Christian Balein ensimmäinen elokuva. Joo, mutta minä en ole nähnyt otan 2 vuotta. Minä en ole nähnyt Avatar 2, mutta kai se nyt pitää sitten Abassin kanssa mennä kattoon, jos Abassi suostuu edes lähteä. Abassihan vissiin vihaa yli kaiken Avatarin. Mutta kyllä kai Abassi lähtee meitsin kanssa leffoihin, jos mä sanon, että mennään katsoa Avatarin. Se on varmaan okei, selvä. Selvä.
onko sulla joku A-paikka, mihin voi lähettää paskaa? Kyllä mä asun jossain talossa. Joo, hei, trashvideofinland@gmail.com, lähetä siihen mailia, niin mä voin antaa mun osoitteen siihen sitten, jos sulla on jotain paskaa lähetettävänä. Kohtahan tulee arvonta vissiin taas, niin siellä lukee se trashvideofinland@gmail.com. Ai niin, meillähän oli jo paska-arvonta. Tuleekohan meille toinen paska-arvo? Mutta kyllä mun täytyy sanoa, vielä jos Avatarista, lisätään vielä Avatariin se, että näin sen elokuvissa olin sillä lailla, että se oli vähän semmoinen shokki. Se oli kaikki nämä uudet tekniikka ja se, niin kuin, se oli hieno ilta. Mä muistan, että se oli tosi hieno ilta. Me oltiin isolla porukalla ja mentiin katsoa uusinta ihme-elokuvaa sitten. Ja kyllä mä muistan, että kyllä semisti, en varmaan kukaan sano, että niin kuin kamalasti ihastelisi niin kuin sitä niin kuin elokuvana, mutta oltiin kuitenkin elokuvan lumoissa sen tekniikan takia, sen kaikkeen niin kuin mäiskeen ja maailman luomisen ansiosta kyllä. Ja sen jälkeen me katsottiin se Sami ja Matsin kanssa, otettiin kaljaa ja katsottiin, ja se oli kyllä niin karmeita paskaa silloin. Samana iltana katsottiin myös Armageddon, mikä oli huomattavasti parempi elokuva kyllä. Mutta nyt kun katselin sen 3. kertaa tuolla 4K:lta ihan omassa rauhassa, niin mä tykkäsin sitä enemmän kuin tällä toisella kerralla. Mutta mun mielestä se rajoittuu, se mun mielestä niin kuin lukkiutuu siihen niin kuin 3 tähteä. Ihan jees, ihan ok, mutta niin kuin, mun on vaikea ymmärtää sitä kulttuuria siellä taustalla. Sanoko joku arvonta, sanoo Tutipuntti? Kyllä sano, minä sanon, ja Niko sanoo 10 euron vuolta, jos tulee arvonta, jos viski maistuu. Kyllä maistuu, Niko. Todellakin maistuu. Minkälainen se Avatar-peli oli sitten? Mennäänkö sinä Avatar-ukkelilla ja juntataan sarvia toisten olioiden perärööristä sisään? Joo. Joo, mutta joo. Avatar oli varmaan tämän listan paras elokuva, sillä on ihan vilpittömästi kyllä. Ja hei, Armageddon, jos tulee 4K:lle, ihan varmasti ostan. Se on älytön elokuva. Mä nautin siitä kyllä tosi paljon. Se on pöliä elokuva. Mutta mielestäni Michael Bayn pöljyys, tai siis Michael Bayn kiistatta paras elokuva on mun mielestä The Rock. Sitten tulee, hyvänä kakkosena tulee toi The Rock. Bad Boys 1. Ja Bad Boys 2 ei mun mielestä kauhean kauaksi mene kyllä Bad Boys 1. Se Bad Boys 2 ongelma on vähän se, että se on vähän liian pitkä. Sitten tulee toi Armageddon varmaankin, joo. Retrotero sanoo, että mä en usko, että Avatar pääsee 2 miljardiin. 2 oli pitkän ajan jälkeen kiinnostavuus, 3D taas. Onko vielä? No, Chah 2 tulee 2025. Mikä Chah 2? Chah 2. Onko se joku, näitä jotain kiinalaisia filmejä taas? Ai siis Avatar on oikein PlayStation 5. Jaa, wow. Joko on räntätty aiheesta Mortal Kombat 2 Annihilation. Ei ole, valitettavasti se ei ole tässä lähetyksessä, mutta ihan varmasti sitten kun tulee uusi Mortal Kombat-elokuva, sehän piti tulla nyt jo syksyllä. Mutta sitten kun se tulee oikeasti ulos, se on lykätty, niin sitten kyllä varmasti tulee Mortal Kombat-asiaa sitten. Kaikki Mortal Kombatit, ja kyllä olen nähnyt Mortal Kombat 2 Annihilation. Mutta se onkin sitten toinen tarina se. Joo, Transformersi, ei vittu on paskoja, ei saatana. Ystäväni Christopher Leen kanssa, ei se Christopher Lee, vaan Christopher Lee Hokkanen, joka näyttelee muun muassa Bring Me the Blood of the Werewolf ja Revenge of the Earthquake-elokuvissa, joka myös on mahdollista voittaa arpajaispalkintona tuolla minun takanani siellä sitten. Niin mentiin, mä en muista mikä se syy oli.
vittu mentiin katsomaan Transformers 3, ja mä olin sieltä jossain vaiheessa, että hei, koska tää loppuu? Miten tää niinku jatkuu ja jatkuu? Tää on niinku tuhottu tää kaupunki varmaan niinku 50 kertaa jo. Niinku Chicago on vittu, mä lautat siellä on pilvenpiirtäjiä. Montako 100 pilvenpiirtäjää Chicagossa on, mikä voi räjähtää? Niinku vittu ihan höttö paskaa, niinku hyh. Ja hei, mulla on myös Mortal Kombat Legacy TV-sarja. Se on tossa lahjoitus DVD:nä, on odottamassa sitä hetkeä, kun tulee toi Avatar 2. Ei kun Mortal Kombat, seuraava. 226 ihmistä rakastaa paskan tuoksua. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja käske kaverinkin tilata paskakanava, jos ei ole vielä tilattu. Ja paina hei tykkää, jos tykkäät paskasta. Kenties mä teen joskus toisenkin paskasaavi lähetyksen sitten, jos tää saa suosioon ja on kaikin puolin tykätty formaatti, niin why not? Siis parempi on tehdä kyllä videoita, mutta mä nyt ajattelin kokeilla välillä tätä kyllä. Hei joo, siis Vanska, oikeesti, mä haluan Speed 2. Mä en oo ikinä nähnyt Speed 2. Mä haluaisin nähdä Speed 2 kyllä. Ja todellakin paskasaaviin kuuluisi varmaan, mutta kiitos Vanska! You're the man. Hän on, Janska Vanska on palannut taas pitkästä aikaa. Otetaan nyt Vanska, vähän juoma. 142, kyllä varmaan tulee toinen arvot. Se on Disneyllä on Speed 2, mutta mulla ei ole Disney Plus. Miksi sulla on hyllyt tyhjinä takana? Siis Speed 2 löytyy elokuvadivarista varmasti. No ei ole kyllä löytynyt, mä oon itse asiassa koittanut etsiä. Se on hyvä kysymys, miksi mulla on hyllyt tyhjänä. Mä organisoin uudestaan hyllyjä. Mä oon kattonut katsomattomia filmejä niin paljon, ne on nyt tyhjinä. Se on ihan totta. Se tarvii jotain täytettä. Ja se on vähän niin kuin work in progress. Mä yritän hoitaa siihen jotain seuraavaan lähetykseen jo sitten kyllä. Mikä on Paskin juhlajätkä jakso? 2 euroa Janne S. Kyllä mun mielestä meidän Paskin juhlajätkä jakso se on Rantalan oma jakso. Se ei mun mielestä toimi. Se on semmoinen jakso, mikä mun mielestä se huumori ei mene perille, siis se on liian tämmönen 4 seinää rikkova jakso, liian tämmönen itsetietoinen jakso. Mutta mä halusin, että me tehdään yksi semmoinen jakso, mutta se ei mun mielestä niinku, se ei toimi niin kuin sen pitäisi toimia. Joo. Ja Ghost Dogi heittää kultosta, mä haluan ekan Suicide Squadin saaviin, onhan siellä Margottikin. Tiedätkö, mä oon kattonut Suicide Squadia, mä oon kattonut sitä jopa 20 minuuttia. En kuseta. Se taisi olla sillä lailla, kun me oltiin hakemassa Tommi ja Milla häihin viinoja tuolta laivalta ja oltiin ryypätty koko päivä. Sitten mä tuli himaan ja sit vähän sillä lailla, että ei niinku sellainen, siis edellinen päivä oltiin ryypätty, mutta ei enää sinä päivänä, mutta sitten sellainen, teekö sä levoton olo, kun sä tulet reissusta. Niin mä pistin Suicide Squadin pyöriin ja okei, tää on tämmönen filmi ja sit mä menin nukkuun ja sit en varmaan saanut unta, mutta en mä ikinä palannut sitä katsomaan. Se oli Netflixistä silloin. Noniin. Ei jumalauta, Margot voisi tehdä parodia Suikkari Squad. Minä näyttelen miespääosaa tässä kyseisessä elokuvassa sitten. Se on sovittu. Kättä käsipäivää päälle sitten jo. Vittu tää kanavan virallinen kalja hiihop kusetta. Mä en ole muuten vähän aikaa hiihoppia juonutkaan. Nyt mulla on sandelsia tässä. Nonni. Ei vittu, seuraava. Okei, hei. Mulla onkin tässä listalla on itse asiassa mulla ei sitä fyysisenä. Onneksi! Herra jestas. Herra Jumala. No niin, seuraava Vilmi. Mä lataan kuvan tähän nyt teidän ruutuun. Mä katsoin tän Amazon Primeilta. Tää oli mun ymmärtääkseni Raulin mielestä viime vuoden paras elokuva, mitä se kävi kattoo elokuvateatterissa. Joo. Elikkä
Eli Rothin ohjaama viime vuoden 2024 elokuva Borderlands, joka ymmärtääkseni perustuu videopelisarjaan sitten, jota en ole ikinä kyllä pelannut. Minä en tiedä, mitä siinä pelissä tapahtuu, mutta ilmeisesti tämä on jonkin sortin tämmöinen Fallout-tyylinen, voisiko sanoa third person shooteripeli sitten. Kertokaa ihmeessä sinne chattiin, jos tiedätte, minkälainen peli Borderlands on, koska se, mistä se mua kiinnostaa, näin. Mutta tässä ohjelmassa kuitenkin, ja tässä kanavalla keskityn lähinnä elokuviin, niin tämä elokuva siis kertoo tämmöistä Lilithistä, jota siis esittää toi muija mä tykkään tästä naisesta, tämä naisnäyttelijä sori, mun täytyy heti luntata, että mä nyt alkaa vähän viskihöyrykin nouseen päähän, niin ei muista niin välttämättä niin hyvin. Niin, toi Cate Blanchett. Cate Blanchett esittää Lilith-nimistä jonkin sortista palkkasoturia, avaruustaistelijaa sitten, joka palkataan sitten, se on keskellä hommaa ja semmoinen rikollispomo sitten tulee sanoa sille humoristisessa kohtauksessa, että no niin, nyt sulla on uusi tehtävä, että eti mun tytär, että se on tärkeä henkilö ja näin, että saat siitä about, 100 miljoonaa tai jotain semmoista. Ja no, se lähtee sitten Pandora-planeetalle. Kaikista planeetoista. Taas Pandora. Miksi taas Pandora? Neenko, vittu, Pandora. Se on se bändikin, saatana. Oi, Pandora on kyllä hyvä. Se on kyllä Pandora. Pandora. Pistetään kuva Pandorasta. No en mä löydä hyvää. Mä haluaisin semmoinen 90-luvun Pandoran, mutta joo. Noniin, ohi vitsi. Jatketaan arvostelua. Niin, se lähtee sitten etsiin tätä pikkutyttöä ja löytääkin hyvin nopeasti. Ja se on vittu ärsyttävin nainen ikinä, pieni neiti. Siis vittu mikä näsäviisas kusipää. Kaikki tässä vitun elokuvassa on vitun näsäviisaita, sanavalmiita. Tässä on otettu selvästi näitä tämmöisiä Marvel-trouppeja tähän, että kaikki pitää heittää niin kuin koko ajan hyvää läppää. Ja tässä on koko ajan actionia, ihan koko ajan. Niin kuin mä olin sieltä, ei jumalauta, mä oon niin vitun vanha, mä oon niin vitun kalkkisäijä, että mä en pysy perässä tässä. Niin kuin millään ei ole mitään väliä. Mä oon aina valittanut tätä samaa asiaa. Niin kuin silloin kato, kun erikoistehosto on tehokkaampi silloin, kun sulla on joku build-up siihen, niin kuin, mutta kun sulla on koko ajan vittu elokuva täynnä erikoistehostetta, erikoiskohtausta, erikoisvittu toimintajuttua, niin se ei tunnu miltään. Se tuntuu siltä, että sä katselisit, kun joku pelaa peliä. Niin kuin, sä katot sivusta, joku pelaa peli. Siinä on koko ajan niin kuin, näitä huippukohtia. Niin okei. Mä en nyt ihan suoraan sanottuna, mä katsoin tämän keskiviikkoiltana. Mä en oikeasti muista kauheasti, mitä tässä tapahtuu. Niin ne löysi sen muija, sitten ne menee eteenpäin, ne menee tänne planeetalle, missä on se joku lukko. Ja siellä on semmoinen hiekkaplaneetta ja sitten ne menee johonkin maan alle. Ai niin, Gina Gershoni oli tässä. Jumalauta, miten Gina Gershonin tissit on niin isot? Niin onko ne isontunut? Onko se homma joku silikoonit? Niin herra jestas, meinaa, sillä oli isot kannut. Ei ne mun mielestä aikaisemmin ollut niin isot. Mutta en mä ole kyllä nähnyt 20 vuoteen Gina Gershonia. En tiedä, onko se saanut lapsia tai jotain, mutta herra jestas, mikä milf. No menee sinne pubiin sitten tällä ja saa uuden tehtävän siitä. Ja jaadi. Sähän vittu, sä pystyt näkemään, mihin tää elokuva menee heti. Siellä on yllätys matkan varrella. No mä kerron sen, koska ei kukaan tätä halua katsoa. Käykin niin, että tää siis pikkutyttö, mikä piti olla avain siihen lukkoon, joka avaa niinku sen niinku avaimet siihen vitu holviin, mikä on täynnä rikkauksia, niin eihän se pikkutyttö ollut, vaan itse tämä Lilith. Tää on just tämmönen niinku 2020-luvun tämmöinen girlboss-elokuva siis, ja mä nyt tarkoitan sitä siinä mielessä, että niin kun, mä en tiedä, onko tässä pelissä, onko se niin kun näin tämmöinen feministinen peli, voi ollakin, että on, mutta niin kun, tää on just tämmöinen, niin kun, mikä on suunniteltu sitä varten, että tää niin kun miellyttää ilmeisesti, tai ainakin pitäisi miellyttää ihan kaikkea yleisen osaa tällä, ja niin kun, tällä vähän niin kuin nikkaillaan silmää sieltä, joo, että tää on nykyään, kato tää trendi, että niin kun girlbossit hoitaa homman kotiin, mutta mä en oikein tiedä, onko tää ikinä toiminut kyllä ikinä.
Eikä siinä ole mitään vikaa mun mielestä Girl Boss-hommassa. Siinä on vaan se ongelma se, että kaikki sen elokuvan, sen konseptin ympärillä yleensä on ihan vitun paskaa. Niin kuin tässäkin. Tää oli niin vitun tää oli about paskimpia elokuvia, mitä on vähän aikaan nähnyt. Vittu, siis ihan hirveätä kurapaskaa. Tää on visuaalisesti ihan vitun ruma elokuva. Tää on täynnä tämmöistä pastellivärisyyttä. Ja tää on vittu, siis kaikki vitun kohtaukset on kuvattu studiossa satana green screenia vasten ja sitten ainakin kaikki mikä tapahtuu ulkona. Se joka vittu tynnyri satana siellä kulmassa. Mä näen, että se on vittu tietokoneen teet. Mä voin kuvitella, että se on kuvattu, että vittu, nää näyttää varmaan suoraan peliassetteja. Käytetään suoraan näitä peliassetteja tähän elokuvaan. Kukaan ei huomaa mitään, koska kaikki vittu pelaajat, gamer-äijät on vittu täällä on muna pystyssä. Ne on ihan kuin kotonaan saatana. No vittu, let me tell you something satana äijä. Vittu herra director Eli Roth vittu. Niin mä en kyllä tykännyt tästä. Tää näyttää niin vitun tietokonepeliltä tää koko vitun filmi. No okei, se on varmaan ehkä se pointtikin, tiiäksä, kun se on peliadaptaatio tällä. Niin, sitten mä en tiedä, onko siinä pelissä tämmönen vitun robotti, mikä menee yhdellä renkaalla, mutta siis tässä on ihan vitu ärsyttävä. Se heittää koko ajan juttua. Jack Black pitää sitä ääntä. Hei, koko ajan vitsiä tällä. Yhdessä kohtauksessa se menee paskalle ja se tulee luoteja sen perseestä, niin kuin se on. Sopii paskasaaviin kyllä, niin kuin siis, jumalauta saatana. Ei siis, okei, tää rehellisyyden nimessä tää vähän niin kuin tää tahti ehkä vähän hidastuu loppua kohti. Mä ehkä jopa ymmärsin siitä lopusta jotain, että mitä tässä nyt haaveillaan. Sitten kun tulee tää juonen käännös, että tämä Lilith onkin se avain siihen, niin okei, no niin. I get it. Tätä haettiin tässä ja tän pystyy arvaan kyllä jo 1,000,000 vuotta sitten, mutta niin kuin, se oli tän elokuvan yllätys. Yhdessä kohtauksessa ne ajaa vittu sotella autolla tällä kaahaa aavikolla. Se on hirveä monsteri, tulee sieltä kallion takaa. Se hyppää se auto hidastettuna sillä ja ne ampuu rakettiheitteellä sitä monsteria suuhun. Ja sitten se auto lentää raketin perässä sen suuhun. Se räjähtää sen monsterin takaraivo ja se auto lentää sieltä reiästä ulos. Joo. No ehkä tommonen kohtaus tapahtuu siinä pelissä. En mä tiedä. Ei vittu. Onneksi tää ei ollut pitkä. Tää oli 90 jotain minuuttia. Niin kun mä pelkästään, että vittu, jos tää on 2 tuntia jotain rapiat, niin voi vittu. Mä haen jostain aseen ja mä menen vittu kadulle ampuun ihmisiä. Tää oli vitsi. Älkää soittako karhuryhmää. Joo. 1 tähti. 1 tähti. 0,5 tähteä ehkä. Oliko tässä mitään hyvää? Ei. Mä voin vilpittömästi sanoa, että tässä ei ole mitään hyvää. Tässä ei ole minkään näköistä, ei mitään armahtavaa arvoa kyllä niin. Herra Jumala. No ei Rauli oikeasti tykkää. Mun mielestä siis Rauli vihasi tätä yli kaiken. Mä nyt heitin vähän vitsiä. Okei, 1 hyvä puoli. No siis kummallinen juttu, tiedätkö, että mä en tiedä, onko tässä pelissä siis joku juttu, että nämä sankarinaiset on vanhoja naisia. Niin tässä oli myös Jamie Lee Curtis oli semmoinen joku tiedennainen, mikä antoi vihjeitä tähän tarinaan sitten. Niin se tuli mukaan siinä ja sitten oli myös se tosiaan Gina Gershon ja siis eihän sekään enää mikään Spring Chicken ole tää Kate Blanchett. Että jotenkin kummallinen valinta, vois kuvitella, että eikä tuossa pelissä nyt on sen mä tiedän. Selittäkää mulle, onko siellä pelissä vanhoja naisia. Mutta täytyy sanoa, että okei, hei, joo, mä tykkään milfeistä, ei siinä mitään. Gina Gershon varsinkin, niin huhhuh. Ja kyllä Kate Blanchett, niin kyllä se on hyvän näköinen tässä, ei siinä mitään. Mutta siis just tämä hiustyyli ja tällainen, niin vähän kieli tämmöisestä nykyaikaisesta, mistä tyylistä, mitä mä en nyt välttämättä kauheasti tykkää kyllä. Niin. Koska mä oon vitun viskiä kittaava setämies, saatana. Girl Boss ei ole mun juttuni, niin. Jos halutaan hyvä Girl Boss-elokuva, niin katsokaa Boundy. Herra Jumala, katsokaa hyvät ihmiset Boundy.
Siinä on elokuva. Se on niinku, vittu se on elokuva. Se on Girlboss-elokuva kyllä. Hyvä herrasväki. Mä en ole ikinä muuten nähnyt tuota Tank Girl-elokuvaa, mitä Tabu sanoo tossa. Mä en muista, mä olisin ikinä nähnyt sitä. Synti ja Rothrokin elokuvat vitu hyviä. Alien vitu hyviä. Tämähän floppasi ihan vitusti tää leffa, tää Borderlands. Siis tuottiko se tappio Lionsgateille $80 miljoonaa? Ja hei, okei, mä en tiedä, tuliko siellä chatissa jo vastaus tähän, mutta niin kun, okei, S700, en usko, että Borderlands-pelien fanitkaan halusivat tätä, mutta niin kun, okei, siis se justi, että niin kun pitäisi varmaan ymmärtää se, niin kun, että jos halutaan, mä voisin kuvitella, että Borderlands, ainakin se kuvitus, mitä mä oon sitä nähnyt, niin se on varmaan suunnattu niin kun miespelaajille, tiedätkö se, kun se on semmoinen tämmöinen kuva, missä joku ampuu vaimonsa pelolle. Se on tämmöinen niin kuin selviytymispeli sitten, tai joku roolipeli tämmöinen. Niin vois kuvitella, että sen kohdeyleisö on miesyleisö, niin kannattaako tehdä semmoisia elokuvia, jotka niin kuin tekee, periaatteessa niin kuin unohtaa sen kohdeyleisön kokonaan, mikä se alkuperäinen tuote on, vaan niin kuin halutaan niin kuin halutaan niinku kertoa tämmöistä niinku uudenlaista tarinaa siihen. Niinku, että, vittu, okei, mä ymmärrän, että kun joku Barbie-elokuva, niin siinä on niinku tämmöinen niin girl power on läsnä siinä. Niinku, okei, hei, mä ymmärrän täysin näin. Mutta niinku, jos se nyt, siis mä en tiedä onko se näin, mutta jos se on, niin minkä takia se pitää vaihtaa sitten? Niinku, eikö, vittu, nimetkää yksi tilanne, kun tää on toiminut taloudellisesti, että se on niinku myynyt kuin häkä. Kun ollaan vaihdettu niin kuin sukupuolet ja niin kuin tehty tällainen Girlboss-elokuva, niin kuin semmoista, tiedätkö, franchiseista, joka on niin kuin pääasiassa miehille suunniteltu. Yksikin esimerkki, jos joku keksii, niin mä oon mielellään kuulen tämän. Joo, Boundissa on Gina Gershon. Oi, se on 10/10, 5/5, helposti kyllä. Moksi on jotain 30-40-vuotiaan näköinen pelissä, eli eikä yli 50-vuotias nainen, kuten elokuva. No joo, no kun se, täytyy sanoa, että siis toi Cate Blanchett, niin ei se vanhalle näytä, että kyllähän se on hyvinkin hyvän näköinen siinä. Että. Siis tää ei ollut mun kritiikki siinä mielessä. Goodman John sanoo samaa mieltä, että kohdeyleisö on unohtanut. Onko sä Goodman John pelannut sitä peliä? Hei, ja Monica Bellucci, herra jestas, mikä neiti. Tai nainen. Tommi Lee sanoo, aivotonta räiskintää, ihan hauskaa. Joo. Joo, ja se, kun on sanottu, että Eli Roth sai kenkää tästä elokuvasta, niin ei se mun mielestä pidä paikkaansa, ainakaan mitä mä luin. Niin, eli Eli Roth oli, siis ne oli kuvannut pari viikkoa uudelleen kuvauksia, ja Eli Roth ei ollut tullut sille paikalle sen takia, koska se oli tekemässä se Thanksgiving-elokuva. Mutta voihan se olla, että siinä oli tullut joku juttu, että hän ei pääsekään kuvaamaan. Tai siis ei halua tulla kuvaamaan uudestaan. Ja tässähän oli niin kuin iso ongelma se, että siis Eli Roth halusi tehdä ton R-rated-elokuva. Se oli alun perin suunniteltu R-rated-elokuvaksi, mutta se haluttiin tehdä PG-13-elokuvaksi. Ja sanokaa nyt sitten pelin pelaajat, että onko tämä niinku semmoinen raakapeli, onko tämä K-18-peli? Niin kysymys vielä liittyy tähän tämmöiseen kohdeyleisen unohtamiseen. Niin mikä vitun järki on tehdä, niin kun, jos se on K-18-peli, mikä vitun järki on tehdä lasten elokuva siitä, PG-13-elokuva? Mä en ymmärrä tämmöistä ajattelutapaa. Mä en vittu ymmärrä, kerta toisensa jälkeen nämä vitun studiot, ne ei vaan ymmärrä tätä asiaa. Ne ei vittu ymmärrä tätä asiaa. Mä en tajua sitä. Lukemattomia esimerkkejä on siitä, kuinka on tehty niin kuin aikuisille aikuisten viihdettä. Enkä nyt puhu soijamakkara-elokuvista. Vaan niin kuin tarkoitan sitä, että niin kuin lukemattomia kertoja on nähty se, että hei, tää on tuottosa.
Me tehtiin oikealle yleisölle. Vittu, tässä on meidän yleisö. Malauta, nää tyypit, nää vittu maksaa tästä. Mutta sitten mennäänkin vähän vittua, esimerkiksi Expendables 3, tehdäänkin lasten elokuva. Kato, hei, yleisö, kato, ei ole vittun tyhmää, ne ymmärtää tämän satana, että niin kuin, hei, come on, tää nyt on jotain muuta, mitä me halutaan ostaa, joten fuck you asshole. Ei me osteta tätä, fuck you fucking asshole. Lisätietoja soijamakkara-elokuvasta. Esimerkiksi supertähdet revat levällä. Veri lentää ja on K18. Super Mario Bros. CGI-leffa ja Sonic-elokuva. No, niin, no. Okei, no, ne on varmaan vähän erilaisia elokuvia, tekö? Ne on lasten elokuvia. Siis mä ainakin mieltäisin Sonicin ja Super Mario, ne on ihan selvästi lasten franchiseja. Joo, ja siis kyllä mä tykkään vitusti Super Mariosta. Jumalauta, Super Mario 3, Super Mario 3, Super Mario 2, Super Mario 3, Super Mario World. Ui, kun on hyviä pelejä. Mutta niin kun, en mä niiden elokuvaa menisi katsomaan. Mä vittu, tää on joku ihan paska. Paitsi, no, John. Hei, okei, hyvä. Tässä on loistava esimerkki. Kun ei ymmärretty, tiedätkö, kohdeyleisö, niin tehtiin John Leguizamo ja Bob Hoskins elokuva Super Mario Bros. Okei, mä en ymmärrä vielä tänäkään päivänä. Okei, kelle se on suunnattu? Super Mario Gershon. Voisikohan Uuno Turhapuro muuttaa maalle pelissä potentaalia valkokankaan? Ai, siinä olisi kyllä hyvä. Ei vittu, Double Dragon, siinä olisi kyllä paskasaavifilm. Mutta hei, mennään nyt eteenpäin sitten. Nyt päästiin Borderlands yli. Siis vittu, toi oli oikeasti semmonen paskakasa, että oksat pois omenapiirakas. Mutta niin on kyllä tää seuraavakin. Ei vittu. Kuka arvaa tän elokuvan? Nyt on katsojien arvauselokuva. Otetaan tää pois häiritsemästä Seuraava elokuva on jatkoa kauhufranchiselle, osa 2. Tämä on 70-luvun erittäin kuuluisa kauhuelokuva, ja siitä tehtiin 90-luvun loppupäässä remake. Jatko-osa. Sen suomalainen DVD on todella harvinainen. Se on myyty 150 €. Tämä elokuva julkaistiin Vinegar Syndromen katalogissa 4K:na vähän aikaa sitten. Tapu tietää sen, kyllä. Elikkä seuraava elokuva on Rage, Karrie 2, Vinegar Syndromen 4K. Minä poika kun on Vinegar Syndromen tilaaja, saan aina näitä hyviä filmejä ja joskus ne on hyviä, joskus ne on paskoja, joskus ne on tosi paskoja, aidosti paskoja, kuten tällä kertaa tämä Carrie 2 Rage. En ollut ikinä nähnyt tätä elokuvaa ja osasin odottaa kyllä niinku semmoista ihan sikapaskaa filmiä, mutta itse asiassa sain kyllä jopa vähän enemmän, mitä mä pelkäsin odottaa kyllä tästä elokuvasta. Sieltä nyt muuttaa. Oh. Eli, ootteko sä nähnyt ensimmäisen Carrien, Brian De Palman Carrie? Se on tosi hyvä elokuva. Siis, siinä on hienosti osattu niin kuin kapturoida se Stephen Kingin kirja. No en ole kyllä ikinä lukenut sitä, mutta hienosti osaa kapturoida sen, että miltä tuntuu olla uskonnon kautta vainottu tämmöinen teinityttö, kasvaa maailmassa, joka kokee tämmöistä seksuaalista liberalisoitumista. Ja varsinkin, jos sillä on tämmöisiä telepaattisia voimia. Se on erittäin hieno, kaunis elokuva, hyvin tehty elokuva, monitasoinen elokuva. Ja elokuva, joka oikeasti niin kuin jää sun mieleen, se on mieleenpainuva elokuva. Ja vaikka siitä otettaisiin kaikki nämä kauhuelementit pois, se on siltikin mieleenpainuva elokuva kyllä. Joo. Siis, mutta niin kuin tämä Carrie 2 on täydellinen vastakohta. Tämä ottaa saman tarinan, siirtää sen 90-luvun loppuun,
ihan beat by beat, samat jutut tapahtuu tässä. Ainoa vaan, että sitä kiusataan sillä lailla, että joku kuvaa videokameralla, kun ne vähän pussailee poikaystävän kanssa, se joku jätkä, mikä tutustuu siihen sen jälkeen, kun se, mikä se yksi muija on, Mira Suvani, vai kuka se, kun se tappaa, se mikä muija, sama muija, mikä oli American Beautyssä, niin vittu, mun täytyy lumpata, eikö se ole Mira Suvani? No ei se lue tässä. Niin tappaa itsensä ja siitä tulee vähän niin kuin semmoinen kiusattu sen jälkeen. Ja siellä koulussa on tämmöinen raiskausporukka, semmoinen jock-porukka ja näin. Nyt siis oikeasti mä en edes muista kauhean hyvin, mitä tässä tapahtuu. Tää on jälleen kerran niin mitään sanomaton elokuva. Mä oon kattonut tän, about kuukausi, vähän alle kuukausi sitten. Vähän yli kuukausi sitten. Mä en pysty yhtäkään kohtausta nimeen tästä, paitsi että tää on ihan vitun pliisua tasapaksua paskaa. Tää oli huonosti tehty elokuva, ja sitten lopussa oli vähän semmoista tapahtumaa, oli semmoiset bileet, mihin se muija tulee sen jätkäystävän kanssa, ja sitten pistää sen videon pyöriin, että jaa, tämmönen muija, tällä, ne vähän sekstailee siinä tällä. Ja sitten alkaa tää telepaattinen tappojuttu. Ovet menee kiinni ja siellä lentelee kaikki. Tässä oli jonkun verran splatteria. Ja sitten se, mikä mua yllätti tässä, niin tässähän näyttelee toi Amy Irving, eli sama näyttelijä, mikä on tuossa ensimmäisessä karriessa. Se on yksi niistä kiusaajista, se kikkarapäinen muija, joka selviää siitä karriesta, niin se on tässä opettajana sitten. Sen koulun opettaja, missä sattumalta sitten tämä Karrie 2 on sitten koulussa. Mä en muista, oliko se mitenkään liittyykö se siihen, että ne olisi jotenkin ollut sukua, että miksi täällä on tämmöisiä telepaattisia voimia. Mutta tämä on se henkilö, joka tässä selittää sen, että miksi näitä telepaattisia asioita tapahtuu tosi paljon. Joo, ei siis, mä en vittu näe tässä mitään hyvää. Tässä ei ole mitään hyvää sanottavaa. Tää on vittu, varsinkin näitä 90-luvun krangen musiikkia ja tämmöisiä, niitä soi tosi paljon tässä. Tää vittu tarinan kerronta on ihan suoraan Dawson's Creekistä. Ihan täyttä hevon paskaa. Anteeksi, mä oon saanut tätä tänä iltana tosi paljon, mutta nyt alkaa oikeasti pikkuhiljaa, hermot alkaa pikkuhiljaa pettää näihin vitun kaikkiin pakko juoda paskajuomaan väliin, että saa vähän paskavoimaa. 1 tähti. Absoluuttisesti 1 tähti. Ja mua käy niin paljon sääliksi ne ihmiset, jotka on oikeasti ostanut tämän suomalaisen DVD 150 €. Onko semmonen vene, missä on puhelin ja faksi ja faksitelepaa? I don't know. Joo, ensimmäinen Karri, se on huomattavasti kiinnostavampi elokuva. Siitä riittäisi puheena, että enemmänkin. Sehän pääsi Suomessa kiellosta vasta tosiaan 91. Se näytettiin televisiossa silloin ja mielenkiintoinen sensuurihistoria siis sillä, että se on täysin uniikki sensuuritapaus Suomen historiassa. Eli sitä ei ole oikeastaan kielletty kauhun takia tai siveettömyyden takia, vaan se on kielletty sen takia, että se esittää uskonnon tässä negatiivisessa valossa. Ja se on pitkään säily se kieltopäätös. Aina 70-luvulta lopulta se 10 vuotta se oli about ankarampia kieltopäätöksiä, mitä Suomessa on tehty, ja just Enter the Dragonin ohella semmoisia sitkeämpiä, mitä pyöri vielä kieltopäätöksiä. Jotain kummallista siinä taustalla. Olisi kiva, jos saisi joskus enemmän tietoa siitä näin. Mutta tämä elokuva, muutama splatterikohtaus, ja siis tämä pääosan muija ei sovi yhtään siihen. En mä tiedä, onko se huono näyttelijä vai onko se vaan huonosti kästetty tähän. Mä en tiedä, kuka sen nimi on. Ja sitten Emily Berkil lukee täällä TV Shameless-sarjassa. Joo, se on joku TV-näyttelijä. Ja sitten vielä se, tässä oli, muistatko, kun ensimmäisessä Carrieissä on se jumpscare siellä lopussa. Tässäkin oli. Ihan vitun naurettava. Se hajoaa kuten peili, se haamu siinä, niin se oli sieltä hohohoja. Tän oli ohjannut joku nainen, ja siis se ei tarkoita sitä, että naiset olisi huonompia ohjaamaan elokuvia, vaan se tarkoittaa siitä, että tää oli huono aihe oikeasti tehdä elokuva kyllä.
Ihan vitun paska filmi. 1 tähti, 1 vitun tähti, 1 vitun tähti. Rage, Karriekakka, 1 vitun tähti. Älä katso, älä katso, älä edes uteliaisuudesta vittu katso tätä elokuvaa, saatana. Mä en ole nähnyt Falloutia, enkä pelannut, enkä Last of Usia, sama juttu. Kun kouluun tuli raiskareita. Joo, onko siellä joku, joka on nähnyt tuon Merasuvari, Monisivari? Ja hei, itse asiassa hyvä, kun Paskahanska sanoi, että on Karrien remake. Siis mähän puhuin siitä silloin, kun puhuttiin lahjutuselokuvista Apassin kanssa. Mähän puhuin Karrien remakeista siinä, vittu, tää oli paska. Niin silloinhan mä puhuin, että pitäisi nähdä se 2. Enpä olisi sanonut tätä. Nyt näin sen 2. Joo, siis se remake oli kans ihan turha paska. Ja jos joku sieltä kysyisi multa, että kumpi on parempi, se remake vai tää Rage, niin kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä nämä molemmat on ihan yhtä paskaa. Ei, siis, ja myös niin kuin, molemmat on yhtä turhia. Jääkö Karrio 2 kuitenkin hylly? No kyllä se jää, koska se on Vinegar Syndromen julkaisu. Tää on Vinegar Syndrome 505 julkaisu. Kyllä mulla varmaan muitakin vielä huonompia Vinegar Syndromeita on hyllyssä. Oi voi. Siinä olisi kyllä, vaikka olen jossain määrin Vinegar Syndromen fanipoika, niin kyllä mä voin rehellisesti sanoa, että kyllä siellä on paljon paskaakin hyllyssä, ei siinä mitään. Miksei tuu kusta muna? Miksei mulla tuu kusihät? Tää on niin paljon paskaa ollut tässä lähetyksessä, että se on imeytynyt, paska on imeytynyt kuseen. Ihme juttu. Mä oon juonut liian vähän. Selvästi alkoholin puutetta. Otetaan Original-kin ja päästään jatkamaan vielä matkaa. Virtsajumi on vanhoin miesten maa. Hei, minä en ole mikään spring chicken enää, kyllä. Enkä ole koskaan muuta väittänyt. Miksi ei ole bokseet jalassa kuten miehillä? Ei kato, kun mä oon vähän tämmönen Richard Gere-tyyppinen äijä, että mulla on kalsarit. Kato, näkyy enemmän ihoa, niin naiset kiihottuu paremmin. Sitten ai. Hervanan leijona, mies vanhentunut kuin viini. Niin just, Finnish Giggle. Hei, okei, seuraava elokuva on jälleen kerran Vinegar Syndromelta. Mun täytyy sanoa ihan vilpittömästi, että siis tää on tän ohjaajan varmaan paskin elokuva. Mä puhuin tästä silloin, kun meillä oli tän ohjaajan synttärilive. Ja nyt mä puhun sitä uudestaan. Oli 5 vuotta sitten, oli Argentoon 80. Ja nyt Argento täytyy 85. Ja sattuneesta syystä nyt sitten Card Player tuli Vinegar Syndromelta 4K:na. Joo, tää on 4K. Ja silloin viimeis, kun oli se synttärilive, niin mä muistelin, että mä katsoin Card Playerin joku YouTube-paskarippi. Koska niin silloin tätä elokuvaa mä en löytänyt mistään muualta, tiedätkö, siihen hätään ainakaan. Mutta onneksi nyt Vinegar Syndrome julkaisi tämän 4K Ultra HD ja puhutaan Dario Argento Card Playerista, joka on vuodelta 2004. Siis vittu tää on paska. Siis oikeesti tässä on joukko poliiseja ja sitten ne tulee outo viesti sieltä niin kuin internetin kautta, joku internetmurhaaja lähettää videokuvaa sieltä, että joo, nyt pelataan korttipeliä ja se on sellainen typerä vittu videopokeri. Vähän niin kuin Rain-pokeri, tällainen, niin kuin tiidi, ne pelaa videopokeria tältä. Jos minä voitan, niin mä tapan tämän. Jos te voitatte, niin tää nainen pelastuu tällä. Tää on niin kuin elokuva-idea. Okei. Nyt ihan ensimmäisenä mun täytyy kysyä sieltä, onko siellä pokerimiehiä
tiedätkö niin kuin katsomassa. Ja onko siellä varsinkin nettipokerimiehiä katsomassa? Mä en ole ikinä pelannut nettipokeria, mutta niin kuin mä oon melkein varma siitä, että se ei ole tämmöinen videopokeri, tämmöinen, tiedätkö reipokeri, tiedätkö, että sä valitset kortteja, painat sitä ja toivot, että sieltä tulee niin kuin hyvä käsi verrattuna vastustajalle. Vaan että siinä on niin kuin enemmänkin strategiaa ja tämmöisiä. Mutta tämä leffa kuvaa sen pelin sellaisena, että se on videopokeria tällä ja siellä ne pelaa. Ja sitten ne kytät on sieltä, joo vittu, meidän pitää hommata paras pokerin pelaaja paikalle. Ja ne menee jokin peliluolaan sitten, niin kuin videopokeripelaaja, reipokeripelaaja, että joo, tää jätkä on vitun hyvä pelaa tätä pokeria. Ne pestaa sen sinne sitten pelaa seuraavan uhrin hengestä sitten sitä pokeria tällä. Siis... Tämä on oikein, siis mä nauroin ääneen niin monta kertaa tämän elokuvan kanssa. Tämä ei ole ihan täysin paska. Siis tämä on niin kalkkuna elokuva kuin vaan olla ja voi. Siis tässä saa nauraa. Tämä on niin huonosti tehty kuin olla ja voi. Okei, tässä on tämä hyvä näyttelijä, tämä, onko se Liam Cunningham. Eli se on ollut monessa brittiläisessä elokuvassa, se on englantilainen näyttelijä. Liam Cunningham näyttelee tämmöistä, oliko se irlantilainen etsimä, mikä oli jostain syystä oli siellä Roomassa sitten, auttaa tässä keississä ja näin. Mutta siis nämä vitun pokerikohtaukset, ne on tehty semmoisella pietillä, tiedätkö, että ihan kun kattelisi jotain televisio-ohjelmaa, tiedätkö, että joku vitun TV-sarjan jakso, että joo, CSI Poker Players, niin kuin, tiedätkö, että ne pelaa niinku rainpokeria tällä, okei vittu, valitse 2 paria ja paina sitten jakoja. Sitten okei, katsotaan, jes, me voidaan, tuplataanko? Joo, okei, tuplata. Niinku, ja se on kuvattu sillä niinku, okei, kuvataan tätä ruutua ja sitten kuvataan niiden naamoja tällään. Niinku siis, okei, Dario Argento nyt täytti 85. Niin vuonna 2004 se on ollut, mitä, 64-vuotias. Että ei se nyt ihan mikään ihan eläkeläinen vielä silloin ole ollut, että mä en niinku vittu ymmärrä, että niinku mitä tapahtui sille miehelle, joka teki esimerkiksi Suspirian tai niinku oopperan edes. Fenomena. Ville Komonen, Fenomena odottaa sinua. Niin vittu. Ei vitsi. Mites mä oon antanut arvosanaksi tolle, niin 2 tähteä, kyllä tässä saa nauraa. Täysin niin kuin taidottomasti tehty elokuva ja selvästi näkee, että Dario Argento ei ymmärrä tämmöistä internetpokeria tai mitään muutakaan asiaa internetistä. Ja se loppukohtaus sinne junan raiteella, niin herra jumala. Vittu mitä dialogia, siis okei, se ei ole mitään niin kuin uutta kuunnella paskaa dialogia Dario Argento-elokuvassa, mutta herran jumala, jopa hänen tasolla. Onko tämä Argenton paskin elokuva? Kyllä se aika lähellä on, mutta kyllä täytyy sanoa, siis mä en ole nähnyt ihan kaikkia kyllä, että esimerkiksi onko se Giallo, kun mulla on näkemättä vai mikä on, se on kuulemma ihan vitun paska. Ja sitten varmasti joku muukin on vielä. Mutta täytyy sanoa, että siis toi on tosi paska Dracula 3D. Mutta kyllä mä mieluummin katson Dracula 3D kuin tämän paska. Dracula 3D on vielä hauskempi paskuudessaan. Mutta siis, okei, 2 tähteä, 1 tähti niin kuin ihan, siis jos oot roska-elokuvan ystävä ja haluat nauraa, niin kyllä tässä saa nauraa kyllä. Joo, se siitä. Argenton Phantom of the... Joo, siis Phantom of the Opera on ihan sikapaska, Ossi Los Angeles. Mother of Tears on... Joo, kyllä se on paska. Säilytätkö nykyään muovit slipareiden päällä? No, siis joskus, kun mä vaan muistan tehdä sen. Kyllähän se sillä lailla on parempi, että se... No okei, se ei ole kauhean nättiä ehkä hyllyssä, mutta niin kuin... Tiedätkö, pitkällä tähtäimellä, niin kyllä se varmaan pysyy paremmassa kunnossa sitten. Niin siis se just, että oli se Texas Hold'em ja siinä on edes jotain haastetta niinku. Mutta tommonen videopokeri, niin se on onnenkauppaa. Siis ellei tietysti se murhaaja on niinku suunnitellut sitä, että okei, mä voitan aina. Mutta niinku, what's the point? Niin miksi sä edes soittaneet noita vitun puheluita silloin? Että niinku tapa se vaan ja miksi sun pitää pelata mitään pokeria sitten?
Joo, mä oon nähnyt ton Dark Glasses. Se oli tuolla Niagarassa, oltiin ensi-illassa. Vai olisiko se ollut silleen, että se olisi ollut joku yksi ilta, kun toi Dark Glass. Olisiko ollut peräti joku Cinemadrome-näytös? Mutta joo, kyllä se oli tosi paska. Mutta siis hei, vittu se oli Stanley Kubrick-tason mestariteos verrattuna tuohon Card Playeriin kyllä. Se kyllä täytyy sanoa. Dario Argenton kaikki elokuvat oopperasta eteenpäin sopisi paskasaamiin. No, Stendhal Syndrome, ihan vitun paska. Trauma, ihan vitun paska. Dracula 3D, ihan vitun paska. Card Player, ihan vitun huono. Mikä se Giallo oli? Sitä mä en ole varmaan nähnyt. Eikö mä just sanonut, että sitä mä en nähnyt? Se, missä on Adrian Brody, eikä se saanut edes, se ei saanut palkkaa sitä elokuvasta, kun filmiyhtiöllä loppu rahat. Pyydän paskasaaviin Nice Expendables-kopion Mercenaries. Onko mulla Mercenaries? Ei joo, nyt mä taidan tietää, missä sä puhut kyllä. Giallo on ihan vitun paska. Joo. Sitä mä halusin puhua tuosta tutipunttiin, että oikeastaan seuraava elokuvan kohdalla. Mua vähän pelottaa se, että loppuuko oikeasti Vinegar-syndromalla hyvät elokuvat? Tiedätkö, hyviä elokuvia julkaista? Vai onko niillä semmoinen tilanne, että ne on niin kuin kasvanut niin isoksi firmana, että niiden tarvii miettiä sitä, että ne haluaa, tai siis totta kai varmaan mikä tahansa firma haluaa myydä kaikista eniten filmejä, mutta niin kuin siis se, että niin kuin, onkohan niillä niin kuin sikana kaikkia hyviä paskafilmejä, mutta niillä ei vaan niin kuin heidän mielestään markkinoita. Koska mä en jaksa uskoa, että heidän kaikki niin kuin filmikatalogista on julkaistu kyllä. Mutta siellä voi olla siis semmoista, että kukaan ei tiedä tästä mitään. Sen takia on just näitä Something Weird-sarjoja, siis mikä mun mielestä on tosi kiinnostava sarja se, vaikka siinäkään ei ole kauhean hyviä filmejä ollut, mutta siis toi Distripix-sarja, niin siinä just tulee näitä tämmöisiä filmejä, mitä ei ole ikinä todellakaan julkaistu missään. Se on sinänsä sääli, kun Argento oli parhaana päivänään ihan suvereeni tekijä. Suspirian on mun mielestä edelleen top 5 parhaita italokauhuja ikinä. Joo, niin. Siis en mä tiedä, niin kuin, en osaa sanoa. En ole jutellut koskaan hänen kanssaan. En osaa sanoa, että miksi näin on tapahtunut. Että mun mielestä taso selvästi laskee niin kuin siinä viimeistään Fenomenan kohdalla. Ja joo, kyllä mun mielestä Fenomena on hyvä Argento sitten. Siis se on kummallinen elokuva. Ja siis 85 vuoden lähetyksen, sit kun se tulee, niin puhutaan Fenomenasta sitten. Jep. Sitten vielä 2 elokuvaa meikäläisen paskasaavilistalla. Ja nyt puhutaan vielä yhdestä Vinegar Syndrome-filmistä. Tämä elokuva on mun mielestä ehkä ärsyttävämpiä elokuvia, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mun mielestä Vinegarin ei pitäisi julkaista tämän yhtiön elokuvia, paitsi se yksi. Jos ne meinaa sen tehdä, niin tehkää se, mutta niin kuin, ei mitään muuta. Please, don't fuck with me. Vittu, tää oli huono. Ja siis niin kuin, tää oli paha. Siis tää oli semmonen tää oli kivulias katselukerta. Kuka arvaa, mistä mä puhun? Vittu, Niko Mastorakis puhui, melkein osui tuohon, tiedätkö, töpseliin. Jos se olisi sammuttanut ton töpseli, eli toi kytkin mennyt tollain, niin sitten olisi virrat lähtynyt tietokoneesta ja se olisi ollut kaput. siellä tiedetään kyllä. Sergeant Kabukiman, NYPD, vuodelta 1990. Namco-yhtiö
joka on ehkä paremmin tunnettu peliyhtiönä, niin jostain syystä omisti tämmöisen Kabukiman lisenssin sitä. Mä en tiedä, onko tämä joku japanilainen piirretty tai jotain, mutta jostain syystä heidän mielestä oli hyvä idea sitten Toxic Avengerin huimassa suosion vanavedessä sitten pestata heidät sitten tekemään toisenlainen japanilainen tai supersankarielokuva japanilaiseen makuun. Ja sitten lopputuloksena oli Sgt. Kabukiman NYPD, eli tässä on tämmönen kyttä, jota näyttelee Rick Gianassi. Varmaankin kaikki muistavat elokuvan Mutant Hunt, niin se on sen elokuvan pääosan esittäjä. Tässä se näyttelee justiin tätä kyttää, joka sitten on väärässä paikassa väärän aikaan, semmoinen kabuki-teatteri. Jos te tiedä, mikä on kabuki, niin kabuki on semmoisia niin kuin japanilaisia äijä, joka pukeutuu naiseksi ja sitten tekee tämmöistä teatteriesitystä ja näin. Niin kuin erittäin epäkiinnostava. Erehtyy väärälle paikalle sitten ja sitten semmoinen vanha kabuki wizard, niin sitten se manaa oman henkeensä tämän poliisin sisään siitä. Ja no, siitähän sitten tulee tämmöinen Sgt. Kabukiman NYPD, eli aina välillä se pystyy muuttumaan täksi Kabukimaniksi ja sen aseita on just, että se muuttaa ihmisiä shushiksi tai viuhkalla niin viiltelee niitä ja miekalla viiltelee ja heittelee niin syömätikkoja naamaan tällä ja tämmöisiä niin hassun hauskoja tappokeinoja. Eli ainekset on about samoja kuin Toxic Avengerissa sitten, mutta voi vittu kun siis tää on ärsyttävä elokuva, jumalauta siis tää niinku ärsyttää heti alkumetreiltä ihan vitusti. Miksi tää ärsyttää, niin sen takia, että tää vittu nämä vittu ääniefektit on vittu ärsyttäviä saate. Siis just tämmöisen vittu cartoon ääniefektejä, sitten anteeksi nyt vittu, satana Troman, niinku, mun mielestä niinku, Troman niinku, se specialty on just tehdä tämmöisiä niinku roiseja supersankarielokuvia aikuisille, ei tämmöistä vittu lasten elokuvia saata. Ja siis tää on lasten elokuva, vaikka tässä on tissejä, tässä on jonkun verran gore-efektejä ja näin. Mutta niinku se ongelma on siinä, että tää on niinku täysin niinku semmoinen tone deaf elokuva. Tää ei tiedä, mitä se yrittää olla. Onko tää lasten elokuva? Onko tää niinku lauantai-aamun elokuva, siis semmoinen lasten vittu cartoon-elokuva, vai onko tää tämmönen Toxic Avenger-tyylinen elokuva? Tää vittu ei tiedä yhtään mitä. Näissä extroilla toi Lloyd Kaufmanin puhuu, että joo, että tää tuli ihan paska, kun ei oikein tiedetty, mitä ollaan tekemässä, että tuotantoyhtiö ei suostunut, se Namco ei suostunut näin. Vittu, te on ihan varmaan tiennyt, mitä olette tekemässä, satana, mutta se on vaan siltä, varmaan ne Namco on sanonut, että okei, tää on ihan vitun paska, ei me julkaista tätä, niin kuin, tästä ei tule niin kuin yhtään mitään, että pitäkää elokuvan näin. Että maksakaa joskus ne rahat takaisin, mitä me teille annettiin, ja that's it. Vitun paska, siis tää on vittu, okei. Kabukiman. Se muuttuu, se sanoo näin, joka vitun kerta, kun se, niin kuin, se muuttuu, sen pitää Kabukiman. Mä en tiedä, miksi toi ärsyttää mua niin vitun paljon, mutta se on jäänyt mun mieleen se, että se on Kabukiman. Ärsyttävää musiikkia. Ärsyttäviä vitun hahmoja, kaikki vittu kiljuja vääntelee naamaansa, ihan kaikki vittu. Tässä ei yhtään normaalia ihmistä. Niinku justiin siinä vittu muija Apassin arvostelussa me puhuttiin Toxic Avengerista, niinku tässä on se oikealla tavalla niinku säännöstelty tää typerä huumori. Oikealla tavalla vittu säännöstelty. Mutta niinku, sitten Troma lähtee laukalle siitä sen eka-leffan jälkeen. Se lähtee laukalle satana sillä lailla, että kaikki vittu hahmot yrittää kaikkeensa olla, kaikki vittu olla niin vittu over the top, ettei mitään järkeä. Se on se yksi läskimaha tässä vittu elokuvassa. Yksi läskimaha, mikä koko ajan syö jotain pizzaa ja pullaa satana, ja se on ruokaa lentää niinku kameraan koko ajan. Ja siis se on niinku, pitäisi olla hauska. Ja siis se on vaan niinku yksi esimerkki. Tässä on niinku miljoona erilaista ärsyttävää hahmoa. Ja joo, kyllä tämä on myös erittäin rasistinen elokuva, jos sille tielle halutaan lähteä siis. Että niinku, joo, näin. Hei, someone 5 €, kiitos. Pistetään vielä yksi Kabukiman mulle, jos. Siis mulla on toi DVD tossa, saat ihan varmasti sen DVD kyllä. En mä tätä anna, tää on Vinegar Syndrome julkaisu, toi
Tää oli 4K-julkaisu, että kiva, vitun kiva, että saatiin tää 4K. 508 vs. Joo. Miksi ei tehnyt jotain omaa Troma-linea, tiedätkö että Vinegar Syndrome Troma. Niin ei edes tarvitse päälinjassa julkaista näitä. Mä en oikein tiedä, mitä mä muuta tosta sanoisin, niin kuin siis, että mä oon nähnyt tuon filmin varmaan elämässäni 2 kertaa, ei kun 3 kertaa. Siis ekan kerran jostain VHSltä. Voisiko se olla niitä ekan kerran filminetliltä ja ne näytti sen vitu lasten versio. Tässä on nimittäin mukana toi PG-13-versio sitten toisella levyllä. Mutta se, mikä Suomessa julkaistiin VHS:llä sitten myöhemmin, se on se kova versio, toi unrated-versio, missä on siis nämä kaikki goret ja tissit tallella. Mutta jos verrataan Toxic Avengeriin, niin ei toi mitään verrattuna siihen. Niin kuin siis tosi lame ja tosi, niin kuin sanottu, tosi siis niin kuin, vittu täysin niin kuin tää tyyli on hakusessa. Onko lastenfilmi vai onko vittu typerä vitun, satana vitun, siis niin kuin tommonen vitun sekasikiö. Malauta. Mä sanon, että Troma-elokuvia on yksi hyvä, se on Toxic Avenger. Niko, 2 on ihan vitun paska, 3 on ihan vitun paska, 4 on ihan vitun paska. Toxic Avenger remake, no se oli toisiksi paras Toxic Avenger, mutta kyllä sekin nyt aika paska oli. Menkää nyt kattoo se elokuvia, jos te haluatte sen kerran nähdä. Turha videolta kattoo sitä. Richard Papen sanoi, että koko sun yön päässä tulee soimaan Kabuki Man! Kabuki Man! Sitten siinä oli hauska kohtaus sillä lailla, kun se otti rosvoa tällään kiinni, tää Kabuki Man. Näin. Ja sitten se rosvo kysyy, että hey, who are you? I'm Kabuki Man. Mä olin sieltä, vittu, ihan just lähtee, Soutono, vittu, ihan just lähtee. Ai niin, mä en edes kertonut siitä, vittu mua ärsytti. Siis vittu mulla meni hermo ihan vitusti. Siinä on pitkä kohtaus, se kun jotenkin tää Kabuki, tällä ei ole mitään edes syytä, tai ainakaan mitä mä olisin ymmärtänyt. Siis se, että sen sijaan, että se niin muuttuisi Kabuki-määssä, se muuttuukin pelleksi. Ja siinä on ihan vitun pitkä typerä takaa, jos se on pelle-asun päällä. Ne ajaa jollain 100 polkupyörällä rosvoja takaa siinä. Okei, tää varmaan Richard Papenin mielestä tää kuulostaa vitun hauskalta, mutta siis let me assure you, se ei ole hauska. Mikään tässä ei ole hauskaa, ja siis se on vaan vitun ärsyttävää. Sellaista töötti-ääntä kuuluu ääniefektinä tällä, ja sitten se menee se kirkko, se ottaa sen aseensa ja sitten hey, you're arrested, ja sitten hey, fuck you cop, tai jotain sanoo. Se painaa liipasen tällä, sitten kuuluu bang, tulee se niinku semmoinen lappu, ja sitten se on tää, kattoo kamera. Vittu! Ah! Yksi tähti! Vittu, puoli tähteä, paskimpia elokuvia, mä oon ikinä nähnyt saat. Ja mä oon nähnyt 3 kertaa sen. Mä en enää ikinä elämässäni tuu katsomaan tätä vittu 4K. Ja on hieno julkaisu muuten vielä. Mutta vittu mä voin sen luvata teille, satana. Mä en tuu enää ikinä vittu tässä vittu maailmassa katsomaan tätä vittu elokuvaa. Se on ihan okei. Mä voisin kuvitella ehkä joku Troma Live tai joku semmonen, niin älkää toivoko sitä, että mä en joudu kattoo vittu Shachen Kabuki Man NYPD niin kuin enää ikinä uudestaan. Voi vittu, se on satanan paska. Oliko siinä mitään hyvää? Ei ollut. Ei ihan oikeasti, ei ole. Ehkä pari efektiä. Niin joo, oli siinä hyvät tissit kyllä joo. Se oli hyvät. Oli. Miksi oot kattonut 3 kertaa? Mä oon vitun tyhmä jätkä, sen takia. Vittu mä oon ihan vitun tyhmä, mä oon typerä runkkari. Voisiko ensi viikolla Kabuki Man? Kabuki Man! Selkeästi kerätty raivoa Unbox-videosta Kabuki Mania kohta. Joo, siis silloin mä en ollut vielä edes kattonut mutta nyt mä katoin ja voi pojat, minä en pettynyt siihen, että kuinka paljon vihaa se tuottaa mun sydämeen kyllä.
Huhhuti huijaa. Hei, mulla on enää yksi Paskasaavin elokuva, mutta sitä ennen herkkusäkki on pakko kerätä vähän semmoista hyvää energiaa, että pystytään puhua viimeisestä elokuvasta sitten. Kuka arvaa, mikä on viimeinen elokuva sitten? Mistä mä en ole vielä tänä iltana puhunut? Hei, herkkusäkissä. No okei, ei nääkään nyt niin herkkuja, mutta niinku, tää on tämmösiä lyhyet maininnat. Okei, Mac and Me, 4K Ultra HD Vinegar syndromalta. Elikkä UFO-olio saapuu Marsista vahingossa sitten maapallolle, ja tää on niinku ET-klooni, missä sitten ystävystyy pyörätuolipojan kanssa sitten näin. No, ei tää nyt hyvä elokuva missään nimessä, mutta niinku se, että tämä on siedettävä katsoa kuitenkin, ja siis tässä on typeriä juttuja, kummallisia juttuja, se vitu monsteri siinä, nämä UFO-ajat, ne on niin nightmare fuelia vielä tänäkin päivänä kyllä, että niinku huhhuh. Joo. Ihan ok, ihan ok kyllä jo. Mutta hauskinta tässä on se kohtaus, missä ne menee McDonald'siin. Siis tämä elokuvahan on legendaarinen siitä, että tämä oli McDonald'sin tuottama. Iso osa, ja se product placementia saatiin McDonald'sista. Tässä on kiinteänä juonena se, että nämä nuoret menee McDonald'siin, se yksi on töissä, ja ne menee keskellä päivää McDonald'siin. Siinä on hirveät bileet on siellä McDonald'sin parkkipaikalla. That's it. Ja sitten kaikki tanssii siellä sisälläkin. Vittu, mä oon käynyt monta kertaa elämässäni McDonald'sissa. Mä en muista kertaakaan, että mä olisin ikinä nähnyt, että joku olisi tanssinut siellä sisällä. Mutta tietysti, mä en ole kyllä muistaakseni, mä en käynyt kyllä, silloin kun Jenkeissä kävin, niin en käynyt sisällä McDonald'sissa kyllä. Joten olisi ehkä pitänyt. Mutta joo, kyllä tämän kattoo. Ehkä vähän mainettaan kovempi. Tai siis maine on kovempi tässä kuin itse elokuva, siis tämmöisen kalkkunaviihteessä, mutta on se hienoa, että meillä on nykyään Mac and Me 4K-julkaisuna. Laimee 3 tähteä kyllä, annan tälle, mutta näin. Retrotero 10 €! Ui, 165, lähden kohta baariin, mutta on mukana raatteentele, jos semmoinen tulee. Ville, mä teen pikkuilehvän Vietnamissa ensi vuonna, ei ole mitään sotajuttuja kuitenkaan. Mulle Vietnam on ihan muuta kuin sota. Sä menet Vietnamiin tekee elokuvaa, Retrotero. Oho, wow. Ja hei, 200. Tuleeko vielä toinen paska-arvonta sitten? Siellä 35 vielä sitten uupuu siitä, kyllä. Raatteita tielle sitten, Janne S. sanoo sieltä kyllä. Niin ja siis Freakas, siis tavallaan niinku, tiedätkö, siinä missä vaikka Sergeant Kabukiman, niin jatketaan tosta Mac and Meistä. Siis se on vitun kyyninen mun mielestä tommonen vitun typerä rahastuspaska, mutta Mac and Me, se on tavallaan sellaista sydäntä kyllä. Se on pöliä, mutta niinku, siinä on sydäntä. Onko toi paskempi kuin Critters 3-4? Ei todellakaan, mun mielestä on parempi kuin Critters 3-4 kyllä. Mäkkäri propagandafilmi 80-luvulla Triumph of Will. Javol, syökää paska. Raatetta tiellä, raattentia rakkaan tietä. Noniin, 202 ihmistä katselee. Jälleen kerran tilaa kanava kehotus, ja jos on tuttu, joka ei ole vielä tilannut kanavaa, niin käske sanoo tilaan kanava tai tulee paskasaavi kotio kannettuna. Tai ei tule. Ja painakaa ja tykkää, jos tykkäätte paskasaavi lähetyksistä. Friikas olisi sanonut, että se on symppisleffa just. Niin siis semmonen, jos symppisleffa olisi semmonen. Että siis en mä. It is what it is. Ja siis mun mielestä se, mitä mä katsoin noin ekstrakki, niin mun mielestä se ei ole tehty niin sellainen kyynisesti, vaan ne on halunnut tehdä niin kuin fantasiaseikkailu ja saanut rahaa siihen, mitä nyt antiin, tiedätkö, niin kuin just tämmöisen tyylisen filmin. Tee Retrotero Vietnamin Mac and Me. Onko Vietnamissa jotain domestic pikaruokalaa sitten, mikä voisi olla sillä, että niinku, vaikka meillä voisi olla Hesse and Me. Hei,
Siinä voisi olla niin kuin vittu hyvä elokuva. Me voitaisiin Raulin kanssa tehdä. Rauli ja Richard Papperin kanssa. Hese and Me. Joo. Barn and Me. Sitten herkkusäkissä oli myös Walt and Me. Joo, siis paskahanska, sulla on hyvä pointti, ja mä en ole ikinä puolustanut sitä, tai ikinä niin kuin, antanut ymmärtää, ainakaan ole tarkoituksella antanut ymmärtää, että niin kuin Vinegar Syndromen kaikki julkaisu olisi niin kuin täyttä kultaa. En todellakaan. Mä oon mielestäni aina sanonut, että joo, että iso osa niistä on tosi paskaa. Mutta se on mielenkiintoinen julkaisu. Sitä kyllä pyörä mitenkään. En mä tarkoittanut sitä, että sä oot sanonut näin, mutta niin kuin, tiedätkö, haluan vaan sanoa, että niin kuin, tiedätkö, kaikki ymmärtää sen, että mä en ole todellakaan mikään Vinegar Syndromen markkinamies, enkä saa todellakaan minkäännäköistä sponsoria yhtään mistään suunnalta, että niin kuin puhuisin positiivista. Nämä on mun henkilökohtaisia mielipiteitä, ja siis haluan sen sanoa, että niin kuin siis arvostan sitä, että niin kuin ne tekee tämmöistä tuotantoa, mitä ei kyllä kauhean moni labeli tee kyllä. Hot take. Severina on paljon paremmin kuratoitu katalogi kuin Vinegar. Ehkä joo. Siis se on, ehkä joo, vähän Vinegarilla toi määrä on korvannut ehkä vähän tätä NS-laatua kyllä. Hei, kuka mainitti Shitter Limited? Oi. Mitenkäs se meni se? Jeesus tulee takaisin, Jeesus tulee takaisin, Jeesus tulee takaisin. Hänen partansa ei kasvanut niin pitkäksi kuin luultiin. Jeesus tulee takaisin, jos sä otat Jeseltä suihin. Imet sen homon kuiviin. Sitten Limentin Jeesus tulee biisi. Yes! Fuck that motherfuckers. Herkkusäkistä löytyy seuraava elokuva Battle Beyond the Stars. Roger Cormanin tuotanto, ja tää oli nyt uusin, mitä julkaistiin Roger Cormanilta. Eli avaruusseikkailu, jonka on Bruce Clark. Jimmy T. Vitukan pientä, Murakawi. Mä en muista, että oli Bruce Clark. No anyway, ei se ole tärkeää. Mutta tää on niinku Star Warsin vanavedessä tehty avaruusseikkailu. Ja tää oli 4K Ultra HD. Helvetin hyvältä näyttää. Ja tiesittekö sitä, ja jos on Richard Pappen vielä katsomassa, tää on ensimmäisiä elokuvia, mihin James Cameron on tehnyt erikoistehosteita. Tää on tehty vuonna 1980. Ja jos oikein ymmärsin, niin James Cameron on ollut vastaamassa näistä pienoismallia, siis näistä tiedätkö, optisista efekteistä, mitä se on tehtykään. No, itse elokuvahan on vähän niin kuin tämä 7 samuraita, mutta avaruusseikkailuna. Eli on joku planeetta, mihin sitten John Saxonin pahat voimat hyökkää. Ja sitten tämä planeetan hyvien ihmisten väki sitten käskee sitä poikaa menee hakee, että haippa 7 kovinta taistelijaa ympäri galaksin sitten taistelemaan tätä pahista vastaan, ja niin se tekee. Se hakee muun muassa Robert Vaughnin, mikä on palkkasoturi, ja sitten ton Sybil Dunningin, jotain random tyyppejä oli paljon siinä, ja sitten taistella. Oikein hyvä. Siis niin kuin mun mielestä tää on just niin kuin Corman tuotantoa parhaimmillaan. Tää on mielikuvituksekas, hyvin rullaava, ja vaikka tää taitaa olla Cormanin pisimpiä elokuvia, tää on jo peräti 100 minuuttia, mutta tää ei tunnu tylsätä yhtään kyllä. Niin kuin, ja Sybil Dunning ja hienot tehosteet, avaruustehosteet kyllä. Niin,
Tomi Suominen sanoi, että en muista siitä mitään kuin Sybildan, niin kukaan ei voi unohtaa Sybildan. Ja hei, kerronpa muuten Tomi ja kaikki kumppanit vielä teille semmoisen jutun, että mä katsoin nämä ekstrat. Niin tää hauska äijä, mikä tää on tässä pääosissa, tää tuossa, onko se toi Richard Thomas? Mikä on siinä ollut se, onko se Pieni talo Preeria tai joku tämmönen Waltons tai joku semmoinen sarjassa. Niin se sanoo, että joo, oli hirveä ongelma se, kun kuvattiin Sybilin kanssa, että sen asu oli niin kireä ja semmoinen täynnä semmoisia reikiä. Niin siinä oli vähän semmoista ongelmaa, että kato, kun sen Sybilin nännit niin kuin popsahteli ulos sieltä tällä. Ja siis niin kuin kaikkihan siellä katteli, en tietenkään minä katsolle ollenkaan. Että olin tosi asiallinen, että aina käänsin selkäni, jos näin tapahtui. Mutta siellä koko ajan tämä kostuumityyppi meni tökkiin nännejä takaisin sinne asun sisään. Jumalauta! Mä haluan mennä kuvaan aikakoneella ajassa taaksepäin, pääsen kuvaan Battle Beyond the Stars-elokuvaa, jumalauta. Ei siinä mitään. Ja hei, se mikä täytyy sanoa, että Mike Horneri, ei Mike Horneri, vaan oi vittu, kuka tää musiikin tekijä nyt on tää? James Hornerin musiikit, ei Mike Hornerin musiikit. James Hornerin ensimmäinen musiikkiprojekti. Ja siis mun täytyy sanoa, ihan vito hyvät musiikit. Siis ottaen huomioon, että tää jätkä on ollut mitä 16-vuotias. Se on tehnyt tähän leffaan musiikit. Se on uskomattoman nuori ollut. Ja tässä vielä selitetään, kuinka se työskenteli. Se oli niin kuin joku sekuntikellon kanssa tullut. Että voitteko näyttää sitä edittiä, että mä otan sekuntikellolla näin aikaa, ja nyt mä sävellän musiikkiasi. Ja se oli vitu aikaa, ei todellakaan ole mitään synteesisaattoreita eikä mitään semmoista. Joo, tää ei ole Star Crash. Mutta toki Star Crash on myös hyvä elokuva kyllä. Joo, Varjokainen, kannattaa katsella Battle Beyond the Stars. Ja kaikki, jota siinä on, niin herkkusäkistä löytyy myös. Tosi herkkuja kyllä. Battle Beyond the Stars. Ja siis, jos kuuntelee tätä soundtrackia, mikä on James Hornerin ensimmäinen, niin miettikää sitä, että sitten on tullut pari vuotta myöhemmin, tää oli 80 vuodelta, niin pari vuotta myöhemmin on tullut toi Star Trek Wrath of Khan. Niin siis Horneri on palkattu tämän perusteella varmaan sitä tekee. Ja kun sä kuuntelet sitä musiikkia, niin siinä on ihan vitun paljon samanlaisia niin kuin sävelkulkuja, mitä tässä elokuvassa. I like it. Ai hitsi, just ottelen Bluukka-julkaisuja tuosta Battle Beyondista. Hei, oliks mulla Friikas, mulla on se paketti vielä sulle niin. Ai niin joo, mulla muuten ei ollut Mä en tiedä, toi Bluukka-julkaisu on julkaistu, mutta siis mulla ei ollut sitä ikinä. Eli mulla oli tätä ennen mulla oli vaan se VHS. Ei siinäkään mitään vikaa. Mutta mielellään olisi voinut lähettää sen kyllä sinne eteenpäin sitten. Oliko no joo, okei, ehkä keskustellaan lisää myöhemmin sitten tuossa, vaikka chatissa sitten. Joo, hei, mulla on katsonut monta kertaa Thunderbolt, on katsonut Sas Malko. Millions of GF ja sitten Sybil Dunning on siinä agenttiseikkailussa, kyllä. Se on muuten 4 viikon päästä on sitten on Tampereella nämä retrofestivaalit sitten ekaa kertaa. Yours truly on siellä yksi tai näitä paneelikeskustelijoina sitten, niin se oli lauantai-päivä, mutta ei se oli päivällä, niin mä ehdin illalla kyllä tänne striimiin sitten, mutta siellä tulee varmaan spesiaalilähetys, mutta jos joku on tulossa retrofesteille sitten, niin saa tulla moikkaamaan siellä silloin.
Mä voisin pistää linkin tässä nyt siihen. Mä pistän linkin siihen chattiin, niin jos haluatte tsekkaa. Niin, Retrocon. Sanoin väärin äsken ton nimen. Retrocon. Joo, sori, sanoin väärin. Tarkoitin Retrocon. Retrocon.fi. Jack Snyder on varmaan katsonut Battlen, kun te teki Rebel Moonia. Vaikea sanoa, mä en oo kattonut kyllä Rebel Moonia. Siis siellä linkin takana löytyy tietoa kyllä. En tiedä, onko Niilo tulossa sitten. Ei ole tietoa tästä. Sitten, hei, vielä yksi herkkusäkki-filmi ja sit päästä. Hei, hyvinhän tässä aika meni. Mä olin, kun mähän aina vähän huolestun siitä, että ei vitsi, että riittääkö tässä matskua, niin kuin, tiedätkö, riittääkö? Mutta se on niin vitun vaikea arvioida, paljonko livessä kuluu aikaa. Se on tosi vaikea arvioida. Niin, hyvinhän tässä meni. Taas on yhtäkkiä mennyt, tiedätkö 3 tuntia. Puff, näin vaan. Yksi filmi ennen vielä herkkusäkistä ennen viimeistä filmiä. Humanoids from the Deep. Ihan veto hyvä. Ja siis niin kun, tätä ei Suomessa ikinä julkaistu. Ja tämä kertoo pikkukalastajakylästä, missä yhtäkkiä aletaan raiskaamaan naisia. Ja vedenalaiset mutantit raiskailee naisia. Tämä on tehty Piraajan vanavedessä. Tämä on Roger Corman tuotanto, kuten myös Piraaja. Mutta myös tämä on tehty niin kuin Tappajahain vanavedessä. Tämä on ihan selvä kopio näistä. Mutta mun mielestä, siis tämä ehkä on semmoinen elokuva, mikä on varsinkin Suomessa jäänyt tosi vähälle huomiolle. Siis, tämä on hyvin tehty tämmöinen Tappajahoi-klooni monstereilla kyllä. Ja tässä hyvät näyttelijät Vic Morrow ja Doc McClure näyttelee tässä. Ja ihan sikahyvä lopputaistelu siellä Tivolissa, missä nämä monsterit hyökkää sinne. Ja huomaa, että todella pienellä budjetilla tehty, mutta niin kuin rakkaudella tehty. Ja on goreinen elokuva, helvetissä goreja, siis sellaista sleazyä gorea. Niin on niin kuin, joo, ja siis niin kuin iljettävä ajatus nämä merenalaiset oliot sitten raiskailee naisia, että ne voi lisääntyä ja sitten tappaa äijää lisää, niin kuin ihmisäijää kyllä. Ja siis mä en kyllä oikein usko, että tätä on ikinä edes yritetty tuoda Suomen kankaalle kyllä. Tämä on sen verran groteski filmi kyllä. Joskin, en tiedä kyllä. Jos tämä on, siis ihan varmasti kokonaan kielto olisi mennyt. Ja mä tykkään siitä, että elokuva alkaa siitä, että this doesn't fuck around. Ensimmäisenä mun mielestä kuolee lapsi, kun se tippuu sinne mereen. Se on kalastamassa ja sitten se tulee verta pintaan. Ja heti seuraavaksi kuolee koira. Koira, mikä menee haukkuun näille monsterille siellä mettässä. Niin väännetään niskat nurin. Niin tämä filmi doesn't fuck around. Joo. Mutta sydämestään tämä on tämmöinen 50-lukulainen vanhanainen monsterielokuva kyllä, mutta vaan tämmöisen niin kuin 80-luvun lisä extra flavorilla sitten kyllä. Kannattaa katsoa Humanoids from the Deep. Ja on muuten siisti, sairaan siisti tämä kansi kyllä. Ja täytyy sanoa, että myös tässä 4K Ultra HD:ssä kuvan laatu oli kohdalla. Ja hei muuten, onko Freakazoid sulla? Tästä mulla olisi tämä Blu-ray ylimääräisenä sitten, jos Freakazoidilla kiinnostaisi hommata tämmönen, niin mä voin lähettää sille Freakazoidin boksiin sen mukana kyllä. Joo. Mutta joo, vähän tunnettu elokuva, mielestäni kyllä klassikko lajissa. Jos tykkäät Piraaja-elokuvasta, niin ehdottomasti sä tykkäät kyllä varmasti tästäkin elokuvasta kyllä. Melkein varma siitä. Ja hyvät tehosteet, kovat tehosteet kyllä. Freakazoid löytyy jo Bluukka kyllä. Mä en tiedä, tässä ei varmaan kyllä kameran ollut tekemässä tehosteita. Tässä oli, hei muuten, nyt kun sanoin äsken, että oli James Hornerin eka toi edellinen, ei ollut. Mun mielestä tässä oli vielä aikaisempi.
molemmissa on James Hornerin musiikki. Oliko nämä molemmat vuodelta 80? Kyllä. Okei, siis mä en ole varma, kumpi tuli ensin James Hornerin musiikeista. Kumpi näistä leffoista tuli ensin? Mä veikkaan, että siis tää tuli varmaan ensin, mutta niin kuin, okei, mä en tiedä. Mutta kyllä jos mä tähtiä annan, niin kyllä molemmille kyllä helposti, no ehkä tällä, ei 3,5 tähteä, molemmille 3,5 tähteä kyllä. Mäkkärilevy rupeaa olemaan hinnoissa. Paita jostain keikolta, mitä heitti 10 vuotta sitten. Mikä mäkkärilevy? Aiotko, Ville, tilata Darksidein sivuston Video Nasties-kirjan uusinta painoksen? En mä kuullutkaan tommosesta kirjasta. Retrocon kuulostaa mukavalle setämiehen ajanvietolle. True that. Jep. Siinä oli hei herkkusäkki ja sit mulla on enää yksi elokuva sitten ja hei, päästäänkö superchatti-arvontaan? Siinä on vielä aikaa heittää superchattia, jos haluaa, ei ole pakko. Ja, niin yksi elokuva vielä ja sitten otetaan supersäkki-jäsenten arvonta. Niin, niin ainakin. Se on illan loppu huipennus. Tää oli katsojien lahjoitus tää seuraava elokuva. Kyllä. Mä katoin tän elokuvan. Oliks tää tänään aamulla katoin loppu? Vai eilenkö aamulla katoin loppu? No kuitenkin. Okei. Ihan nyt ensimmäiset täytyy mainita tästä elokuvasta. Tällähän on hirveä mainita, että tää on tämmönen herttasarja, tämmönen just tämmönen vitun teini-einari juttu ja näin. Okei, fine. Totta kai, mä en ole tämän elokuvan kohderyhmä. En missään nimessä, en mitenkään ole kohderyhmää. Enkä väitä olevan. Mutta kyllä mä silti saan arvostella elokuvan laatua ja näin niin kuin ihan elokuvallisilla mittapuilla. Ja niillä mittapuilla tämä ei ole missään nimessä hyvä elokuva. Antakaa selitän. Tämä elokuva kertoo, tämä on tämä Bella, joka muuttaa sitten, oliko se joku Texasista, Austinasta tai jotain sillä, muuttaa tuonne Washingtoniin sinne Oregoniin. Se on niemimaa, semmoinen mielenkiintoinen paikka. Mä en muista mikä sen paikan nimi. Mutta sinne muuttaa sitten isäpappansa tykö asustelemaan sinne ja menee kouluun sitten ja paikalliseen kouluun. Ja tää on just tämmönen teinityttö ja näin ja kuuma muija ja etsii jotain äijää siinä näin. Totta kai paikalle saapuu sitten tämä kyseinen herrasmies Edward sitten, jota näyttelee tää Robert Pattison. Pattisoni, joo. No, kyllä siitä lempi leimahtaa sitten ja ei siinä mitään. Ja ongelmahan tässä vaan se, että tämä Edward sattuu olemaan vampyyrismies sitten ja sillä on vampyyrisperhe siinä sitten ja ne on elellyt rauhallista elämää siinä sitten rauhallista elämää siellä kyseessä osavaltiossa ja se, muistaakseni se sanoi sen, että mitä ne on syönyt, jotain juonut verta jostain, mä en tiedä, ihmisruumista tai jotain, ne ei ole jäänyt kiinni, mä en muista mikä se oli se juttu, mutta joo. No, niin kuin sanottu, mä en ole tämän elokuvan kohderyhmää, mutta niin, ja siis mä en pysty näkemään, mikä tämän elokuvan viehätys on. Siis tää on sinänsä ihan hyvin tehty rakkaustarina. Mä pystyn näkemään, niin kuin, siis tällä Robert Pattison on tarpeeksi karismaa, ja tää, kuka nyt näyttelee tätä Bellaa, niin näillä on selvästi kemia, kyllä. En kiistä siitä. Mutta siis tää on vähän niinku TV-sarjaa katsellessa, niinku just TV-sarjan pilottia. Ja sanonpa vielä sen saatana, että
jos mietitään vitu 80-luvulla vaikka Lost Boys, mikä on vähän saman tyylin elokuva, teeksä? Sama aihe, on vähän tämmöisiä nuorisoa, mikä on syrjäytyneitä ja tällä, ja on vampyyrejä, on koulussa ja tällä. Niin, siis tämä elokuva ei siis siinä missä Lost Boys ei ole mun suosikkielokuvia, mutta mä voin sanoa, että se on hyvä elokuva kyllä. Siinä on jännitystä, siinä on huumoria, siinä on kuumottavia juttuja, siinä on tunnelmaa, se on hyvin tehty. Siis ei, tässä ei ole mitään semmoista, tässä ei edes yritetty. Tää on semmoinen Hertta-sarjan, TV-sarjan pilottijakso. Mä en voi ymmärtää. Tää maksoi 37 miljoonaa. Okei, en tiedä mihin se raha meni, mutta tää tienasi 400 miljoonaa enemmän kuin 400 miljoonaa. Tää oli huikea hitti niinku. Ja okei, tää on siis vissiin perustuu johonkin kirjasarjaan, että siis tää on ratsastunut sen kirjasarjan mainalla varmasti aika pitkälti. Tää menestys selittyy sillä. Ja edelleen, niin kuin mä veikkaan se kirjanlukijoita, suurin osa näistä lue nämä teinitytöt, niin ne on varmaan ne, tiedätkö, ollut ihan tämän kirjan pauloissa. Ja varsinkin tämmöinen komea poika, kuten vaikka Ville päästään ruutuun, niin, niin ne on kaikki ihan lääpällään siihen, tiedätkö, että niin kuin maan kautta, silloin kun olisi ollut 14-vuotias, olisi tämä elokuvassa tullut, niin vienyt niin daamiin sitten kattoon tätä, niin ai, varmasti olisi ainakin 10% parantunut kyllä niin kuin saamismahdollisuus. Niin. Mutta joo, näin niin kuin 45-vuotiaana, kun tätä kattelee, istuu yksin tuossa nojatuolissa ja kattelee, niin sitä kattelee vähän eri silmällä sitten, kun välttämättä niin kuin just tämmöinen teinityttö kattoisi. Niin, siis tässä ei ole, jälleen kerran, tässä ei ole mitään tässä. Okei, no sanotaan, tässä on jotain, siis tässä on, mä aistin kemiaa, tässä on hyvää kemiaa, ja mä tykkään siitä, kun tää naisnäyttelijä, tää Bellan näyttelijä, onko se siinä vittu 50 Shades of Grey? Onko se sama vittu mui? Nyt mun täytyy vittu katsoa, kun on niin vitun pientä. Okei, mä katson sen tuolta vittu. On niin vitun pientä tekstiä, satana. Onko se siinä 50 Shades of Grey? Varmaan siellä joku jo kerkesi vastaankin siihen saakeli. Kristen Stewart. No niin, onko se 50 Shades of Greyssä sitten tää sama mui? Ei ole, kiitos tästä tiedosta. No niin, en mä sitten turhaan me Niin se on hyvä, kun tää Kristen Stewart, se on koko ajan se kattelee Robert Pattinson. Se niinku kattoo, kuten se niinku vittu imis kyrpää koko ajan. Jumalauta, jos mä olisin Robert Pattinson, tai jos mä olisin tää Edward, niin mä otan, hei, okei. Let's go. Nyt me lähdetään niinku, okei. Mulla on auto tossa, niin mennään. Mä oikein ääneen naurattu tää. Mutta siis jos puhutaan jos puhutaan näistä kauhuefekteistä tässä, niin siis tässä ei ole mitään. Siis tää on niinku ihan 5 pennin juttu. Vitu, Hervanan vitu vampyyri olisi parempi kuin tää satana. Siis se efekti, siis come on, 37 miljoonaa. Mä voin vakuuttaa se, että se ei ole kyllä mennyt niinku tähän erikoistehostebudjettiin se raha kyllä. Se on ihan taattua kyllä. Siis no se kun vampyyri hyppää, niin se on tehty sellaisella käppäisellä niinku, en mä tiedä, joku tämmönen niinku delay-efekti, mikä tämmönen niinku varjostusefekti niinku siis. Ihan vitu budjetin efekti näin. Ja sitten siellä on se, okei, täytyy myöntää se, myöhemmin ne tapaa semmoisen, tiedätkö, vampyyriporukan sitten, joka näitä niin sanottuja pahoja vampyyreitä ja vähän tällä Edwardilla sitten sillä vitumoinen kusimulkku James. Tämä on tämä kaikkien aikojen pahoin vampyyri. Onko se Dracula vai onko se Vlad tai joku semmoinen? Ei, se on James. Niin James sitten niin kun iskee silmänsä tähän Edwardiin ja varsinkin tähän Bellaan, koska se on ihminen ja se haluaa metsästää sitä ihan vaan huvin vuoksi. Ja periaatteessa tämä niin kun viimeinen 45 minuuttia tai puoli tuntia on sitä niin kuin action-osuutta. Ja siis nämä on niin kuin se on yksi toimintakohtaus. Ja siis mä en ollut kauhean vakuuttunut, kun mä katsoin sitä.
No, on mä huonomminkin tehtyjä nähnyt, mutta niinku siis se, että niinku, okei, selvästi tämä elokuvan suola ei ole tämmöinen niinku toiminnan kuvaaminen tai mitenkään kauhun kuvaaminen tai mikään muukaan kuvaaminen, paitsi niinku tämän kuvaaminen. No niin, hyvää iltaa Videospace-katsojille. Tänään puhutaan Twilightista. Niin, tää on se juttu. Oliko se huonoin tänä iltana? Ei ollut. Mä annan siis kaksi, siis kyllä mä voin antaa 2 tähteä tällä elokuvalla. Ei tää nyt paskempia ollut, mutta siis se, että niinku ei tässä juuri ollut mitään, mikä kauheasti mua viehättäisi kyllä, tai imis niin sanotun mukaan. Eikö mä antanut 2 tähteä? Ei kun 1,5, anteeksi. Vispipuuro. On hyvä ruoka. Toi on se Bella. Voitaisko loppuun live vetää? Yhden mä sanon. Se on semmonen homma, katsojat. Mä menen kuselle taas. Viedäänkö saa rateempi ja paskamyrsky? 30. Kyllä me saadaan varmasti. Exodus. Kiitos. Ja hei, Jim. Exodus. Kyllä me saadaan varmasti raattentia. Exoduksen paskamyrsky. Ei saatana. Lue Jallo ja Bellan. Ai. Nyt löytyy Bella Kultasuoni. Kusella taas, olen Bellana kusella taas. Uudestaan, mä olen Bellana vaan. Olen kusella Bellana, eikä runkkaamassakaan. Aina vaan uudestaan, kusella taas. Bellana vaan, mä olen kusella taas. Uudestaan, mä kuusen Bellana vaan. Bellana vaan. Mä kuusen Bellana taas. Uudestaan, mä Bellana kuseen taas. Ui. Ups. Ai vittu. Viihteen parhaimmisto. Voiko 200 ihmistä olla väärässä? Ei voi. Pesin kädet, saatana, Rauli runkku perse, saatana, haista vittu. Rauli aina väittää, että mä en pese käsiä. Se on itse, saatana, kattelee Howard the Duckia, vittu. Ollut viikko kädet perseessä, saatana. Niin. Noniin. Joo, mutta puolitoista tähteä Twilightille. Enkä mä en näe tää jää cliffhangeriin kyllä, mä en näe mitään syytä, että mä kattoisin tästä jatko-osaa, ainakaan vapaaehtoisesti. Voi olla, että joskus tulee joku lahjoitus ja sitten on pakko katsoa, mutta ei kai sen väli. Jaha, Niko 7550 lähestyi ja on 49 kuukautta ollut supersäkkiä. Oi jumalauta. Koska on 50? Katsojamäärä pudonnut dramaattisesti pellastuntin jälkeen. Niin onkin. Mä luulen, että siellä on se on 200, mutta 30 ihmistä lähti heti pois. Ai vitsi, Niko Halloweeni synttärimiehi. Joo, jollain Dio-miehellä katkeilee netti siellä. Can't help you. Siis edelleen mä väitän, että, tai siis en väitä, vaan mä tiedän, että täältä tulee
dropped frames on 0,0%, että ei ole mun päästä kiinni. Mutta internet-infrastruktuuri on monimutkainen ja hankala kyllä. Kanavan Bella-fanit meni vihapuhumaan Vilhon livestä. Se on kyllä totta. Eikä hei, mä en tarkoittanut tätä pahalla. Hei, mä tykkään Bellasta, niin kuin siis, jos joku nainen mua kattoisi tuolla, niin voi olla, vaikka Margot tulisi tosta, taikka Rona, taikka sitten toi Ana de Armas, niin kyllä mä sanon, se on pojat semmonen homma, että 10 minuutin tauko ja sitten palataan aiheeseen sitten. Joo, niin kuin sanoin Nolte, niin siis toihan hullu menestys. 37 miljoonan dollarin budjetti ja 400 miljoonaa box office. Eli siis se tekee siitä, siis ei nyt varmaan, ei se nyt kaikkien aikojen paras on, mutta niin kuin siis, kyllä se on varmasti niin kuin, tiedätkö, ihan top-listassa siis sillä niin kuin menestyksekkäimpiä filmejä suhteessa niin kuin budjettiin nähden kyllä. Koska Villeltä OF? Only Films. Ai Only Fans. Maksaiskohan joku jotain? Jos mä puhuisin, joo, mä oon Ville. Ei. No, Ville, mä katon Twilight-elokuvia joka päivä. Ei oo viskiä. Nasta Mumien vitonen! Jannes! Yes! Monta tähtiä on Ville ihmissusi Lontoossa? Kyllä, mun mielestä aika solid 4 tähteä. En mä viitosen, mun mielestä se on 4 tähteä hyvä filmi kyllä. Jep. Hei! Tässä oli mun paskasaavin sisältö. 3,5 tuntia on mennyt. Tommi Lee heittää 5 kassa ja lippu käteen. Kiitos! Kyllä arvonta tulee joka tapauksessa, joten nyt kerkee vielä pistää siihen arvontalipuketta, jos haluaa osallistua. Ei ole pakko, ei kenenkään ole pakko pistää mitään, ei se mitään, mutta arvostan todella paljon ja otetaan viskiä sen kunniaksi. Mutta niin kuin tämmönen, en mä tiedä, miten se teidän mielestä sujuu tää lähetys. Niin mun mielestä, niin kuin sanoin, mä oon aina vähän jännittää se, että niinku, mitä jos yhtäkkiä menee aiheet nopeasti, mutta mä en muista yhtäkään kertaa, että olisi aiheet mennyt nopeasti. Silloin, hetkinen, wow! Kello on vasta niin kuin, tiedätkö sä, 9:30, mä oon käynyt jo kaikki läpi, mä en enää keksi mitään muuta. Tämähän oli kova sanoa Tommi Lee, oi, kiihotuin vähän, sanoi Tapo. ei, se oli tarkoitus. Ai, se on 5 tilaajaa tullutkin jo tämän lähetyksen aikana, joten kannattaa varmaan Bella-imitaatio vetää uudestaankin sitten kyllä. Joo, ja hei, siellä on hirveä määrä tilaajia tullut viime aikoina Videospace-kanavalla, mistä mä oon tosi paljon niin kuin, oon innostunut. Melkein 150 on tullut parin viikon sisällä, että niin kuin, se oli se retrokellari-video, mikä aiheutti hirveän tilaajamäärä. Ja tiedätkö mitä, Juuson kanssa ollaan puhuttu, että Juuson kanssa joku kerta pidetään retrokellari live-lähetys. Otetaan vähän Juuson kanssa kaljaa ja vähän testaillaan näitä pelilaitteita. Olisiko se, miltä semmoinen kuulostaisi? Tuleeko livenä enää koskaan ohjaaja tai näyttelijä special? Kyllä varmasti, mulla on paljonkin aiheita siihen kyllä. Itse asiassa mä mietin tuossa, kun Walter Hilli, niin saadaan se viimeinen jakso pihalle, niin jos sais Jeren tänne, niin voitaisiin Walter Hilli live pitää siinä, tiedätkö? Keskusteltaisiin Walter Hillistä ja katsojat saa osallistua keskusteluun kanssa. Niin Stanley Kubrick on se helvetin hyvä aihe kanssa. Ja siis vittu, mä oon ihan vittu iso Stanley Kubrick-fani kyllä.
Retrotero tykkää enemmän, kun puhutaan parimmista elokuvista, mutta tämä on ollut hyvä. Joo, siis ensimmäinen, siis mun piti ensin pitää, että kesän 2025 parhaat elokuvat. Mutta sitten mä ajattelin, että hetkinen, veidäsekö, nyt olisi hyvä, mulla on tätä paskaa tässä jonossa, niin pitäisikö pitää vaan niinku, teekö, paskasäkki-lähetys. Sitten mä laskin, että okei, mä tarvitsen ainakin 10 siihen. Sitten mä laskin, 11. Näillä mennään. Ja hei, hyvinhän tää meni. Mä oon tosi ylpeä siitä ja mä oon ylpeä siitä, että siellä on tosi paljon katsojia ollut kyllä. Ja hyviä keskusteluja tulee. Ja siis se, mistä vähän harmittaa se niin kuin omasta puolestani se, että kun pitäisi olla joku, olisi hyvä, jos olisi joku semmoinen, tiedätkö sihteerikkö, vaikka joku Margot Robbie, joka lukisi koko ajan näitä chattiviestejä ja sitten niin kuin, tiedätkö, poimisi sieltä ne, niin kuin, tiedätkö, että okei, mikä liittyy keskusteluun tällä. Siellä saattaa mennä hyviä viestejä ohi sitten, että näin. Mutta joku päivä vielä mä hommaan Margotin tänne ja sitten se voi olla mun sihteeri siinä sitten. Ensi viikolla tosiaan ne TV-sarjat sitten. Paskasäkki live tulee helposti. Lahjoituslaatikossa voisi olla suosituksia. Godfriho, ei Godfriho. Ei, saatan. Ja hei, huomioikaa se hyvä yleisö vielä se, että mä jätin vielä ässiä hihaa. Tässä ei ollut kaikki suinkaan paskasaavin tärpit. Ai. No, Bella ilme. Kato, kun Bella tulee tänne videohyllylle kattoo paskasaavi elokuva. Ai vittu, ai saatana. Oi. Vittu! Tässä oli vielä lisää paskasaavin elokuvia. Terminator Genital Sys. Cheek-elokuva Veljeni vartija. Itse asiassa mä en tiedä minkälainen elokuva. Tää voisi olla ensimmäinen suomalainen paskasaavitus. Sitten Tommy Lee Jones, Tulivuori. Tätä mä oon vähän säästellyt. Mä oon nähnyt tää ja tää oli ihan sikapaska. Mutta hauska paska kyllä. Day of the Dead, molemmat jatko-osat. Contagium ja sitten remake. Nämä on ihan vitu huone. Ja sitten sokerina pohjana Venom 2. En ole vielä kattanut. Olen halunnut nähdä tuon Tulivuoren nähdä. Viimeksi lapsena kattonut. No niin, vanska. Mä teen siitä ohjelmaa jossain vaiheessa. Mä oon ihan varma, toi on mun mielestä toi on herkullista paskasaavia kyllä. Mutta ei pidä myöskään unohtaa paskasaavivideoita. Nehän on kohtalaisen suosittuja kyllä Videospace-kanavalla. Kyllä Tulivuori on hyvä ja siis se on hauska elokuva. Seksuaalinen tanssi. Seksuaalinen tanssi, jatkuva loukkaava kielenkäyttö, seksilelujen esittely. Ne on ne. Oi saakeli, Ossi Los Angeles sanotaan Kubrick live vieraaksi, Ossi Los Angeles. Okei. Selvä. Tulivuori näkyi, kun otit leffat hyllystä. Joo! Hei, vittu, nyt mä vasta alan innostuun chatista. Niin nyt mä otan tässä vähän viinaa ja puhutaan chattijuttuja. Hei, siellä huomisen hopea morsian lähettää videoviesti. Ei kai ne ole baarissa, ei kai ne tänään voi olla baarissa. Ei vitsi. Katsotaas mitä siellä. Katos Ville, onks nää nyt ne superviinabileet? Ei sätänä. Okei, mä pistän teidän katsottavaksi.
tämän videon kyllä. Tuli naisilta. Huh. Mä veikkaan, että huomenna otetaan, Vilhottaa muutamankin kuin yhden juomaan sitten huomenna. Katos Ville, onks nää nyt ne superviinabileet? Se on semmoinen lyhyt video. Mä tykkäsin tosi paljon tuossa Säämies-elokuvassa, Nicolas Cagein film. Yllättävän paljon tykkäsin. Pitäisikö mun huomenna ottaa pari videot myös tonne Discordiin? En mä YouTubeen niitä pistä, mutta Discordiin. Katos Ville, onks nää nyt ne superviinabileet? Ja mä ajattelin, että oli rauhallinen illanistujainen, mutta I was in error. Hei veli-Pekka, morjens. Hei kuule veli-Pekka, kiva että tykkäsit Warfareista. Varefare, onko se joku häkkereitten elokuva? Hei mä avasin nyt tän, eikö tää tullut, Gampina tuli sulta? Mä avasin tänään Gampinan. Tähän, Säämies. Jumalauta, mä arvasin Masterblast nyt siellä raatteenteli, joka Ville tiedä se O'Bannonin The Resurrected. Ei. Sunnuntaina toi videotalk lähtisi. Mitä en ottanut ihan fresh? Ei, not bloody likely. Hei, sieltä Master Blasterin katkasi kyllä kamelin selkärangan ja pisti niinku nyt raatteentien pyörimään. Ja hei, vastaus kysymykseesi, herra Master Blaster. Ei, minä en ole tilannut sitä, mun ei tarvitse tilata sitä, koska minä olen Vinegar Syndromen subscriberi. Se tulee mulle kyllä. Mun tietääkseni ensi viikolla tulee se lähetys, tulee perille. Joten mä unboxaan sen sitten ja taas videotalkissa ja näin. Ja sitten samaan aikaan muuten tulee siinä paketissa toi, mitä mä odotan paljon enemmän kuin Resurrectoria. Mä oon nähnyt sen kyllä ja se on ihan semmoinen. Mutta hei, arvonta nyt seuraavaksi otetaan, jos vielä haluaa pistää, niin kerkee vielä olla mukana siinä arvonnassa. Niin, mutta se, mitä piti sanoa, on se, että se, mitä odotan siitä paketista eniten, on se toi Agfan julkaisu, toi Black Six ja sitten Black Panther of Shaolin Temple. Se ollaan jo luvattu, että meillä on yhteiskatsomisessa on toi Barry Priman Devil's Sword ja sitten Black Panther of Shaolin Temple. Ollaan luvattu, että katsotaan tuossa äijien kanssa sitten, niin, joka haluaa aina katsoa Roskafilm eli Catch Match ja Antti, olettaisin näitä myös Apassi haluaa tulla katsomaan tämän filmikolmikon sitten, kun se saapuu. Mutta kiitos tosiaan, tää nyt pistetään arvonnan sitten vihdoin, tai siis viimeistään nytten niin, aha, seuraava video tuli. Ja siis, mikä kaikkein tärkeintä, Matti osti Penjasoola. Okei, täytyy vielä tääkin video näyttää. Mitä siihen sanot? Noniin. Vielä toinen video tuli sieltä samasta osoitteesta. Ja siis, mikä kaikkein tärkeintä, Matti osti Penjasoola. Mitä siihen sanot?
Ja siis, mikä kaikkein tärkeintä, Matti osti Penjasol. Penasol. Penasol. Mitä siihen sanot? Nyt on vaarisen kuuloiset bileet. Okei, täytyy sanoa tuosta Penasolista, niin me oltiin silloin tuolla samalla porukalla ja siellä oli Matsinkin ex-vaimo oli mukana silloin siinä samassa Hulabalo Bile remmissä, kun oltiin tuolla Teneriffalla oltiin matkalla, tai siis Tenuriffalla, ja sitten mentiin viinakauppaan eräs päivä siinä. Eräs päivä. Niin viinakaupassa sitten toi Sanna, Matsin eksä, kysyi sitten do you have Penasol? What? Penasol. Do you have Penasol? Do you mean Penjasol? Jaa, joo. Here is a Penjasol. Penjasol, siellä oli hirveän monta eri merkkiä Penjasolia kyllä. Mutta siis mä tykkään sitä suomalaista Penasolia. Tää on niinku, se oli, edellisenä iltana me juotiin Penasolia. Otetaan vähän Penasolia. Vähän niin tuntuu, että tämä on joku liuotin nimeltä Penasoli. Penasoli. Do you have Penasol? Do you have Penasol? Voitko kertoa vielä läskistä patongista? Kyllä. Tämä on vähän niin kuin... Mun täytyy tehdä joku Vilho AI, tiedätkö, tai videot. Soija Makkara kysyy, tiedätkö Vilho tarinan läskistä patongista? No kyllähän minä tiedän tarinan läskistä patongista. Se meni sillä lailla, että kun oli ollut Suosikkilehdissä oli esitys siitä, että, tai erikoisnäytös, että katsojille, Suosikkilehden tilaajalle, että tarjotaan mahdollisuus tulla Tampereen elokuvateatterin Hällään katsomaan ennakkoon elokuva Speed. No tämähän kiinnosti meikäläistä tosi paljon, varsinkin kun elokuvan ikäraja oli vain 14 vuotta siihen aikaan, ja siis koska se tuli, 91 vai jotain. Joten mä en ollut vielä kauhean vanha, niin mä ajattelin, että okei, Speediin varmaan kyllä pääsee, koska mä oon just sen 11 vuotta tai jotain. No, viereen sitten elokuva alkaa ja saatana Matami istuu viereen, saatana. Hirveän kokoinen dippikulho, saatana, pistää siihen mun selkänojalle, tiedätkö tällä, että vittu, jos mulla on kädet tällä, niin se pistää tohon sen saatana. Mitä vittua täällä tapahtuu, ja sitten vetää se kelmuun siitä, hirveä valkosipulin kärtsä tulee sieltä ja ei mitään. Sitten se mitä dipataan, ei mitään sipsejä. Fuck that shit, niinku, that's for fucking pussies. Sillä muijalla se on valkosipuli patonki ja kokonainen patonki. Alkoi dippa. Mutustelee. Vittu. Mä otan, voi vittu. Jos mä olisin vähän, nykyään mä oon vähän isompi poika, mä olisin sanonut, että hei, come on. Tää ei ole mikään, tiedätkö, ravintola oikeesti. Että niin kun, pystytkö niin kun hillitsemään itseäsi oikeesti? Tai onko sä viet mun paikan tilan tästä, niin vittu, tai onko sä toi vittu haisee tää vittu valkosipuli? You dumb fucking bitch. You fucking whore. You fucking bitch. Miltä Bella olisi näyttänyt läskin patongin kanssa. Okei. No niin, nyt tää on just tämmönen juttu, mitä mä en varmasti häpeä huomannut. Okei, tää on patonki. No niin. Are you not entertained? Are you not entertained? Pitäisikö lukea joku pornolehtijuttu? Nyt mä vasta innostuin tästä live-lähetyskonseptijutusta.
Mikä se oli se Jallu? Se oli hyvä, kun Samuan kirjoitti mulle, tai lähetti mulle Jallun lehdet siitä, mikä oli Miss Naku 85 kisasta. Tein tosta kiffi. Toivottavasti. Mä haluan nähdä sen. Se on muuten totta. Läskipatonki Pella ei voi deittailla kyllä Edwardin kanssa, koska niin kun, se on valkosipon. No itse asiassa tota asiaa ei muuten sivuttu kyllä tuossa elokuvassa. Ja nehän kyllä kokkas Italiasta ruokaa tuolle Bellalle, sitten se koko perhe. Mutta mä en muista, mainittiko ne edes yhdellä, millään asialla. Mä en muista, mainittiko ne niin kun sanallakaan tätä valkosipuliasiaa. Mä en muista. Mä en löydä niitä lehtiä nyt. Mirrit! Nyt piukimmat pyllyt ja rehevimmät rinnat. Noniin. Alright. Kello 11 lopetetaan. Kello 11 arvonat. Ja sitten on aika mennä nukkumaan. Mutta yöviihteeksi luen teille tarinoita tästä. Harmi, kun en voi näyttää. Meidän tässä on sangen mehukkaita kuvia kyllä. Hohojatti, hoijat. Hohoti hoi. Karmea perhenäytelmä. Vaimo palasiksi ja pakastimeen. Se on se äijä justiin tuli uutinen siitä, että se oli 30 vuotta säilynyt pakastimessa perheen jäsentensä ruumiit. Joku lääkärismies, joku 80. That's weird, man. Henki pois siskon siipalta. 13-vuotias lapsi katsoi vieritekoa vierestä. Ai, tää oli joku Alibin mainos. Mä ihmettelinkin, että mitenkäs tää nyt se liittyy tähän. Meidän poika panee puhelimella. Saan siemensyöksyn puhelimella. Temppu on yksinkertainen. Etsin luettelosta naisen nimen, valitsen numeron, soitan ja puhun mitä sattuu. Samalla tietysti runkkaan hillittömästi. Joskuslainen nainen lyö luurin korvaan, mutta kun hyvin käy, niin innostun ja tulen leikkiin mukaan. I bet they do. I bet they do. Tää on niin viton tyhmä juttu kuin vaan voi olla heti alusta. Muita naisia en tarvitsekaan. Puhelin riittää minulle. Teksti. Helge Kotavuo. Okei. Okay. Tulin taas kämpille tavallista aikaisemmin. Väsytti. Oli sellainen tunne, että pitää päästä soittamaan. Puhelinluettelu eteen ja selaiminen alkoi. Joskus tutkin tavanomaisia sukunimiä, aaltoisia, virtaisia, joskus taas erikoisia. Sillä kertaa avasin luettelon sattumanvaraisesti. Lepomaa, Marjatta. Siinä oli minun naiseni, pelkkä osoite, ei ammattia. Naputin numeron. Se oli nainen. Onnistuin heti ensimmäisellä soitolla. Minulla rupesi seisomaan. Onko Marjatta Lepomaa? Minä olen. Hänen äänensä oli matala, selkeä. Pystyin hyvin kuvittelemaan, miltä nainen näytti. Paksut kosteat huulet, rehevät rinnat, täyteläinen vartalo, pehmeät reidet ja niiden välissä kiiltävänä avautuva vittu. Teemme markkinatutkimuksesta kotimaisten vaatteiden käytöstä, sanoin. Soitamme eri kuluttajaryhmille. Pyydän teitä vastaanottamaan muutaman kysymyksen. Tulokset käsitellään luottamuksellisesti ja ne vaikuttavat tuotekehittelyyn. Selvä on. Antaa tulla kysymystä. Sillä hetkellä tiesi, että minua onnistui.
Sen olen oppinut, ettei puhelimessa pidä edetä liian nopeasti. Ensin tiedustelin asiallisesti paljonko hänellä on kuukausittain kulutulla, bla bla bla. Sitä kautta pääsin keskustelemaan hänen alustavaatteestaan. Siinä vaiheessa kyrpä seisoi niin kuin kanki. Työsin käden housun taskuun ja hivelin itseäni kankaan läpi. Kullinpää alkoi kostoa, tunsin sen. Rintaliivien koko, kysyin pakotetun rauhallisesti. 147 ihmistä kattoo. Kiitos. Tykkäyksiä satelee kuin taivaan tulta. Rintalivien koko, kysyin rauhallisesti epäröiden. Millaiset pikkuhoidot teillä on? Ihan tavalliset. Käytättekö niissä pikkuhoisuun suojaa? Mitä helvettiä te siellä teette? Vastaus liittyy haarakielen materiaalin valintaan. Okei, joskus käytän, joskus en. Tällä hetkellä en suojaa ole. Olin epäluuloinen. Hyvä. Ei juttu saanutkaan olla liian helppo. Palasin alusvaatteisiin. Ei ollenkaan naura. Runkataan yhdessä. Katsotaan nyt vähän. Mä en... No okei, mä nyt hyppään tätä tarinaa vähän eteenpäin. Tässä on aika pitkä juttu. Tahdon kuulla sen äänen, huohotin. Anna pilusi puhua minulle. Joo, kyllä. Kuuntele vain. Tuo tuntematon Marjatta vei puhelimen haarojensa väliin niin, että erotin selvästi litinä, kun nainen runkasi sormillaan, ja sitten hän kysyi huohottaen, joko kuulit. Kuulin, hiero pillose puhelimella. En minä, luuri kuuluu ihan limaiseksi. Minulla on niin märkä, sormetkin on niin pillun haju, ja se maku, ja se maistuu pillulle. Herranjestas, mikä kuva. Vitulla minä imen niitä, mehu valuu reisille ja tuolille persereikä. Ja eikä tää kuva näytä sinne jotenkin jostain superkamerasta. Hieron nyt, haluan kuunnella. Ja sehän on sama kuin painaisen oman korvan sisään pillosi. Kumpa voisitkin niin tehdä sen? Hankaa sitten puhelimen, olen niin kilti. No ihan vähän. Nainen painoi puhelimen luurin vitulleen ja liikotteli sitä edestakaisin. Onkohan toivottavasti vaan Jaana Viden ei ole paikalla. Ääni oli voimakas, kun eteisen ukkosen jyrin. Kuuntelin sitä jäykistyneenä. Koskaan aikaisemmin en ole kokenut mitään samaa. Silmäni seisoivat päässä ja runkkasin hillittömästi hampaa tirvessä. Tää on just se polven tärisyttämisefekti. Ja sitten nainen alkoi huutaa. Joko sinulta tulee, kysyin. Hän ei kuullut eikä vastannut. Pillu vain litisi, kuin molemminpuolinen luuri murjoi limaisia huulia entistä voimakkaammin. Kuului pitkä aika ennen kuin litin lakkasi ja lopulta oli aivan hiljaista. Pitkän ajan kuluttua hänen hengityksensä alkoi taas kuulua. Oletko vielä siellä, kysyin. Totta kai olen. Joko sinä sait? Joo, se oli taivaallista. Hän tunnusti. Sinun vuorosi. Hän hankasi sinäkin kyrpää puhelimella. Jos tahdot. Totta kai tahdon. Pidin toisella kädellä kullin paresta kiinni ja painoin luurin terskan päähän. Se oli kova. Tuntui omituiselta. Aloin liikutella sitä. Tunne oli uusi. Aikaisemmin kokematon, ihastuttava. Vedin esinahkaa alaspäin ja puhelimen muovipinta hyväili terskan paljasta limakalvoa. Kummallisen yksityiskohtainen kuvaus. Kohta minulta tulee, huusin. Nyt tulee. Niin minultakin, nainen sanoi. Runkkaan täällä samalla, kun kuuntelen sinun kyrpääsi. No niin. Tää on Twilight 2. No niin.
No niin. Joo. En mä tiedä. Toi oli tämmönen iltasatu kyllä. Sen kun vaan Vilmi pyörimään ja sen kun runkkaa ja hellurei. Noniin. Nyt sitten ei mitään. Hei, aloitetaan illan supersäkki-arvonta. Toinen niistä paskasaavi-arvonta. Kyllä. Ja sitten noniin. Toi tarina jatkuu vaikka kuinka pitkä. Mä ajattelin, no joo, okei. Mä oon ihan varma, että siis tommosia kyllä lukis vaan koko ajan, niin siis ihan varmasti tulisi ihan vitusti enemmän. Siis niinku Vilhon seksitunti tai joku semmonen, mutta mä vaan veikkaan, että en tiedä sitten kuinka hyvällä katsottaisiin sitten, jos olisi perinteistä ohjelmista. Mutta nyt sitten soijamakkara ja retrotero vielä mukaan ja kaikki on mukana. Eli supersäkki jäsenten arvonta siinä se, ja siihen niin. Joo, 100% totta on tarina. Noniin, nyt sitten, joo. Eli arvonta. Illan toinen paskasäkki-arvonta. Ja vielä on kesää jäljellä, joten voidaan juoda lonkero. Ja sieltä lähtee, oh yeah. Ja sieltä se lähtee satana viimeistä kertaa tämä arvonta ja sitten on vielä supersäkki-arvonta, mutta paskasaaviin ei ole kyllä kukaan hukkunut tai on monikin ihminen hukkunut. Varsinkin Raatteen tiellä voi saatana, siellä jätkiä on kaatunut niin vitusti, ettei paskalle tai sieltä satana Putinin paskapommi rentää, satana paskaohjus, satana, mutta Ukrainan runkkari, vittu pirkeri, satana, sieltä tulee Ukrainan runkku, paska vittu ryssäpommi, sieltä vittu mikä taatusti tappaa kaikki ryssä vittu runkku, paska vittu runkkari, saatana, haistakoon te vittu paskaa hukkukoon se saatana Rattentie runkkari, Master Blaster tutiput ja Jonas Highlanderi on siellä ja Master Blaster, ketä siellä voittaa viimeisen Jonas Highlander. Äänet hävisi strategisella kohdalla sitten, kun olin just heittämässä parasta settiä elämässäni. Mutta Jonas Highlander, näette kuvasta sen kyllä Joo, siis mä en oo keksinyt vielä syytä, että minkä takia nimenomaan tää mikrofonityyppi välillä tipahtaa tuolta. Mutta hei, Jonas Highlander. Hei, mä en muista, että mä olisin sulle lähettänyt palkintoa, joten lähetä sun osoitteesi trashvideofinland@gmail.com osoite ja puhelinnumero, niin mä lähetän sulle arpajaispalkintoa, paskavilmipalkintoa kyllä. Yes. Ja sitten saisinko pyytää lavalle herrat supersäkkijäsenet ja en mä tiedä onko tällä hetkellä yhtäkään Lady Supersäkki-jäsentä, mutta ei se mitään. Jos olet kanavan Supersäkki-jäsen, niin pistä numero 0-99 tähän chattiin, niin valitaan niistä sitten voittaja. Ja minä kutsun henkilökohtaisesti lavalle kaikki kanavan Supersäkki-jäsenet kyllä sitten. Mä pistän tähän paskavoittaja. Jonas Highlander. Elikkä onko paikalla sitten seuraavia kanavan katsojia? Tää on vähän semmonen, pitää olla livenä paikalla, jos on supersäkki-jäsen, niin tee sampola. Soisoos. Naavaparta. Timo M. California Jon. El Kemp. Markus Käänsäkangas. Eppu Kupila. Marko Nom.
Juhani Mäki aina. Bobby Lupo. Yo, Bobby Lupo. Ei vitsi, mun olisi pitänyt päivittää tää lista. Sori, mä unohdin tehdä. Senkin unohdin tehdä. Ensi lähetykseen muistan korjata tämän asian. Jos nyt sun nimes ei näy tässä ja olet Supersäkki-jäsen, niin sano ihmeessä sitten. Voit sanoa numeron kyllä sieltä. The Wayne. Niko Räsänen. Dream Evil. Mikko Heinonen. Someone. Marko 71. Konero. Niko 75. Oh yeah. Eikö se muuta viime lähetyksessä tuli 75 tuli arpajaisvoittaja? Perkeen. Jaakko Rautio. Jaakko Rautio eikä Jaakko. Ja Niko K. Juuso Paakko. Savikko 24. Kaimaani Kerren 2. Einari Keskiaho. Team Ketulep. Henk Meisters. Harri Jokinen. Eli. Antti Kökkö. Friikasas 85. Danko. Yläpelti. Nappiojala ja Epis 313. Oisku. Sekä viimeisenä ja eikä vähäisempänä. Kondis. Jos on paikalla. Numero tiskiin kyllä. Onpas täällä kuuma lähetys menossa. Pitäisi jostain thumbnail-screenshot hyvästä pihmupukepätkästä. Joku Intala sai sille just yli 1 miljoona katsoja päivässä. Noniin, nyt sitten. Let's play the fucking game. Let's spin the fucking wheel, man. Let's spin the fucking wheel. Let's spin the fucking wheel. Sieltä se pyörii paskaa. Spin the fucking wheel. Sieltä se pyörii like a goddamn motherfucker shit turd motherfucking face. Yeah, sieltä se pyörii. Mutta kuka voittaa? Ensimmäinen numero on 6. Let's see the magic numbers, man. Let's see the magic numbers, man. Mutta niinku tämä numero. Kuka sanoo ensimmäinen? Mitä se tarkoittaa? Kuka tietää, mitä se tarkoittaa? Mikko Heinonen, se ei tarkoita hevon persettäkään, eikä hevon pusiakaan. Joo, kyllä. Se on hauska, että chattia sensuroidaan, mutta niinku, tää niinku juontaja saa päissä huudella mitä tahansa paskaa, mitä se huvittaa. Mutta YouTuben sensuuri ei ole niin nopea kyllä. Mutta se on ihan totta, se ei tarkoita hevon pusiakaan vielä. Ja sitten pyöritetään. Tämä tarkoittaa le pussy. Lepussi viimeinen arvonta, sieltä se pyörii, sittenkin se, kuka voittaa, paska saa vittu arvonta, arpeiskoida pari. 56. Mä muuten unohdin pelata kaikkien nimellä, mutta se on yleensä mitä mä pistän, niin se on 99. Sovitaan näin. El Kemp, 53. Hot dang. Se on varmaan lähempänä. Noniin, El Kemp. Joo, sori, mä unohdin pistää sen, mutta se olisi ollut varmasti se 99, mitä mä yleensä pistän. Hyvä on El Kemp. Mä en tiedä, onko... Totakaan mä en muista, onko El Kemp aikaisemmin voittanut. Mutta pistähän El Kemp osoitteesi, numerosi ja sähköposti... Tai siis ton... Sähköposti on trashvideofinland@gmail.com ja osoitteesi ja puhelinnumerosi. Mä lupaan, että näitä tietoja ei käytetä mihinkään muuhun kuin palkinnon lähettämiseen. Ja tietysti kaiken näköiseen jihadistiseen ja natsi- ja kaiken näköiseen juutalaispropagandaan. Ja tietysti myös kaiken näköiseen vihapuheeseen
et cetera. Kaiken näköiseen poliitikkoja. Ja siis Ville, onko nää nyt ne Tätä tietoa superviinabileet? käytetään siihen. Tämä oli vitsi. Penja soo. Ha ha ha. Hyvä vitsi. Mitäs siihen sanot? Okei. Sä oot voittanut aikaisemmin, mutta ei mitään. Pistä vaan uudestaan, niin se on aina helpompaa sitten toi, jos pistää. Hei, no niin, mä oon aika finish tässä kyllä, mutta ei se mitään. Hei, I'm ready to go. Jos te haluatte vielä keskustella jostain puhua, niin I'm open for discussion kyllä. Joo, huomenna tosiaan niin Masa ja Annukan toi bileet on siellä laivalautalla siinä niin siihen 2 alkaa se kekkerit siinä ja sitten mennään heidän kämppäänsä sinne sen jälkeen ja ehkä sitten lähdetään Tampereen yöelämään sitten. Kyllä täytyy sanoa, kun Niko kysyi, että tuliko Jane jo huomista ajatella. Siis mä en ole ottanut nyt kunnolla, siis no sitten mökkireissun jälkeen en ole ottanut, että onhan tästä jo 2 viikkoa, niin kyllä vähän jano alkoi tuleen kyllä. Mä koitan muistaa, mä voisin ottaa pari hauskaa kuvaa ainakin sinne Discordin serverille sitten. Mä koitan muistaa, että mä monta kertaa on mielessä, mutta niin kuin, vittu mä aina unohdan sen asian sitten ja näin. Paras elokuva, mikä on lähiaikana katsonut. Tiedätkö mitä Roope Jääskeläinen, mun mielestä paras elokuva. Mitä mä katsoin? Siis se oli semmoinen, mikä mä oon nähnyt aikaisemmin, mutta tää oli ihan vitosti parempi, mitä mä muistin. Coenin veristin Blood Simple. Ja tästä puhutaan sitten 85 vuoden seuraavassa lähetyksessä. Oikeasti. Blood Simple, ihan loistava elokuva. Siis tunnelmaikas, hyvin tehty crime thriller kyllä. Ja katsoin sen 4K nyt. Se oli, viimeksi mä katsoin se oli kuin Richard Paappelit, joku paskasatana Nordic Videon näitä vuokrakasetteja. Mä en muista missä se löysi sen, mutta ihan vitun paska kuva. Mutta siis tossa se pääsi oikeuksinsa se oikeasti, mitä siellä kuvattiin kyllä. Ja hei, Tapu on tykännyt Weaponsista. Hei. Okei. Raulihan haukki. Olisi pitänyt kuvata, siis me siellä mökillä keskusteltiin Weaponsista. Olisi pitänyt kuvata toi. Mä sanoin, vitun Rauli. Mun piti kommentoida saatanan sun vitun videoon, saatanan paskan videoon, saatanan, että okei, mies, joka vitu hehkuttaa samaan aikaan vitu Fantastic Fouria, niin ajaa, että se on niinku vitu 4,5 tähteä. Weapons on sitten mitä? Heikko 2 tähteä tai jotain. Mutta okei, me keskustelimme Raulin kanssa pitkäänkin tästä. Olimme juovuksissa kyllä, niin tää olisi pitänyt kyllä saada melkein videolle kyllä. Mutta tää on hyvä, että mun mielestä Weapons on hyvä, että se jakaa mielipiteet kyllä. Kattokaa oikeasti Blood Simple. Kattokaa Blood Simple. Ja siis se on semmoinen elokuva, mikä ehkä vaatii ehkä enemmän huomioon. Tiedätkö, vanha hyvän elokuva, tiedätkö, ei kannata räplätä puhelinta samaan aikaan. Enkä mä nyt sano, että kukaan räpläisi, mutta niinku se, että niinku antaa sitä aikaa, tiedätkö, se on. Ja tiedättekö mitä, mikä on mun mielestä hämmästyttävää siinä? Mä oon melkein varma, että ystäväni Sami ei ole tätä elokuvaa nähnyt. Mutta sen musiikkikuvio on ihan täsmälleen samanlainen, mikä Miesherrasta on. Miesherrasta se yksi musiikkisävel menee just tolla. Mä oon niin monta kertaa katsonut, että voiko Sami olla nähnyt tämän elokuvan joskus? Ehkä. Mutta I don't think so. No ihan ihan ohi tästä. Hei, onko siellä katsomossa niin, ootte sen nähnyt niitä Coen-veristen niiden lesbo-elokuvia? Tai siis onko se nyt Joeli, mikä niitä tekee? Nythän on tullut se, siis mä kävin kattoon sen
Drive... Mikä se oli se ensimmäinen elokuva? Se, missä on toi hyvä muija tää, mikä on tuossa Substankessakin, se Drive Past Lesbos, tai... Vitsi, nyt mä unohdan tän saakelin taas. On niin pöljäpää, että mä... Are you finished or finished? Margaret Qualley on se hyvä muija, mikä on tossa. Margaret Qualley. Niin se oli se Drive-by jotain. Sitä ei varmaan kukaan nähnyt. Se oli hirveä floppi kyllä. No jos Rauli jotain räpläs elokuvissa, niin se oli omaa kyllä pientä surkastunutta katkarappua on pöksyissä. Drive Away Dolls. Kiitos Niko. Joo, mä kävin katto. Ihan paska. Ihan paska. Niin ja nythän tuli joku uusi niistä. Hirveä floppi. Joo, Hoodsucker Proxy. En kyllä tiedä, mutta siis varmaan eBaystä varmaan. Mä en ole muuten varmaan ikinä nähnyt Hoodsucker Proxy. Mä jotenkin aina sekoitan sen siihen, tiedätkö se elokuva, se on kans Tim Robbins on se producers vai Robert Altmanin elokuva. Jos muistatte se. Onko muita hyviä ohjaajaveljeksiä toi? No tietysti Wachowski, vai nykyään ne on sisaruksia. Ass finger. He's the man with finger in Rowley's ass. In Rowley's ass. The Player. Hei, joo, Richard Pappen. The Player. Yes, you know what I'm talking about. Ja Richard on vielä linjoilla satana peräpukama saatana. Tuleeko Richard Pappen vähän huomenna Tampereelle vähän juhlimaan? Onko HDD DVD-soitin kunnossa? Ei ole. Mitään ei ole tehty asian eteen. Tämä on muuten niin kuin mielenkiintoinen just tämmönen, mikäs tää on tää boksi tää, onko niin kauan kun sä pistät kissan boksiin, niin kauan kun se on siellä boksissa, niin sä et tiedä onko se elossa vai ei. Frölenin boksi vai mikä se on. Vähän sama tässä HD-DVDssä. Niin kauan kun mä en kytke virtaa seinään, niin kauan me ei tiedetä, onko se jenkkivirta vai suomalainen virta. Söridi HDD. Niin kauan, siis ei tosta... Ehkä joku elektroniikka-ammattilainen voi sen niin mitata jotenkin, jollain hevon päskäjärjestelmään, mutta niin kuin... Joo.
Ei vais. Hei! Ensi lauantaihin sitten. Mä lopettelen nyt. Richard Paperikin huuttaa sitä poikki. Mä lopetan nytten tossa ja palataan ensi viikon lauantaina sitten asiaan sitten. Että hope you enjoyed this and are you not entertained? Are you not entertained? Are you not entertained? Yeah. Me palaamme ensi viikolla asiaan sitten ja sitä odottaessa niin videotalkkia tulee sitten sunnuntaina ja yes.